Vaasan myllystä. Tällainen on Barbin unelmakeittiö. Jääkaappi, liesi ja kaikki tarpeellinen. Unelmakeittiössä valmistuvat monet makupalat Barbille ja prinssikoiralle. Omassa jumppasalissa Barbie huolehtii kunnosta näin. Ylös, alas, ylös. Ja Barbin porealtaassa maistuu jumpan jälkeen kylpy ihmeen ihanalta. Hei Barbin maailmaa. Tänään esittelemme IBM PC-perheen. Kaikki alkoi PC1:stä. PC XT toi lisää tehoa. Kannettava PC tehtiin meneville ihmisille. Ja uusi PC AT on varsinainen tehopakkaus. Mikä näistä sopii sinulle? Kysy IBM PC jälleenmyyjältä tai soita 90 17 0733. Samara ladakauppiaiden mahtavat kesätarjoukset jaossa. Nyt jopa 3 tonnin lisävarusteet kaupan päälle. Tule käymään ja tee elämäsi autokauppa lähimmässä Samara ladaliikkeessä. Nyt se on tullut. Saloran uusi täyskuva TV. Laidasta laitaan täysikuva ilman pyöreitä kulmia. Näyttää kaiken paremmin ja kirkkaammin. Saloran uusi täyskuva TV ja muut huippumallit ovat nyt kaupoissa. Tule katsomaan. No niin, oikein hyvää iltaa täältä Videospacein toimituksesta ja nyt on aika siirtyä ajassa taaksepäin vuoteen 1986. Juhu! No niin, se on pikkuhiljaa ollut, tai nyt korkea aika nyt sitten pitää vihdoinkin tämä 86 vuoden ensimmäinen lähetys. Tästähän on ollut pitkään jo puhetta, että koska se pitää, aina mä lupaan ja nyt on sen aika nyt sitten vihdoista viimein sitten siirtyä tähän 86 vuoden leffojen pariin. Eli mä en muista monesko vuosi tää, onko tää nyt sitten koko 2020-luvun ollut näitä tämmöisiä niin kuin, tiedätkö, 40 vuotta sitten taakse lähetyksiä. Taisi olla niitä, mä aloitin 2022 sitten jo. Itse asiassa mulla on tässä nyt kaupunkipaita päällä. Unohdin pistää univormun päälle, kun olin tuolla kuvaamassa tuolla uudessa 5 tähden leffadivarit täällä sivupisteessä ja Hämeenpuistossa toi leffakellarissa olin kuvaamassa videoita sitten kyllä. Janne S on paikalla, vihdoinkin Janne S on paikalla. Haista kusi Janne S, täältä tulee haista kusi juoma, nyt avataan. Janne S:n tarjoama haista kusi juoma. Hyvä, että oot paikalla. Oon odotellut, että koska tulee Janne S, niin korkkaan sen siitä sitten. Elikkäs teillä, mitähän täällä saattaa olla? Ja siellä Matti sanoo, että 86 oli myös hemmetin kova leffavuosi. Todellakin oli. 85 oli helvetin kova, 86 on
jos ei niin kova, niin ainakin saakelin lähellä sitä kyllä. Ja Tommy Lee Cooper on 8 kuukautta tukia jäsenenä. Morjens Tommy Lee Cooper, mikä se on Tommy Lee Cooperin lemppari 80-luvun filmi ja diskursiivinen JM5 heittää 5 euroa. Iltojen iltaa, lenitöjen lenitä ja korsujen korsua kaikille. Nyt saakeli, otetaan viimeistä. Vaikea arvioida paljonko täällä tätä Cold Baria on, koska tää pullo on niin raskas, mutta otetaan nyt diskursiivinen JM5 kunniaksi tästä vähän niin otetaan vähän sitä, mikä tää on, kuttysarkkia, mitä mulla on täällä. Kuttysark juomaa sitten. Sitä on, kyllä sitä vielä tuntuisi olevan täällä lähellä. Tuntuisi olevan jäljellä kyllä, joo. Ja nyt on vähän parempi ehkä energia kuin viime viikolla, kun silloin muistatte, olin vähän huonosti nukkunut siinä, niin nyt en ole kyllä huonosti nukkunut ja on tänään tosiaan ollut toiminnan täyteinen päivä kyllä jo, nytten tässä kyllä joo, kyllä. Meni väärään kurkku. Mikko Heino heittää 2 € peliaukoja Kärpänen. Sieltä tuli ensimmäinen äänestys Kärpäselle. Kärpänen, joo, sinne top-lista näytetään Stageille. Kärpänen ja Aliens, Freakazoid äänesti Alien ja Mikko Heino Kärpästä sitten kyllä. Kyllä kävin uudessa Divarissa ja tulee video ensi viikolla sitten. Saa nähdä minkälainen video sieltä tulee. Oli niin saakelisti porukkaa kyllä siinä heti avajaiset. Vähän aikaisemmin pääsin sinne kuvaan, mutta ei se kyllä auttanut, koska jengi alkoi tulee helkkaristi ovista ja ikkunoista sisään sitten. Huomasin just, että näköjään unohdin pistää tuon kamera laturin päälle. Pistetään kameraan laturi, koska käytän nykyään web-kamerana videokameraa. Niin laitetaan tää laturi kiinni, niin ei sitten tule yllätystä siinä striimin aikana sitten, että virta loppuisi. Nyt pitäisi olla energiakriisi ratkaistu ennen kuin se edes alkaakaan sitten. Niin. 32 kuukautta jäsenä, jäsenä, fuck you asshole, hyvää iltaa vaan perkele Jusset JT. niin. Joo. Vaikea kyllä sanoa, mutta sanotaan vaikka Big Trouble in Little China sanoi, että Tommy Lee Cooper vastasi siihen, kun kyselin sieltä. Big Trouble in Little China. Joo. Mitä Ville muistaa vuodesta 1986? Tšernobyl. Muistan ihan elävästi, siis olin silloin Tšernobyl, niin olin 6 vanha ja mä ihmettelin, mikä tää uutinen on, mikä niin kuin on, tiedätkö, Tšernobyl, että niin kuin, miten se niin kuin on vaarallinen ja kaikki oli tosi huolissaan siitä, uutisissa oltiin tosi huolissaan tällä. Ja paras filmi tietenkin Uno muuttaa maalle sanoo Teemu Nieminen ja sitten Ghost Dogin sanotaan Blue Velvet. Siellä tulee niin hyviä kyllä. Me ei tosiaan tänään kaikesta kerätä puhua, mutta riippuu ihan teistä katsojia, että paljonko tämä saa katsojia tämä lähetys ja paljon tykkäyksiä ja tuleeko tilaajia ja tuleeko superchatteja, niin riippuu ihan teistä sitten, että kuinka monta näitä lähetyksiä pidetään, mutta voin ainakin luvata, että ainakin yksi tämän jälkeen tulee, nimittäin sakeli, jos pelkästään ottaisi nämä niin kuin 4,5 tähden ja 5 tähden filmit, niin ne ei mahtuisi yhteen lähetykseen kyllä, ellei vaan nyt name droppaisi sitten. Niin saakelin kova elokuvavuosi kyllä. Moukarimies-sarja alkoi, niin taisi muuten olla kyllä joo. Niin se Tšernobyl, niin mä luulin silloin killinä, että mikä on ydinvoimala, mä oon, se on ydinvoimala, niin kuin, että sen niin kuin, tiedätkö, niin kuin, suurempaa voimalaa ei voi enää olla, että siellä niin kuin Venäjällä oli niin ydinvoimala ja se räjähti. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, että okei, ydinpommi on kans sitten että sen ennen isompaa pommia ei enää voi tehdä, niin joo, mutta asuttiin silloin Hervannassa Kemian kadulla ja mulla oli semmoinen Nikko radio-ohjattava, semmoinen missä oli ne hälytysajoneuvon vilkut oli siinä päällä, kun paino nappia ja sitten mulla oli semmoinen siisti BMX-pyörä ja olikohan se sillä lailla vielä, että mulla oli Commodore 16, meidän äiti jostain kirppikseltä oli ostanut. Sillä pystyi Pac-Mania pelaamaan. Mä en tiedä millä helvetillä mä oon saanut sen toimiin sen Pac-Manin. Voitte kuvitella vaan, että niinku, tiedätkö, ei ollut helppokäyttöinen laite varmaan niin kuin Commodore 64, näin varsinkin niin kuin killille kyllä.
Onko viskiä vai raittiota? No siis mulla on vielä kuttysarkkia tuossa kultaharkossa jäljellä. Sitähän mä tässä ottelin ja Highlanderia äänestää tutipuntti. Highlander on todellakin mutta tutipuntti ei pistänyt heittomerkkejä, mutta ei se mitään, minä pistän puolestasi Highlander heittomerkit Hicklanderi. Tänään puhutaan Hicklanderista, se on ihan totta. Ja sitten sieltä Haujao heittää 2 euroa ja Crittersi. Olikos mulla toi Critter? Ei tainnut olla Crittersi tällä kertaa Crittersiä täällä listalla, koska se on aika tuoreessa muistissa, mutta se tulee varmasti myöhemmässä lähetyksessä. Siitähän kyllä on tehty video Apassin kanssa kyllä. Ja Highlanderistakin on tehty video, mutta kuten kuvasta näkyy, niin Highlanderista puhutaan, ystävästäni Highlanderista puhutaan tänään sitten kyllä. Commodore 16. Joo, siis mä muistan, se oli Commodore, kun mä ihmettelin, että mikä tää niinku Commodore 16, että niinku, mitä se 16 tarkoittaa, että onko tää niinku 16 Commodore vai miksi siinä lukee 16? Sitten joskus jouduin väittelyyn siitä, että joo, mulla on Commodore 64, ei kun se on 16. Sitten mä tajusin, että niin joo, 64, niin se on joku eri laite sitten. 16, se oli varmaan eri laite sitten jo. Mutta sen mä muistan, että toi kasettiasema siinä oli. Millähän helvetillä sen on saatu toimiin. Nimittäin näin niin kuin isompana poikana oli saakelin vaikea saada kyllä mitään toimiin kasetilta. Commodore 64 niin kyllä joo. Joo. Veli-Pekka sanoo, että Highlander pitäisi katsoa uudelleen. Kerran muksuna tainnut nähdä. No kyllä se kannattaa katsoa ja no vähän myöhemmin puhutaan sitä sitten taas. Mutta antakaa kun kerron mitä tässä ohjelmassa tapahtuu. Eli mulla oli alun perin 15, mä pistin vähän lisääviä filmejä siihen, mutta siis vähän vajaa 20 filmiä tossa ja sitten tulee Video Corner, sitten tulee Sex Corner ja sitten tulee toi uutisia segmentti tässä lähetyksen aikana ja sen lisäksi jos tulee satku täyteen, niin sit otetaan 86 vuoden leffarallivisa, jos tulee satku täyteen, sillä voi voittaa sitten 86 vuoden filmejä tai jotain muuta filmejä. Löytyy vielä toi Champion of Space, mikä toi? Videocop-trilogia Blu-ray löytyy sitä palkintona. Ja sitten loppua kohden pelataan sitten erittäin vaikea 86 vuoden tietovisa. Kukaan ei tiedä kaikkia vastauksia. Ei taatusti. Elisabeth Ronja heittää 2 euroa ja ihana lauantaita Ville, oot best. Ei, sinä olet best. Yeah! Okei, otetaan sitä. Mikä se on Elisabeth Ronjan mielestä paras 86 vuoden elokuva? Jackie Chanin Armor of Godikin tulee, voi saakeli. Hei, semmonen kuitenkin nyt tulee varmaan joku kuristaan sieltä television tai internetin välityksellä joku tulee ruudusta läpi kuristaa, mutta ajattelin aloittaa tämän lähetyksen 85 vuoden elokuvana. Ja mulla on siihen syy. Tämä filmi piti ilmestyä viime vuoden kesällä jo, mutta 88 Films tyypilliseen tapaan tämä myöhästyi ja se ilmestyi vasta tässä, olisiko se ollut nyt maaliskuussa, kun se tuli vai helmikuussa sitten. Ja mä lupasin, että mä puhun tässä vielä sitten jossain kapasiteetissa. Mielestäni tämä lähetys on ihan hyvä puhua tästä elokuvasta, koska kuitenkin tämä elokuva saattaa olla, että se on julkaistu vasta myöhemmin sitten länsimarkkinoilla sitten kyllä. Ai vitsi, Armed Response, eli toi Jade Jungle, niin sekin on 86 vuoden filmi. Ja Brightikin on 86 vuoden filmi. Jumalauta, kun on hyviä filmejä, niin hyviä filmejä. Joo, 16 kilotavia, ketä se mitään. Niin mieti sitä osan vielä se basic-järjestelmä vie siitä osan, niin. Tai no joo, eihän se varmaan latautuu se basic-järjestelmä pois siitä, kun sä lataat sen pelin. 16 kilotavua, siis se on niin vähän, siis en mä tiedä, siis jossain thumbnailissakin on, siis tässä tää kuva, mikä tässä on, niin tämä Stallonen aurinkolasikin vie enemmän, varmaan niin kuin jo paljon enemmän kilotavuissa kuin toi yksi Commodore 16, sen muistimaailma kyllä. Varbus 85, mä en muista Varbusta kyllä, mutta tai näitä huitteita sitten kyllä joo. Yes. Mutta tosiaan saa äänestellä parasta 86 vuoden elokuvaa.
sinne Supersäkillä tai jäsenviestillä. Ja tosiaan kun tulee Supersäkki jäsenviesti, jos voitat arpajaispalkinnon, niin sitten se on isompi palkinto. Olen lähettänyt, viime visan voittaja oli Tutipuntti ja tänään just eilen kävin viemään ton paketin postia. Kuka se toinen oli? Onko se Pierain oli se toinen? Niin lähetin pakettiin sinnekin samaan suuntaan posti, että kyllä tätä Kusti poljittaa näin. Ei vitsi, Einari Keskiaho äänestää psykopaatin jäljellä, eli Manhunter. Yes sir, yes sir. Luvallanne mä kirjoitan nyt Manhunter tähän listalle sitten, kun et käyttänyt lainausmerkkejä, niin lisäsin Manhunterin siihen ja ai saakeli. Oliko se muuten niin, että Manhunter on tulossa 4K:na pihalle? Vitsi, sen mä ostan kyllä. On sikakauan, kun on viimeksi nähnyt ja eikö se ollut just niin, että siitä ei ole Blu-rayta kyllä sitten tuosta Manhuntista. Michael Mann ja sitten William H. Peterseni taisi näytellä siinä ja oliko Tom Noonan, oliko se Hannibal Lecteri siinä? Joo, siis jos mietitte, niin sehän perustuu samaan lähdemateriaaliin kuin Silence of the Lambs sitten. On, niin kuin sanottu, on todella kauan, kun olen viimeksi sen katsonut, niin suokaa se minulle anteeksi, etten muista ihan täsmälleen ulkoa sitä kyllä. Ja muistakaa, tämä on live-chatti, joten saa heittää sinne koko ajan kommentteja ja chattailla siellä. Jos en minä vastaan, niin siellä saattaa olla muitakin chattaajia sitten. Ja pistetään tähän vielä tavoite sitten. Nämä on aina hauskoja pistää tänne tavoitteen, niin otetaan slämmeri. tuttu slämmeri-tavoite sitten tähän. No siellä tuli kyllä monta chattia, viestiä. Nyt olisi pitänyt aikaisemmin pistää. 86 slämmerit. Joo, pistetään se. Ja hei, kekkäs muuten, nyt mietin tuossa, ajattelin tehdä tämmöisen gallupin sinne, että otatko tällä hetkellä kaljaa, sit mä kysyn tänne, mä saa äänestää. Tuli vaan mieleen, kun on nyt ensimmäinen tämmöinen kesän lämmin päivä, taisi olla muuten ensimmäinen päivä, kun pistin sortsit jalkaan. Noin, pistetään tämmönen kysely. Kevytmielinen kesäkysely siinä sitten. Otatko tällä hetkellä olutta tai muuta alkoholihoolia sitten? Joo, katsotaan. Mua kiinnostaa nämä tulokset tässä. Ai Brian Cox on Hannibal Lecter. Mutta eikös Tom Noonan ollut sitten se Buffalo Bill siinä sitten? Hitto, kun nyt meni itsekin hurahtamaan tuohon 4K, lähti Blu-ray-päivitykseen. Ai, veli-Pekka, perkele, pyydän anteeksi, helvetti. Se on niin kallis erehdys tuo 4K-homma sitten. Älä kattele tämmöisiä tyhmiä ohjelmia, ettet joudu pahoille teille sitten. Kalja ja reippaasti, mutta huomenna darra, ei välttämättä. Piti vastata ei, kun vasta ruoan jälkeen aukeaa. No niin. Mitä on ruokan? Ei, jumalauta, Antti Palomäki! 1199 vuonna 86 tehtiin parempia leffoja kuin 2020-luvulla yhteensä. No se on helppoa. Vaikea valinta, mutta päädytään leffan Platooniin. Näin sen muistaakseni pikkukillinä ensilassa 86. Juu, ja otan kalja. Antti Palomäki. Platoon meni heti johtoon sieltä sitten katsojien listalla. Heti johtoon. Oliko mulla muuten joku tommonen ton katsojalistan taakse joku tommonen toi äänestys background? Joo, mulla oli tämmönen, kato, vanhassa muistissa, niin pistetään tää äänestys backgroundi sinne niin ei jää tonne taustalle toi. No mitä saakelia siinä, mikä se nyt tuli? Noin. Nyt näkyy selvästi. Meni kaunis päivä sivusuun, kun piti tutustua 86 vuoden musiikkiin, sanoi Anne K. Ja Juuso Paakko heittää 10 ääni Highlanderille. Perkele Highlanderi menee suvereni johtuu 15 € ja saa Highlanderista tosiaan puhutaan tänään illemmalla sitten vielä. Oi jumaan kautta Juuso Paakko, mikäs siellä on meininki kyllä. Scrollataan tää listakin sitten, jos se on
jos se jää, ettei jää nimet näkemättä sieltä sitten. Hei, no niin, aloitetaan listan. Okei. Ensin nyt otetaan Huikka Viskiä, Juuso Paakko ja Antti Palomäki, kiitos. Kaikki muutkin, kiitos todella paljon. Ja sitten aloitetaan. Joo, ensimmäinen filmi ja niin kuin sanottu, tämä on 86 vuoden 85 vuoden elokuva. Suokaa se minulle anteeksi. Ja nyt on muuten uusi Videospace-järjestelmä aktivoitu sinne, The Protector, eli Protector-suojelija. Tämähän lähtee kyllä meikäläiseltä sitten arpajaispalkinnoksi, jos joku sitä halajaa. 85 vuoden elokuva. Hauska muuten, että Future-filmillä on The Protector, saman niminen elokuva on kanssa Blu-raylla, mutta ihan eri elokuva sitten kyllä. Ääni jo pelkästään Queenin biisillä, leffa 5/5 sanoo Buzz Light 249. Mä voin pistää Hicklanderin listalle, sinne pistetään pari euroa lisää sitten, kun et kirjoittanut Highlanderia, mutta mä veikkaisin, että sä puhut Highlanderista. Mutta joo, tosiaan viime joulun kuussa sitten 85 vuoden elokuvassa tästä piti puhua suojelista, Jackie Chanin suojelista. Ja tosiaan mä todellakin tiedän, että tämä on 85 vuoden elokuva, mutta sovitaan, että se on nyt julkaistiin vasta 86 vuoden puolella. Ja tätä mä siis odottelin tätä 4K Ultra HD:ta tuolta 88 filmiltä. Ja kyseessähän nyt sitten on poliisielokuva. Ja tää on kyllä mun mielestä tosi mielenkiintoinen Jackie Chanin elokuva hänen filmografiassaan. Nimittäin tämähän on tämmönen kyyninen kyttäelokuva, tämmönen rated R-elokuva. Tässä Jackie Chaninkin kiroilee ja se ampuu. Ja tiesitkö sitä, että tämä on ensimmäinen elokuva, missä Jackie Chan ampuu aseella. Ja tässä oli paljon mielenkiintoisia asioita, mitä mä opin tässä, kun mä katselin tämän 4K Ultra HD, niin tämä tuotantohan alkoi jo 81 vuonna. Ja se viivästyi. Ja huomatkaa se, että edes Project A:ta ei ollut vielä varmaan edes suunniteltu, kun tämän tuotanto alkoi. Ja tämän tarkoitus oli saada Jackie Chan maailman kartalle. Tämä oli yksi näistä filmeistä. Ohjaaja piti olla ensin Robert Close, niin kuin oli tuossa Enter the Dragonissa, mutta sitten kun tämä myöhästyi niin paljon, niin sitten valikoituu ohjaksi juuri The Exterminatorin tehnyt James Glickenhaus sitten, tai kavereiden kesken Jim Glickenhaus sitten, joo. Ja Mikko Heinonen äänestää Lötköjen yötä. Tässä siis on hyvin yksinkertainen juoni. Jackie Chan ja hänen työkaverinsa Danny, Billy Wong siis on Jackie Chanin hahmon nimi, ja sitten uusi partneri, koska vanha ammuttiin alkukohtauksen yhteydessä, joka ei liity filmin juoneen yhtään mitenkään. Siinä oli hieno taka-ajo veneellä siinä, onko se mikä se on, se East River New Yorkissa, niin East Riverillä mentiin, niin sitten Danny Aiellon näyttelemän Danny, niin he lähtevät Hongkongiin sitten selvittämään tämmöistä kidnappauskeissiä sitten, kun semmoinen eräs neito on kidnappattu siitä sitten. Ja no, siinähän sitten käydään jututtelemaan paikallisia mafioosoja ja käydään bordellissa ja ammutaan konepistolla. Se oli ihan sika hyvä, kun toi Danny Aiello sanoo, että I never go to Southeast Asia without an Uzi. Siis ehdottomasti hieno periaate. En minäkään lähtisi kyllä Kaakkois-Aasiaan ilman Uzia kyllä. Mitenköhän se oli salakuljettanut sen, tai tuonut sen lentokoneessa? No en mä tiedä. Mutta joo, siinä sitten menee ja päätyykin sitten rikollisporukan jäljille ja siinä on sitten paljon tulee toimintaa ja hakkausta kyllä ja hyviä tappelukohtauksia ja semmoista tylyä meininkiä, tylyjä ampumakohtauksia, veri roiskuu Kickelhausin tapaa ja niin kuin sanottu, hyvin epätyypillinen Jackie Chan elokuva, mistä mä arvostan tosi paljon. Myöhemminhän Jackie Chan sanoi, että tästä ei tullut semmoinen filmi, mitä hän halusi. Ja kuvasi sitten oman versionsa sitten, tässä on kaikki versiot, tässä on 3 versiota, tässä on
jenkkiversio, sitten on se Hongkongin versio, mihin Jackie Chan kuvasi lisää kohtauksia ja tappelua pidensi siellä lopussa. Ja sitten on japanilainen versio, mistä itse asiassa en kyllä tiedä, mitä siinä on. Mä katselin vaan tämän länkkäriversion, koska se on kiistatta paras versio tästä. Siis siihen Hongkongin versioon on sellaista ihme niin kuin tyhmää huumoria lisätty ja siis Jackie Chan tyylistä huumoria. Siis semmoinen sivujuoni, missä Xalie on se joku, en mä tiedä, joku sukulainen Jackie Chanille ja sitten ne selvittelee jotain komediallisesti. Siis tästä puuttuu siis sitä Jackie Chanin versiosta niitä, esimerkiksi tissikohtaus, siinä oli Ilotalossa oli tissikohtaus ja sitten siellä huumelaboratorissa on tissikohtaus. Ne puuttuu kaikki. Joo. Morjes paskahanska kyllä, tervetuloa. Koska uutta kokkausvideo sanoo Elisabeth Ron, 5 €. Niin kuin uunilohivideo. Joo, mä voin tehdä. Okei, luvataan uusi kokkausvideo tässä lähiaikoina. Mulla onkin siihen hyvä resepti. Kiitos tosi paljon Elisabeth Ronia ja tosiaan Mikko Heinonen pitää toi Bushlight vielä lisätä siihen. Mutta joo, kyllä, siinä on hyvä tappelu. Siinä oli lopussa itse toi mies, tappelu-ukkeli toi, kuka se nyt on toi? Kuka se nyt on, mikä on Enter the Dragonissakin se se nyt näyttää tuossa saakeli? Se ei näy tässä listassa nyt sitten toi. No joo. Mutta kuitenkin, hyvä tappelukohtaus lopussa, olipa hyvä kommentti ja brutaali meininki ja tosiaan se Jackie Chanin versio vähän pidentää sitä. James Glickenhaus sanoi, että hän ei halua tulla uudestaan kuvaan mitään lisää, että jos te lisäätte siihen kohtaukseen, niin poistakaa mun nimi siitä krediteistä, kiitos vaan. Ja niin varmaan poistikin siitä sitten. Tosi hyvä haastattelu oli tässä Blu-rayssa Kickelhausilta ja muutenkin oikein hyvä kuvanlaatu ja näin kaikki. Ja sit muuten katsoin tää, niin tämähän on joku 5 minuuttia leikattu tää tai tarkasti niin tää VHS. Ja siis se myyntikasetti on ihan sama versio, sekunnilleen sama versio. Eli todella torsoksi leikattu kyllä versio, että puuttuu isoja pätkiä sitä loppukähystä ja sitten verisiä ampumisia ja kaikkea muutakin hauskaa kyllä. Joo. Kyllä, minä annan kyllä ehdottomasti The Protector-elokuvalle 4 tähteä 5. Ja mielestäni, vaikka silläkin uhalla, että sieltä tulee elokuvasensuuri Oulusta, netin läpi, ruudusta läpi kuristamaan meikäläistä, niin mielestäni tämä on parempi elokuva kuin The Exterminator kyllä. Ja parhaimpia Glickenhausin filmejä kyllä, mitä on nähnyt kyllä. Sille 4 tähteä. Ja nyt me ollaan käsitelty virallisesti 85 vuoden elokuvat. Ja pistetään tosiaan tämä Blu-ray arvontaan, jos joltakulta puuttuu tämä kyseinen Future-filmin Blu-ray, jossa myös muuten on toi Jackie Chanin versio. Se pidempi Hongkongin versio sitten kyllä. Sinänsä ihan hyvä julkaisu, mutta kyllähän toi uusi 4K Ultra HD pieksee niin kuin mennen tullen sen Jackie Chanin, tai Future-filmin version sitten kyllä. Oisku äänesti tosiaan Liftaria ja Bushlight äänesti. Mä pistän tänne manuaalisesti 3 Ernoa Liftarille ja sitten pari lisää tuolle Highlanderille. Liftari, tosiaan tänään käsitellään myös Liftaria ja Higlanderia. Joo, jos tosiaan äänestätte, niin käyttäkää niitä heittomerkkejä, niin ne menee sitten automaattisesti siihen listalle. Joo. Kiitoksia. Mitä mieltä? Jackie Chan, mä chiikaan Jackie Chan, uudestaan. Mä chiikaan Jackie Chan, Jackie Chan, uhu. Yes. Okei, hei, sitten nyt ensimmäinen 86 vuoden elokuva ja tämän elokuvan katselin oikein VHS-nauhalta, koska mulla ei ole mitään muuta versioa, eikä mä tiedän, että tästä on suomalainen DVD, mutta en mä nyt sitä jaksanut lähteä sitten etsimään tämän takia. Elikkä Nomads, yön muukalaiset sitten, Berse Borsnan näyttelee tässä ja tän on ohjannut semmoinen ukkeli kuin John McTiernan, taisi melkein
peräti olla John McTiernanin ensimmäinen elokuva sitten, kyllä joo. Tässä siis Berse Borshnan näyttelee semmoista kuin Charles Pommier, semmonen joku paleontologi, siis alkukantaisten heimojen tutkija sit, joka on tullut Los Angelesiin, kun ne on ollut tutkimassa jotain, en mä tiedä, jotain intiaaneja sitten. Ja sit ihmeellisiä alkaa tapahtua, koska se ei saa unta ja sit se näkee semmoista yökansaa, semmoisia jotain punkkariäijiä siellä, joka tuntuu aina olevan samassa paikassa kuin se. Sit se alkaa seuraa niitä ja se tajuaa, että nämä äijät ei nuku ikinä ja ne on vähän niin kuin tämmöistä nomads, yön muukalaiset. Mä tykkään tästä nimestä, yön muukalaiset, se on ihan sikahyvä. Sikahyvä nimi. Joo, tää on ihan mielenkiintoinen elokuva, tämmönen vähän niinku paranoia-trilleriä ja tämmöistä rubber realityä sekoitteleva elokuva siinä sitten, mutta se vielä pitää sanoa, että tässä oli tosi hyvä toi Bill Contin musat oli tässä, tosi catchy tää tunnari. Ja hyvin kuvattu elokuva. Siis vaikka tämä oli täyskuva, rutkuversio, mutta niin kun, siitä huolimatta tästä välittyy se, että tämä on hyvin kuvattu. Kuten John McTiernan, varmaan siitä pääsi sitten Die Hardia ohjelmaan ja sillä lailla. Tämä kansi ehkä on vähän liian... Mä muistan joskus killinä, mä oon videovuokraamassa kattellut tätä kanttaa. Mä oon ui, tää on varmaan niin pelottava, siellä on tommosia haamoja ja kaikkea tämmösiä. Joo. Ja tähän niin kuin tarina kerrotaan vähän niin kuin takaumissa, koska se alkaa siitä, kun Pierce Brosnan saapuu sairaalaan ja se on henkitoreissaan siitä ja kuolee. Ja sitten tämä sairaanhoitaja, eli jota näyttelee toi Leslie Ann Down, se on muuten hyvän näköinen, niin se on, varsinkin tässä filmissä on tosi hyvän näköinen, niin sitten se alkaa niinku jäljittää sitä, että mitä tälle Sallylle tapahtui ja sitten se pääsee niinku tästä jutusta jyvälle ja sitten niin näytetään mitä on tapahtunut. Kaikennäköistä kummallista on siellä tapahtunut, kyllä. Joo, ihan tunnelmaikas rubber reality filmi, mutta jotenkin tää vaan ei, mä en oikein osaa sanoa niinku, tää ehkä niinku se loppu pilaa tän, että se ei niinku, tässä ei ehkä tarpeellista kliimaksia tähän, niin kuin, mitä siinä pitäisi tapahtua sitten, että en mä tiedä. No, tiedättekö semmoinen niin kuin filmi, niin kuin, vaikea niin kuin osoittaa sormella täsmälleen, että mikä siinä nyt oli vikana. Mutta tämä on niin kuin ihan ok, mutta joku siitä jää puuttua. Ja musta tuntuu jotenkin, että siellä on tässä olisi niin kuin parempikin elokuva siellä sisällä. Mutta tämmöinen se nyt on vaan ja sillä mennään. Tää on muuten Showtimein tämmönen CBS Fox-julkaisu ja ei tää mikään harvinainen varmaan ole. Ja näin, mutta ihan ok filmi ja siellähän Mikko Heinonen sanoo, että on edelleen näkemättä, niin kyllä se varmaan kannattaa katsoa. Ihan, ja Paskahanskakin sanoo, että Nomadsissa on ihan hemmetin siisti Bill Conti score. Joo, kyllä, ehdottomasti on. Siitä minä tykkäsin kyllä tosi paljon kyllä. Ja Veli-Pekka Rautiainen ihan kiinnostava pätkä, mistä ei kuullut, mutta John McTiernan faneille niin kannattaa katsella kyllä. Howard the Duck, kyllä. Moni on siellä joka ei ole nähnyt kyseistä elokuvaa. Siinä, joo. En mä siis voi haukkua tätä. Että arvosanaksi mä annoin, mulla on toi Videospace-arvostelu, niin 3 tähteä annoin ihan solidi kyllä, että parasta oli Bill Contin musiikki ja kuvaus kyllä. Ja tietysti Berse Borshnan, se on aina hauska nähdä roolissa kuin roolissa. Eikös Rauli ja sen toisen lempileffa ole tullut 86? Joo, ei se kyllä tainnut. Mä en muista mikähän se oli se Rauli, mistä se aina puhuu. Oliko se toi Nomads vai oliko se Commando? Ei kun siis Raaka keikka vai Cobra. Mikähän se oli se Rauli ja Japen suosikki? Mä en millään muista kyllä. Eihän se vaan ollut tuo julisteena tuo takana. En muista millään kyllä jo. Joo, 61% ei ota alkoholia kyllä. Ehkä me voidaan sulkea tämä, niin tästä tämä äänestys. Ja mites muuten tämä nyt ei taas ole voimassa. Mä en tajua, miten pitäisi tätä tavoitetta käyttää sitten tässä. Kun se on tullut kuitenkin superchattien, se ei vaan rekisteröidy tähän sitten. Mitä helvettiä. En mä tajua. Joo, Howard muuttaa maalle. Juuri näin.
Leslie Ann Down oli jumalaisen upea vuoden 86. Joo, North and South, joo, siis muistan kyllä. Se oli eikö siinä North and South, siinä on Patrick Swayze. Joo, se on tullut telkkarista Suomessa, niin muistan kyllä katteleen, ja se mä otan, ai saakeli, on kyllä, siis mä oon ollut varmaan 7-8-vuotias, silloin mä oon kyllä, kun on hyvän näköinen muija, ja sitten Dianakin on tosi hyvän näköinen muija tuossa veessä. Niin. Jep. Mutta nyt, siinä oli ensimmäinen virallinen 86 vuoden elokuva, ensimmäinen, ja sitten muuten semmonen filmi, mitä mulla ei oo, mutta niin voin siitä silti puhua. Tää on hyvä filmi, tän näin vasta ekaa kertaa justiin tässä vähän aikaa sitten, kun Jeren kanssa katseltiin tämä Crossroads Blues-jätkät. Se oli silloin, kun viime vuonna puhuttiin noista Walter Hill-elokuvista, niin sen yhteydessä katselin sitten ensimmäistä kertaa. Vai hetken, onko mulla toi joku VHS tuolla muuten, tuolla hyllyjen takana? Taitaa olla Videotrade VHS. Mutta anyway, Crossroads Blues-jätkä, niin tämä on aina semmoinen filmi, että ei mua oikein kausti kiinnostanut, että Walter Hill on hyvä ohjaaja tällä, mutta vähän silleen, että okei, tää on joku musikaalielokuva tällä, niin kuin se vähän onkin. Mutta siinä oli toi Ralph Macchio näyttelee sitä blues-jätkää, joka sit haluaa oppia parhaan blues-biisin ja sit se ottaa sen vanhan blues-ukkelin mukaansa sieltä sitten ja ne lähtee yhdessä tämmöiselle road tripille. Vähän niin kuin tämmönen Karate Kid-tyylinen asetelma, että oppipoika ja mestari sitten yhdessä matkustavat ja oppivat toisiltaan asioita siinä sitten. Ja tämä oli oikein koskettava elokuva ja siis sillä on hyvin tehty niin kuin tämmöinen body-elokuva kyllä, että tekisi mieli oikeastaan katsoa uudestaan, mutta kun ei ole, paitsi ehkä VHS tuo jossain takana, mutta olin todella positiivisesti yllättynyt tästä blues-jätkistä kyllä, että kuinka hyvin se uppos meikäläiseen ja sitten siinä on ehkä se, mistä kaikista eniten tämä elokuva tunnetaan, on se, että lopussa se kitara battle siellä jossain. Mä en tiedä, onko se joku tuon puoleinen vai joku unimaailma, mihin ne joutuu. Tämä siis ei ole missään nimessä fantasia-elokuva, mutta mun mielestä tämä sisältää sitten lopussa niinku fantastisen elementin, kun ne kirjaimellisesti on siinä risteyksessä siitä sitten, että mistä pitäisi mennä suuntaan tai toiseen elämässä. Tämä on niin vertauskuvallinen risteys siinä sitten. Ja sitten tulee se guitar battle, missä kukas se ukkeli nyt olikaan siinä? Steve Vai, joka oli se kitara battle ukkeli kyllä niin se jotenkin se kruunas kyllä niin kuin koko komeuden sitten, että tällä varsinkin henkilölle, jolla ei ollut kauheasti odotuksia, niin tämä oli oikein hyvä filmi kyllä tämä Kuuderinkin musiikilla ryyditetty Crossroads, voisiko sanoa musiikkidraama sitten, niin Tabukissa sanotaan, että tämä oli kyllä pettymys, kun olettiin samaa menoa kuin Blues Brothers. Joo, ei ole. Ei todellakaan ole. Ja sitten mitäs muuta sitä sanotaan, hyvää lauantai-iltaa, kaljaa juodaan säädöllisesti ja grillipien kuumana, loistavalta kuulostaa kyllä. Ja Paskahanska sanoo, että ui juma, Crossroads on kyllä törkeen hyvä. Hillänkkäri ilman väkivaltaa ja hidastuksia. Blues edellä, Steve Vai vielä lopussa. Kitarataistos, kyllä. Steve Vai edellä ja sitten muut perässä. Joo, oikein hyvä elokuva ja annoin tälle kyllä 4 tähteä. En siis katsellut nyt tätä uudestaan tätä lähetystä varten, mutta ajattelin kyllä sisällyttää tämän, koska tämä on semmoinen elokuva, mitä mä haluan oikeasti toisenkin kerran keskustella ja suositella tätä kyllä kaikille, jotka tosiaan niin kun katsovat näitä lähetyksiä ja jotka ei välttämättä ehkä olisi katsomassa tätä elokuvaa. Siis tämähän oli hirveä floppi tää. Ja varmaan Walter Hillin uran suurimpia floppeja. Ja varmaan Ralph Macchio ja sitten kukas se on se Joe Seneca on se Willie Brown, se musta jäbä, joka lähtee opetteleen sitä. Mä en tiedä mitä muuta tämä kyseinen Joe Seneca on esittänyt sitten. Onhan se leffoja tehnyt, mutta olisikohan tää sen niin kuin sitten suurempia mittejä. No The Blobissa se näyttelee sitä ukkelia. Oho, tää muuten menee. Mä en ole ottanut huomioon, että se kun avaa ton näyttelijäkatraan, niin se avaa sen ton kerroksen päälle tossa, missä on noi kaikki järjestelmät. No joo. Niin, joo. Joo. Joo,
ei mitään, kattokaa, 4 tähteä annan kuitenkin sille elokuvalle ja tarvii katsoa se joskus uudestaan. By the way, 86 oli Ritari S:n viimeinen kausi ja sen jälkeen Hoff alkoi ryyppäämään, sanoo Jack the Rattle. No en tiennyt kyllä että Hoff alkoi ryyppäämään. Oliko se niin masentunut siitä, että loppu toi Ritari S. Hyvää kusta Janne S:n kusipurnukasta kyllä, se täytyy sanoa. Oh yeah. Kyllä. Ja sitten hei, toinen elokuva, mitä mulla nyt ei ole tässä esillä sitten, mutta ajattelin, että käsitellään se nyt, koska mä oon aivan varma, että joku sieltä kommentoi, että tämä elokuva tuli tänä vuonna. Ja me tehtiin Apassin kanssa tästä video jo, mutta eli FX murhatilauksesta. Mä muistan, kun mä joskus näin tämän silloin, kun se tuliko se 3 vai mistä se tuli, ja se tuli nauhoitettu, ja tää oli semmonen mukava filmi, mikä tuli sit katsottua nauhalta monta kertaa, ja tässä oli mun mielestä siisti idea se, että on tämmönen erikoistehoste mies sitten, joka nimi on, mikä se oli, Rolly Tyler, niin FBI palkkaa sen lavastamaan semmonen gangsterin murha, että sitä metsästävät palkkamurhaajat sitten luulet, että se on kuollut. Mutta sitten Ronnie Tyler joutuukin FBI:n kusettamaksi sitten, ja sitten kaikki on sen perässä. Ja sitten se käyttää niinku näitä erikoistehosten mieskykyjään sitten niinku harhauttaakseen vastustajia. Ja kaikkea siistiä tapahtuu siinä sitten kyllä. Tää oli huonompi, mitä mä muistin, kun me katsottiin se uudestaan. Mä muistin, että tää oli ihan sikahyvä, mutta kyllä vähän ehkä aika oli kullannut muistot sit kuitenkin. Vaikka, siis mun mielestä on tosi hyvä idea, että on tämmönen niin kuin FBI, tai siis tämmönen niin kuin erikoistehosten mies on niin kuin, tiedätkö, elokuvan keskeinen hahmo, mutta ehkä vähän, se jää vähän niin kuin semmoitteeksi, mikä ei käytetä niin kauheasti siinä. Kiitos Ville juttelutuokista. Videokellarin avajais. Noniin, joo, hei, morjes vaan. Nähtiin siinä kyllä. Terveisiä sinne vaan. Oliko se, sanoinko mä ihan väärin, jos mä sanon Seinäjoki? Ai satana, kun muisti on helvetin hyvä, mutta liian lyhyt, perkele. Tutipuntti heittää 5 € Manhunter perustuu siihen Red Dragon-kirjaan, ei uhrilampaisiin. Toki sinäkin lehti. Okei. I stand corrected. Kiitos Tutipuntti. Ja se varmaan meni nyt listalle sitten se Manhunter, eli 7 € ja Platooni 12 € ja Hicklanderi on sitten 17 €. Joo. Mutta missä olinkaan FX murhatilauksesta? Joo. Lapsuuden tämmönen suosikkifilmi, mikä ei nyt ollut niin hyvä, mutta ajattelin, että kuitenkin se on ihan fiksua kuitenkin mainita tässä lähetyksessä kuitenkin, koska saattaa olla joku muukin, joka sitä lämmöllä muistelee. Mikko Heinänen sanoi, että FX oli vähän kädenlämpöinen mun mielestä. Olisi Sale tarvinnut nähdä kakrona. Kyllä, juuri tästä minä puhun, että siis muistin, että se oli tämmönen, tiedätkö, semmoinen kasariklassikko, mitä ei ole nähnyt niin kuin pitkään aikaa. Sitten tuli se Arrowin Blu-ray. Mulla on se tuolla jossain, mä nyt unohdin ottaa se tähän. Ja sakkeli, mulla on varmaan se oliko se VHS siinä meidän videolla, niin mä sitä yritin katsoa tuossa, en mä löytänyt sitä mistään. Että mikä vittu, taas joku satana on käynyt täältä pöllimässä niin kuin leffoja. Varmasti on joku käynyt pöllimässä leffoja. Ei ole mitään mahdollisuutta, että mä olisin hukannut se johonkin tonne hyllyyn. Ei todellakaan. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä kuin Tutipunttikin, kun sanoo tuolla, että katoin FX uudestaan ja oli vähän vaikka hauska idea olikin. Joo, mä annan tälle murhalle tilauksesta niin ihan solid 3 tähteä, mutta voi ehkä olla, että ei sitä varmaan tule enää uudestaan katsottua, että olisi ehkä, semmoisia tapauksia, että olisi ehkä kannattanut vaan säilyttää tämmöinen lämpöinen muisto, mutta mistä sitä tietää ennen kuin katselee se. Timbosoni kysyy, että missä tällainen videokellari sijaitsee. Se on videokellari tai leffakellari, elokuvakellari. Se on Hämeenpuiston ja Pyhäjärven kadun risteyksessä. Mä en muista nyt siis se sanottiin kyllä siinä videolla se osoite, mutta mä en nyt tähän hätään sitä muista, mutta
Hämeen puisto ja Pyhäjärven kadun risteyksessä, niin siinä on videokellari. Siellä on tässä kellari, nimenomaan kellarikerroksessa sitten jo. Yes, muistin oikein Seinäjoki. Juhu, jiha. Oisko sanota itselläni 86-leffoja yli 55 kappaletta, Vilholla on varmaan 500. Kyllä niitä piisaa, koska mielestäni 80-luvun puoliväli on sitä niin kuin elokuvataiteen niin kuin kulta-aika. Ja hei, 253 ihmistä katselee, se on mun mielestä hyvä suoritus tällä lailla erittäin helteisenä toukokuun lopun iltana, joten tässä teille peukkuu ja painakaa sitä peukkua sitten sinne chattiin. Se ei maksa teille mitään. Ja jos on joku kaveri, joka ei tilannut vielä kanavaa, niin käske sen tilaan kaveri. Tai mummu tai pappa tai satana lemmikillä, jos on oma kanava, niin käske sen tilaan kanava kyllä. Otetaan katsojille huikat siitä. From Beyondia äänestää Einari Keskioho. Harmi, kun et pistänyt heittomerkki. Mä en millään muista, miten mä oon ohjelmoinut ton. Että jos on Supersäkkin jäsen, lähettää jäsenviestin, paljon siitä tulee toi. Mutta okei. Ei se mitään. Pistetään From Beyond ja Supersäkkin jäsen, niin heitetään siinä nyt vaikka From Beyond, niin 5 siitä sitten. No okei, ehkä vähän epäreilua sitten, kun siellä oli noita muitakin oli, niin mä pistän siihen, no okei, 3. No okei, pistää 5. No okei. Ei vitsi. Okei, nyt on okei. Ihme sähläis taas saakeli. Joo, no niin. Voisiko olla tuo 90, kun alkaa leffat paskentumaan? En mä kyllä ihan vielä tiedä. Kyllähän 90 tuli viimeinen partio, 91 tuli viimeinen partiopoika, sitten tuli Total Recall tuli 90 ja sitten Terminator 2 tuli 92, 91 tuli ja onhan 90-luvun ihan täynnä hyviä filmejä kyllä vielä. Että voisiko sanoa mieluummin, että 2000-luvun taitteessa sitten alkaa paskeneen saaken. Ei kyllä ne filmit alkoi paskeneen kyllä varmasti 90-luvun loppuun mennessä. Jotenkin käy käsi kädessä, sit kun alkaa CGI tulee, niin en mä tiedä. Voisiko se olla niin, että CGI veti vituksi kaiken. Joo. Mulla muuten toi 9,5 viikkoa, mä en ole ikinä nähnyt sitä, niin se on mulla katselulistalla sitten. Sehän on 86 vuoden elokuva kyllä. Come on, Total Recall is the best movie ever. Yeah, Total Recall, yeah. Joo, mennään eteenpäin. Eteenpäin mennään ja seuraavaksi meikäläisen aiheena on tässä sitten. Miten mulla taas ei ole tätä, mä oon nyt tosi laiska ollut hakea noita filmejä. Okei, kyllä nyt loppua kohti on, mutta haetaan nyt tästä sitten. Ei voi näin tyhmä olla. Missäs nyt on missäs mulla on toi? Chuck Norris! Sacre bleu! Chuck Norris! Kyllä, täältä löytyy. Sacre bleu, Chuck Norris. Kuka arvaa, mikä on Chuck Norris 85 vuoden elokuva? Eiku 86 vuoden elokuva? Chuck Norris. Kuka tietää 86 vuoden Chuck Norris? Diskursiivinen JM5 miettii vuosia aina heavy-musiikin avulla. Ei se väärin ole. Kyllä, sieltä moni arvas heti oikein ja sehän se on. Delta Force, Sacre Bleu, Chuck Norris. Ja hei, tarkoitus nyt ei ole käydä samoja filmejä läpi kuin mitä on video jo tehty, mutta mielestäni esimerkiksi Delta Force ansaitsee tulla keskusteluksi enemmänkin, koska tämähän on nyt varmasti Chuck Norrisin yksi tunnetuimmista elokuvista. Ja tästähän tehtiin, tästä ja sitten sen jatko-osasta tehtiin Abbassin kanssa video sitten, mutta siinähän käsiteltiin 4K Ultra HD:tä. Mutta mä väittäisin, että tämä on Chuck Norriksen, tämä on väite, tämä ei ole tieto, mutta väittäisin, että Chuck Norriksen varmaan niin kuin isoin budjettisin elokuva.
Tässähän näyttelee myös Lee Marvin ja sitten oliko tässä Robert Forster ja George Kennedy ja sitten Bo Svenssonikin. Tää on niinku kiistatta Bronsonin niinku tämmönen isoin tähtikatras kyllä, ei Bronson niin kuin Norriksen, isoin tähtikatras kyllä tässä. Ja tässähän on sitten sillä lailla, että Chuck Norris ja Lee Marvin on sitten osana tätä Delta Forcen joukkuetta sitten, joka saa sitten kutsun toimintaan, koska Robert Forsterin esittämä arabiterroristi on kaapannut sitten lentokoneen täynnä juutalaisia matkustajia. Ja tästähän päästään sitten ideologiseen taisteluun, joka selvitellään paitsi siellä lentokentällä, mutta myös sitten siellä, mä en millään muista, menikö sinne Palestiinaan vai mihinkä ne meni sitten, Libyaan tai jotain, ne jahtaa ne terroristit sitten ja Chuck Norrisilla on lopussa semmoinen rakettiheittimellä varustettu moottoripyörä ja siellähän ammuskellaan ja pelastetaan sotavankeja ja kaikkea tämmönen. Tämä taitaa myös olla Chuck Norriksen ehkä pisin elokuva, 2 tuntia 10 minuuttia, mutta ei se mitään. Tämä on oikein hyvä toimintaelokuva ja todellakin niin kuin, ehkä tämmöinen asia, mitä mä vähän kaipaan amerikkalaisessa toimintaelokuvassa. Tämä ei niin kuin yhtään pyytele anteeksi, tämä on ihan vitun patriottinen elokuva kyllä, että niin kuin, America, fuck yeah, täältä tullaan ja pistetään matalaksi kyllä kaikkea. Tämä ei todellakaan pyytele anteeksi niin kuin mitään ulkopoliittisia asioita, vaan niin kuin, tässä on niin kuin, amerikkalainen sotateollisuus on pääosissa ja niiden hedelmät, eli tämä Delta Force joukkue sitten. Oiskuu, hei, Lötköjen yö, mun piti jo se aikaisemmin pistää ja muista aina oisku, niin kun laitat noita, niin kiitos tosiaan paljon, niin laitat noita, niin käytä heittomerkkiä sitten, jos jaksat, niin Lötköjen yö. Oliko sulla aikaisemminkin joku Lötköjen yö äänestys siinä sitten? Oliko se aikaisemmin? Mä tarkastan vielä tässä. Liftari. Okei, olisiko äänestä liftaria, mutta no. Lisää nyt tähän lötköille tää 2 sitten ja sitten liftarille oliko se 2 sitten, niin heitetään sitten. Joo, eikö se oli 3 liftarille. Hitser hitsaaja. Mä oletan, että sä tahdot, tämä on tahtotilanne, hyvä herra. Ja Lötköjen yö on loistava suomennos ja jes, pääsee kattoon taas Lötköjen yö. Oh yes. Ja Elisabeth Ronja et ole vieläkään vastannut kysymykseen 2 €. Mikä on sinun suosikki 86 vuoden elokuva? Osaatko nimetä yhtään 86 vuoden elokuvaa sitten, mitä ei ole tässä vielä käsitelty kyllä? Oliko No Retreat, No Surrender 86? Ehkä, en muista ulkoa kyllä. Mutta jos vielä puhutaan Delta Forcesta, niin se oli hyvä, kun me tehtiin se video Abassin kanssa, niin siellä tuli hirveän pitkä kommentti, niin kuin, että kuinka te voitte katsoa tämmöistä paskaa, miksi te puhutte tämmöistä vitun paskasta, tämmöistä satana sotapropaganda-videoa, niin kuin, miksi te teette tämmöisiä videoita? Se taitaa vieläkin se kommentti olla siinä, mä en ainakaan poistanut sitä kyllä. Että kuinka kuvottavaa se on, että niin kuin tämmöistä puhutaan tällä hetkellä. No, mä en ota siihen mitään kantaa, tää on vaan elokuva kuitenkin, ja tää on aikakaudelta, joka on 40 vuotta sitten tehty, niin se ei nyt ole tämän lähetyksen eikä videoiden pointti, mutta mä arvostan yleensä elokuvia, sitä mitä ne on ja mitä näyttelijöitä siinä on ja miten se on teknisesti toteutettu. Ja tämä elokuva, jonka ohjasi muuten Menahem Golan, itse Canon Groupin äijäni, on oikein hyvin tehty ja sujuva toiminta-elokuva. Ja myös sitä ei pidä ikinä unohtaa sitä, että tässä on ihan sikahyvä Alan Silvestrin soundtrack, niin en tiedä kyllä, mutta hei, sen mä tiedän, että siellä on nyt superchattia tullut, niin otetaan uusi lasi viskiä, kiitos kaikille kyllä. Ville ei nyt kauheasti seuraa chattia. Mitä multa jäi nyt? Hei, oikeasti tosi paljon, Paula, siis jos mä selitän samalla elokuvaa, niin mä en yksinkertaisesti pysty, tiedätkö, niin kun seuraamaan chattia siinä. Mä yritän katsoa kyllä.
Fukte Bonus. Joo, Fukte Bonus on toi Rutger Hauerin toi Wanted Dead or Alive. Sekin on muuten 86 vuoden elokuva kyllä. Hyvä katsoa Delta Forcea sihijuomalasi kädessä. Siis se on ihan todellakin niin kuin, ihan ykköstä viihdettä kyllä. Jos rahaa, niin äänestäisin Top Gun parhaita lentäjiä. No niin. Cannon oli suosion huipulla 86 vuonna. Stallone oli Cannonin leffoissa ja Delta Force tuli. Joo, Cobrassa se oli Cannonin tuotantoa ja Cobrassa oli Stallone ja sitten Stallonehan oli sitten käteenvääntö elokuvassa Over the Top, joka ei ole niin hyvä elokuva kuin Cobra kyllä, ei millään. Minäs vuonna Texas Chainsaw 2? Kyllä se tuli 86 vuonna. Mä juon champagnea täällä. Ketä mä kusetan oikeesti? Se on ihan peruskuore. No se on, sovitaan, että se on champagnea kyllä. Niin ja joo, hei, hyvä pointti ois, kun Lee Marvinin viimeinen elokuva. Kyllä. Anne K. sanoi, kaikki mun 86-leffat on käsittäneet. Ai mitkä kaikki? Joo, mutta semmonen oli Delta Vorke. Jep. Delta Vorke. Pieräin sanoi, laitoin lahjoitusboksiin yhden 86-elokuvan tulemaan. Kiitos Pieräin. Ja sitä odotellessa. Ensi kerta kun unboxataan, niin se oli sitten, oliko se 13.6. sitten Apassi tulee. Me ollaan pistetty kalenteriin se, että se ei ole ei ensi lauantai eikä sitä seuraava, mutta sitä seuraava sitten. Onko sitten seuraava lauantai sitten juhannus sitten? Saattaa olla. Ei mennä Tapukissa ihan vielä ylämaille, että mä oon säästänyt parhaat loppuun sitten. Seuraavaksi mennään sitten tämmöiseen uuteen filmiin. Tästä mä oon ihan varma, että monikaan ei ehkä tiedä tätä kyseistä elokuvaa sitten. Ja tää oli semmonen, minkä mä lisäsin tähän listalle, koska tää sattui tulemaan, nyt tuli eilen postissa, tai torstaina tuli postissa, eilen unboxasin sen sitten, ja huomenna sitten tulee se unboxausvideo siihen sitten kyllä. Tää oli semmonen elokuva, että olen aikanaan nähnyt tän siellä ihan killinä Ossi Video Ranchilla sitten, meidän kaveri Ossilla siellä. Ja se on jäänyt jotenkin kummitteleen mieleen, että saakeli se oli tiukka filmi. Ja nyt se vihdoinkin on saapunut, eli minä puhun nyt elokuvasta The Hunter's Blood, tai ei vaan pelkkä Hunter's Blood, eli metsästäjien veri. Ja tiesittekö sitä, että tämä elokuva piti tulla Suomessakin videolle 87 vuonna tarkastettu Nordic Video Oy AB:n toimesta, mutta kusisesti kävi, nimittäin kokonaan kielto heilahti. Ja siellä Ossilla mä oon muistaakseni nähnyt, se oli UK-importti sitten, se K18, ja silloin se tuli katsottu, ja saattoi mulla ehkä olla satoin kopsatakin se itselleni, mutta nämä kopsatut kasetit on aikanaan jo aikoja sitten hävinnyt jo johonkin, mutta nyt tuli Synapselta sitten tämä 4K Ultra HD tästä Hunter's Bloodista, ja olin heti tosi iloinen, kun tämä ilmoitettiin. Tämähän on pitkään jo huhuttu, koska tässä taisi olla joku semmoinen, oliko tässä joku lisenssiongelma tai joku semmoinen, että ei ollut lisenssihakuisessa, että kukaan ei tiedä. Mitä Drankis? Oi, Dranki on 50 lähetti tarra 50. Ai saat, oh shit man, holy fuck balls. Holy fucks. Hei, nyt otetaan Drank 93V, otetaan nyt tästä slammerit sitten. Miksi mä kaaden muuten slam?
No niin, nyt Drank You. Nyt mä en tiedä mitä toi Slammeri-laskuri sekoilee, mutta siinä, hei oikeesti. Ja hei, haluatko, että toi 50 pistetään jollekin elokuvalle? Mä mielellään voin sen pistää. Mutta nyt sitten, en osallut niihin leffajuttuihin, koska en ole jäsen. Mihin leffajuttuihin? Sun ei tarvi olla jäsen. Mä en tiedä, eihän jäsenyys ei oikein vaadi, tai siis ei mikään näistä mikä osallistuminen vaadi jäsenyyttä. Mutta nyt Slammerit lähtee täältä sitten. Drank 93V. Ja sieltä lähtee. Noniin. Ui vitsi. Mitä mä oikein mietin? Mä pistin puoli lasia tekillä. Ai. No tulipahan slämmättyä perhana. Ai. Holy shitballs, man. Iso kiitos. Haluatko, että pistetään 50 johonkin leffaan vai mennäänkö vaan niin kuin eteenpäin lähetystä sitten? Kiitos todella paljon, Drank You. Kiitos todella paljon, Drank You. Tequila Slammerit. Tuttu elokuvasta Hard Boiled. Kannattaa vetää slammerikesä niin kuin minä ajattelin vetää slammerikesä. Let's slam again like we did last summer. Let's slam again like we didn't do last summer. Whoa, let's slam again like we did last year. Huhhuh. Mutta joo, Hunter's Blood. Otetaan leffaralli, mä puhun Hunter's Bloodin läpi ja sitten otetaan Satkun leffaralli. Tulisiko tänään 2? Se olisi jo kova juttu sitten. Niin, Hunter's Blood. Joo, eli tämähän on vähän niin kuin Deliverance-tyyliin tehty tämmönen mettävilmi, että 5 äijää lähtee niin kuin mettästelee sitten tosi syrjäiseen metsän kolkkaan ja siellä niin sitten heti joutuu tappeluun sitten redneckien kanssa baarissa siinä sitten. Joo. Ja sitten myöhemmin ne menee siihen syvälle metsään ja siellä sitten tulee ensin metsävartijoita ja sanoo, että saakeli tätä, varokaa sitten, että täällä on tämmöisiä salametsästäjiä, jotka on ilmeisesti tappanut ihmisiä siinä. Sitten on paljon porukkaa hävinnyt tänne mettiin ja näin. Ja sitten myöhemmin illalla sitten nämä salametsästäjät tulee vittuilemaan niille siellä leirille ja tällä. Ja siellä tulee tappelu taas ja näin. Ja lopulta ne pääsee sitten sinne vahingossa löytää sen salametsästäjien leiriin ja sieltäkö se sitten alkaa sitten myllyt. Että tästä tulee tämmöinen ajojahti läpi metsän sitten tälle. Tämä on vähän semmoinen elokuva. Tässä kestää aika kauan, että tämä käynnistyy. Mä olin vähän sieltä, ei vitsi, että oliko tämä näin tylsä. Että se melkein puoli elokuvaa menee sillä. Tämä oli 104 minuuttia vai jotain tällainen. Puoli filmiä menee siitä, ehtii kulua ennen kuin tässä oikein tapahtuu mitään, mutta voi pojat. Sitten kun tässä alkaa tapahtua, niin tämä on aika niin kuin tämmöinen väkivallan vuoristorata sitten. Tässä on tosi hyvä tunnelma, tosi kovia otteita ja hyvät näyttelijät. Tässä on Clu Gulager ja sitten toi Sam Bottoms näyttelee niitä kahta kovisäijää siinä. Ja tiesittekö sitä, että tässä on myös Billy Bob Thornton, eli Pillu Bob Thornton on ensimmäisessä elokuvaroolissaan. On tosin uncredited, mutta on tässä näkyy selvästi Pillu Bob. Kyllä se tulee ruutuun siinä sitten. Ja joo. Tosi hyvä, siis niin kuin hyvä elokuva rakentaa tunnelmaa, jännitystä ja sitten niin kuin rakentaa hahmot ja sitten kun se lähtee, niin tosiaan se on niin kuin iloista, glorious katsella. Tässä oli yksi aika päräyttävä gore-kohtaus ja sitten monta hyvää nautinnollista tappokohtausta kyllä. Voin ihan helposti suositella. Mä roiskasin tälle 4 tähteä tonne Videospacein arvostelulle. Tosin ehkä se on vähän yläkanttiin. Mä sanon, että tällä niin kuin oli mukava nähdä vanha tuttu tyyli, että sanotaan
sanotaan heikko 4 tähteä, mutta kyllä tämä on ehdottomasti katsomisen arvoinen. Mä oon aivan varma, että useimmat teistä siellä katsomassa ei ole nähnyt koskaan elokuvaa Hunter's Blood kyllä. Ja tää Synapsen julkaisu, en voi mitään muuta kuin suositella tätä, että tää on oikein näyttävä ja nautinnollinen julkaisu kyllä. Kuinkahan kännissä Ville olisi, jos me kaikki tarvitsemme sille baarissa yksin? No varmaan aika kännissä, niin kun jos siellä on 250 katsoja, niin kyllä mä varmaan aika kännissä. Jos mä 245 kaljaa joisin baarissa, niin kyllä mä olin aika kännissä, voisi sanoa. Tässä tulee tämmönen juliste, Hunter's Blood-juliste. Ja sitten, koska tää eilen unboxasin, niin en todellakaan ole lukenut tätä booklettia, mutta sitten tää oli 4K Ultra HD ja tosiaankin Synapsen äijät, ne kyllä tietää, miten restauraatioita tehdään. Ne ei vissiin julkaise kyllä kauhean montaa per vuosi julkaisuja, mutta kyllä mä sanoisin, että aina kun ne julkaisee, niin tää on mainitsemisen arvoinen tapaus. Ja niillä on aina semmosia aika mielenkiintoisia filmejä ollut kyllä. Ja mun mielestä Hunter's Blood on kyllä ihan ansaittu Synapsen julkaisu kyllä sitten, että tämmönen siellä sisällä on sitten 4K ja sitten toi Blu-ray kyllä. Oisko sanoa, että toi leffa löytyy tubesta? Ai jaa, löytyykö? Joo, 69%. Joo, mä en usko, että mä joisin niin kuin 110 alkoholitonta olutta. En kyllä varmasti alkoholillistakaan olutta kyllä. Joo. Ai vitsi. Mutta 4 tähteä Hunter's Bloodille ja joo, ihan sika hyvä siinä se yhden äijän pää ammutaan ihan tohjoksi sitten se niin kun väpättää se ruumis sillä lailla, että aivot on pihalla ja leuka liikkuu vaan, niin kuin leukaluu liikkuu itsestään. Se oli that's gross. Vähän spoilasin kyllä. Elisabeth Roni on tulossa Siiderille tänne. Joo, näin niin kuin katsojille konteksti, niin Elisabethi, sehän kävi hakeen täältä arpajaispalkinnon, koska hän oli toissa viikonlopun voittaja sitten. Niin, Joo, tervetuloa vaan. Vaikka eihän mä nyt kyllä käytännössä mitään ryyppäile kauheasti lähetysten ulkopuolella. Uskokaa vai, tai älkää sitten. Miksi ette usko? Joo. Jep, hui saakille, kylläpäs toi kolisee kyllä toi slammeri kajuuttaan kyllä, että nyt on parasta ottaa vähän laimennusta. Joo, mutta hei, niin kuin sanottu, kannattaa katsella Hunter's Blood ja jos se tosiaan YouTubesta löytyy, niin kannattaa se katsoa ja antakaa sille aikaa. Siis se voi olla, se alkupuoli on vähän tylsä ja siis semmoinen vähän ehkä antaa erilaisen kuvan. Se on aika humoristinenkin siinä näin, mutta niin kun, sitten kun se lähtee, niin kyllä se lähtee sitten. En yhtään tiedä kyllä, että kuinka hyvällä kuvalla on, mutta siis en voi sitä enempää alleviivata, että tämä oli ihan sika hyvällä kuvalla. Ja mä en todellakaan saa, niin kuin siellä joku epäili jo, että mä en todellakaan saa mitään sponsoria näistä, enkä mä en ole mikään, niin kuin, mä en saa mitään royaltia tästä, että mä puhun, vaan vilpittömästi, niin mielestäni tämä oli hyvä elokuva ja hyvä julkaisu kyllä. Niin. Laitetaan siitä sitten mennään eteenpäin siitä sitten, Hunter's Bloodista kyllä. Elisabelle ehdottomasti tsemppiä, Villen kämpille meno jo tsemppiä. Niin, tsemppiä nyt. Eihän mä nyt kauheasti, no, niin. No ei kenenkään tarvitse uskoa sitä, ei se. Oon sanonut samaa monesti, ei vaan tahdon mennä läpi, sanoo paskahanska. Mitä sanonut? Ja niin, että eihän mä kauheasti ryyppäile, niin. No. Niin, en mä tiedä. En mä tiedä sitten, kai. Siellä joku tietää paremmin sitten. Mites mä painan tykkää tohon saakeli
Tuohon Rank U 50 tarraan ei voi painaa tykkä. Miten mä saan tän lopetettua tän slammerin? Niin kuin, mä poistan. Katsotaas nyt. Mä pistän uuden tämmöisen slammeritavoitteen tähän. Niin kuin, mikä tässä nyt oli? Huomioitavat superchatit. Kaikki värit. Kaikki värit. Nyt viinaa, huomenna keikka kirkkokuoron kanssa. Anna mennä. No niin. Oliko se äsken, että se oli äsken vain vaaleansiniset värit tai jotain? Katsotaan nyt sitten. Ei tää tarkoita sitä, että kenenkään on pakko lähettää yhtään mitään. Niin. Mä vaan haluan tutustua näihin. Oisko sanoa, että eilen tuli postissa, että Jason Goes to Hell 4K. Meni heti kyllä katseluun kyllä. Mä en oikein tiedä kyllä, että on. Siis joo, se oli joskus tosi kova filmi, mutta niin aina kun sen katsoo, niin ei se. Siis siinä on parhaat goret kyllä koko sarjasta, mutta ei vitsi kun se on niin epä-Jason elokuva kuin voi olla. Niin kuin. Marko Kuivamäki Seinäjoelta, perkelee, sieltä morjestuksia vaan sinne ja kyselee, koska tulee lisää komiat kokoelmat videot. No kuulkaas nyt perhana, mä selitän teille tämän asian. Kävin tuolla Lukan tykönä pitkästä aikaa tuolla asuu, no en viitti sanoa, mutta siis lähistöllä, mihin pystyy pyörällä menemään, niin tästä Tampereen keskustasta, niin kävin siellä ja siellä oli hirveästi kaikkea VHS:iä. Sitten mietittiin yhteistuumin, että pitäisikö siellä tehdä lähetys oikein siellä Lukan tykönä. Me ollaan monta kertaa mietitty sitä ja nyt sovittiin, että ennen tässä niin kuin kesä-heinäkuussa niin se on sellainen komiat kokoelmat live-lähetys ja mennään perkaan Lukan videohyllyjä. Siis oikeasti se on miehellä on niin kuin varmaan enemmän VHS kuin mulla saakeli. Sillä on vaatekaapit täynnä ja sakelin keittiön kaapit täynnä, vaatekomero täynnä VHS:iä ja makuuhuoneen seinät täynnä VHS:iä kyllä. Niin semmoinen on suunniteltu kyllä. Vanilla sanoo, että ihan oikeasti vedetään messa. Oho. Kai se on pakko uskoa. Kai se on saakelin pakko uskoa. Ei tää päivity tää. Ei tää päivity tää juttu. Tää slämmerihomma. No okei, älä sit päivitä. Stand by me listoille mukaan, sanoo Korodei, joka on ollut 6 kuukautta supersäkkijäsenä. Todellakin, stand by me. Ja oliko se nyt muuten niin, että Stand by me ja sitten Predator ja Aliens on tulossa Finkinolle kesän aikana? Ehdottomasti isoin ja Top Gun oli muuten siellä. En käynyt katsomassa, mutta ehdottomasti iso suositus, varsinkin niille, joilla on tää Finkino Plus. Mulla ei vielä ole ainakaan sitä, mutta katsotaan ehkä myöhemmin. Niin jos semmonen sattuu olemaan, niin kannattaa varmastikin mennä katsomaan kyllä nämä niin kuin 80-luvun klassikkofilmit siitä sitten, kun niitä kertaa nyt elokuviin tuodaan. Mutta oliko se nyt niin, että niissä ei ole tekstitystä sitten? Mä en oikein tiedä, siis ainakin niissä näytöksissä, missä mä oon ollut, ei ole ollut tekstityksiä, mutta niin kun, se voisi ehkä selvästi lukea siitä, on tai ei. Se niin kun periaatteessa mua haittaa, mutta siis tää voisi olla mun mielestä isokin juttu, niin kun, tiiäksä, jos ne oikeasti pistäisi tekstitykset, ei se nyt varmaan kauhean vaikeaa ole lisätä DCP:hen niin SRT-tiedostoa siihen sitten, että se tulisi suomenkieliset tekstitykset. Joo, siis Lukalla on ihan sikana kyllä, joo. Lukalla, kun meet ottaan kahvikuppia keittiökaapista, niin tulee Rainbow-kokoelma kutakuinkin näin. Joo, Petteri oli kanssa ainakin Cinemadromessa, mutta se taisi olla rajoitetulla levikillä sitten tietyissä teattereissa sitten. Ja nythän tulee sitten Cinemadromeen kesällä, oliko se heinäkuu joku päivä, niin tulee näytökseen Dario Argenton opera. Se on myös tuolta, onko se Nonstop Medialta, mistä noi tulee, niin se on suomeksi tekstitetty kopio sieltä sitten tulee. Se näytetään siellä, niin tulkaa sinne heinäkuussa. Niin siis se justi, että niin kun, miksi sinä voit tehdä tekstitystä ja niin kun tehdä kunnollisia julkaisuja niistä.
Ja vähän ehkä jopa, niin kuin, onko ne halvempia hintoja yleensä, niin kuin, vähän halvempi hinta ja tekstitykset, niin siis toi voisi olla isokin juttu. Goonieskin oli kans siinä, niin tiedätkö, mietin just joku tommonen Goonies, niin varmaan on semmosia niin kuin, tiedätkö, ihmisiä, jotka on nähnyt sen lapsena ja sitten voisi lapsenkin ottaa mukaan niin kuin tyyliin joku 10-vuotias killi, niin hei mennäs kattoon tätä. Tää oli iskän niin kuin suosikkifilmi tai äiskän suosikkifilmi, niin mennäs kattoon sitä, mutta ei saa tekstitystä. Jos eka Robocop tulee joskus teatteriin, niin mä etin koiralle hoitopaikan ja olen ekana jonossa. Ei tarvitse edes kirjautua. Ai mihin ei tarvitse kirjautua? Okei, ne on 10 € toi. Aliens ja Predator tulee peräkkäisenä päivinä. Oho. Joo, mutta Hunter's Blood, niin mennään siitä eteenpäin sitten ja niin. Joo, seuraavaksi olikin sitten tämmönen komedia-elokuva sitten, jonka sain lahjoituksena. Enkä ollut ikinä tätä nähnyt ja tämähän on brittiläinen elokuva. Mä en nyt millään muista, että kuka tämän lahjoitti sitten, mutta tässä lukee, että Richard Pappenin suosittelema From Komiat kokoelmat. Joo, siis oliko se nyt toissa vuonna sitten tammikuussa, kun mä olin Richard Pappenin, eli Aaton tykynä. Ja sitten Aatto suositteli tätä elokuvaa Whitney and I. Brittielokuva tosiaan 86 vuodelta ja sen on ohjannut semmoinen ukkeli kuin Bruce Robinson. Ja tässä näyttelee semmoiset äijät kuin Paul McGann ja Richard E. Grant. Joo, mä oon brittikomedia-ystävä ja tämähän oli ihan hauska filmi siinä mielessä, että tässä on vähän tätä samaa henkeä kuin Bottomissa ja sitten tossa, mikäs se oli se myöhempi sarja, Bottom ja sitten toi, mikä se nyt oli se, Bottom ja, voi saakeli, nyt mä unohdan sen, mutta kyllä. Tää sana, joo, mutta tosiaan niin, tässä on vähän tämmöinen kuin pari juoppoa asuu kämppäkavereina tällä ja sitten ne miettii, kun niillä ei mitään viinaa eikä ne, no oliko ne joku näyttelijäretku ja sitten, sori, tässä on vähän aikaa. Mä kattelin tämän tammikuussa, tää taisi olla vuoden ensimmäinen elokuva, mitä mä katon. Joo, siis mä Young Ones ja sitten Bottom, joo, aivan, Young Ones, mä en muista sitä, joo. Mutta joo, pari juoppoa on siinä ja sitten ne lähtee Skotlantiin sitten, tai johonkin maaseudulle sitten niin kun pitämään huoltansa tästä kämpästä. Ja siellä on semmoinen homoäijä, se joku setä, ja siitä tulee, se yrittää vikitellä sitä koko ajan sitä toista äijää tällä. Ja siellä tapahtuu kaiken näköistä hauskaa. Ja nyt tosiaan menee vähän muistikuvat sekaisin, mä en ihan täysin muista tällä, mutta ihan ok komedia, ihan hauska. Ja koko ajan kun mä katoin tässä tätä, niin mä mietin, että kuka tää toinen äijä on, justiin tää Richard E. Grant, joka näyttelee tätä Whitneylia, niin se oli sit mä keksin, ei jumalata, toi äijä on tosta, siis Hudson Hawkissa se pahis. Siis, ja mä oon pitänyt, että se on ihan siis niin over the top näyttelyyritys, mä oon aina miettinyt, että mitä muuta tää äijä on tehnyt. No nyt se selvisi, että se on tehnyt Whitney and I sitten elokuva. Ja onhan se, siis tää on ihan sikahyvin, nää on älyttömän hyvä dynaaminen duo sitten tässä elokuvassa kyllä, että sitä ei todellakaan käy mitenkään kiistäminen siinä sitten, että näin, mutta no, mun täytyy varmaan katsoa tää uudestaan, koska siis mä en nyt ihan hirveästi lämmennyt tällä ekalla kerralla. Siis niin kuin sanottu, ihan ok, mutta
että tässä sanotaan yksi parhaimmista komedioista. Mä en todellakaan allekirjoita sitä, mutta ehkä tää pitää antaa toinen mahdollisuus. Ehkä mä poistan tän sitten tosta niin kuin pois menevistä osastosta ja pistän sen vaan hyllyyn. Katon sen joku toinen kerta sitten, mutta Withnail and I on nyt nähty sitten Arrow Video 4K Blu-raylta sitten jo. Joo. Grant oli kans Warlockos. Ei joo. Niin muuten olikin, joo. Niin muuten olikin, kyllä. Hyvää Decadence. Ja hei, Vanille tullut 2 €. Big Trouble in Little China. Carpenter on aina pop. Joo, hei, Big Trouble in Little China kuuluu todellakin listalle. Ja sinne se meni sinne ihan varmaan sinne loppupäähän. Joo, kyllä se on siellä listalla sitten jo. Aina mä sanon tämän saman. Pitää muuttaa sillä lailla, että kun uusi tulee listalle, jos se on samanarvoisia, niin se meni sinne niin kuin tiedätkö siihen niin kuin ensimmäiseksi siinä, joo. Olen nähnyt, hei, paskahanska, olen nähnyt Guest House Paradiso. Se oli mun mielestä sikahauska. Siinä oli toi Simon Beck oli kyllä. Ja, ehkä se oli just se, että mä olin nyt tottunut siihen Rick Mayallin niin sitten kun mä just nimenomaan sen takia hommasin sen leffa, että mä pääsin kattoon sen. Ja Guest House Paradiso, niin se toimi mulle tosi paljon. Se on se justiin bottom niin kuin temovie kyllä. Ja asfalttisoturi heittää 5 € ja Wright on silloinkin kova. Sinne Wright menee 3. listalle. Kovaa ajoa. Todella kovaa ajoa. Ja hei, kukaan ei sanonut mitään tai ehkä kaikki sano tosi paljon siellä jotain, mutta munhan piti ottaa leffaralli tähän väliin sitten. Ja mä vaan höpöttelen jotain tyhmiä juttuja, enkä ota leffarallia. Niin mennään nyt siihen leffaralliin ja niin pistetään tästä. Eli se, miten tämä homma toimii tällä kertaa, no okei, otetaan sitä pois tästä, että asfalttisoturin viesti näkyy siinä. Miksi just 852 asfalttisoturi? Mutta hei, otetaan sille. Ai, Petterikin on 86. Niin muuten onkin, perkele. Mutta se, miten tämä kisa toimii, niin selitän juurikin tuota pikaa. Niin nyt sitten, kun aloitetaan tämä peli, niin kun se erä alkaa, niin kirjoita mitä tahansa chattiin, niin oot mukana siinä arvonnassa sitten. Ja tämän arvonnan tarjoaa kaikki superchattajat nyt sitten tähän mennessä. Kiitos heille, kiitos todella paljon. Ja palkintona on 86 vuoden elokuvia. Ja jos olet lähettänyt supersäkkiviestiä tai olet Kataman jäsen, niin saat isomman palkinnon. Se on mun tai siis niin kuin se, miten mä kierrän tätä, ettei se ei voi olla niin kuin ansiota, mutta kyllä mun mielestä pitää olla joku niin kuin, tiedätkö, hyöty siitä, että lähettää supersäkkiviestiä tai on jäsen. Mutta nyt siis aloita erä, sieltä se lähtee. Eli nyt kirjoita mitä tahansa, kirjoita terkut chattiin ja olet mukana 86 leffarallissa. Eli nyt sitä viestiä tulemaan sieltä sitten, joo. Katsotaan kuka voittaa sitten ja osaanko mä enää käyttää tätä kilpailujärjestelmää sitten. Asfalttisoturi, heitäs viestiä sieltä. Jee, sanoo Talvi sieltä. Ensimmäinen viesti on tallennettu mukana ja ui ja terkut. Pistäkää viestiä, tulen puoli minuuttia ruhtinaallisesti vielä aikaa. It's better to burn off than fade away. Säkillinen kultaa vai 3 pyörä? Säkillinen kultaa, kiitos. Yes, please. Give me the prize. I want the prize, Highlander. I want the prize. No niin, ja aika loppuu. Siellä valitettavasti kaikki ei ehtinyt siihen, mutta katsotaan se, mitä tapahtuu. 32 vastausta ja siellä niinku jee ui mukana ja terkut nonneen ja tässä tekstiä. It's better to burn than fade away.
Kaikki ei välttämättä ehtinyt tähän ja tosiaan niin, kaikki ei nyt näy tässä listalla, mutta 32 vastausta on nyt tallennettu siitä. Jep. Ja siitä se lähtee. Raatteen tie on raju rauta kyllä. Ja sieltä se lähtee, te Raatteen tie, ja sieltä se lähtee. Siellä äijä kaatui, Kevlarsuoren, John kaatui, Kevlarsuoren, Pieraita, Kevlarsuoren, Tutipunttia, Joel Lillepät kaatuu, Kevlarsuoren, Rasen, Spirivoi, Koronekaan, sieltä satana sota oli, ja jos sulla on Kevlari, se tarkoittaa sitä, että sä oot joko superchat-viestiä tai laittanut satana jäsenviestiä, se tarkoittaa sitä. Siellä jumalauta, siellä on Kevlaria niin paljon, että up the fucking ass man, siellä Mikko Ketola kaatoi, Mikko Heinonen kaatoi, CB Finn kaatoi, Leo Laitinen kaatoi, Paska Hanskaa, Kevlarin Kohdokin kaatoi. Mun piti hidastaa tätä, mutta en mä tietenkään muistanut sitä tehdä, mutta seuraavalla kerralla mä muistan hidastaa sitä. Tutipulttikin kaatui, voi saatana, diskursiivinen JM5 kaatui, ja Sakari kaatui, Veli-Pekka Rautiainen kaatui, ja sieltä Lily kaatui, perkele Paska Hanska. Siellä on enää jäljellä Oisku ja Elisa Petron. Oisku vastaan Elisa Petron, kumpi voita viheltää? Ei voi olla totta. Elisa Petronia, todellakin rakastan teitä viestillä voitti ja mä en mitenkään pysty tätä randomin kisaa, mulla ei mitään järjestelmää, mikä sen pistäisi niin kuin suosimaan ketään. Onneksi olkoon jälleen kerran palkinnosta Elisa Petronia ja saat 86 vuoden elokuvia, niin voit opiskella niitä sitten. Ostin Lidlissä kanavartoita ja grillistä. Ne ei maistu kyllä juuri miltä. No, uskon kyllä. Onneksi olkoon! Paras nainen voittakoon sieltä sitten. Kirjoitetaan tänne listalle ylös sitten. Sitä oli toinen voitto. Kyllä se kannattaa olla Kevlar-suojaukset päällä. Että kyllä se kannattaa olla kevlarit päällä. Noniin. Mulla on ollut paskatuuri aina elämässä arvonteenkaan, mutta nyt sitten yhtäkkiä ok. Kyllä. Videospace hoitaa voitot. Hei. Mä taidan mennä kuselle, niin te aina kuulette kusilaulun, mutta pistetään tällä kertaa teille vähän mainoskatkoa sitten tulemaan, kun nyt on kerta tämmönen spesiaalilähetys sitten. Mä yritän olla laulamatta tossa nyt sitten, niin katsotaan sitten mainoksia. 86 vuoden mainoksia. Ja siitä lähtee. Noin. Olkaa hyvä. Miehen ja pojan puuhakkaaseen menoon. Black Horse Vaparit. Ne mukavat. Black Horse Suomesta. Jos kalkikset ei tästä pidä, niin tän on pakko olla. Hyvä. Ota iloksi taffeljuustosnacks. Paloheimon Lamella parketti. Puhdas kotimainen. Huoleton pyyhkäisy vain. Lamellan lakkapinnasta ei haidu formaldehydiä. Ei yhtään. Ja 5-kertainen lakkapinta kestää. Lamella parketti pitkälle tulevaisuuteen. Taas tahra, autorasva, kenkävoide, kuulakynä. Noki. Lopeta toki. Tabort ottaa tahrat pois. Entäs kahvitahra, kastike, steari, punaviini? Helppo homma. Tabort ottaa tahrat pois. Oma toi juttu. Tabort. Tekniset liikkeessä osut oikeaan. Aito Mitsubishi kotivideo täysosumahintaan 2890. 2890. Teknisellä ensi vasta Tekniset liikkeistä kautta maan. Tekniset.
Hae kätevän Atrian ainekset K-kaupasta. Atrian maistuva kotlermakkara, vaikkapa muhkeaan sämpylään. Ja Atrian lihapyörkät. Niiden maku saa pään pyörälle. Atrian kotler ja lihapyörkät kätevästi K-kaupasta. Noniin, se oli siinä semmonen mainoskatko sitten. Kiitoksia. Kiitoksia. Tuhannesti siitoksia. Jatketaan listaa sitten. Ja tosiaan katsojien listahan on siellä tosi komea nyt. Highlanderia, Platonia, Wrightia, Manhunteria, Liftaria, From Beyond, Kärpänen, Aliens, Unomuttamalle, Blue Velvet, Critters, Lötkönen ja Big Trouble in Little China. Joo. Viimeksi tosiaan puhuttiin Withnail and I-elokuvassa ja nyt sitten Video Corner. Elikkä tässä on segmentissä keskustellaan sitten 86 vuoden elokuvasta, joka on ilmestynyt videolla. Joo. Ensimmäinen elokuva tässä on tämmönen herkkupallero kuin Hands of Steel, elikkä suomeksi ohjelmoidut lihakset. Ohjelmoidut lihakset. Tää on yksi maailman parhaimmista suomennoksista koskaan, ainakin minun mielestä. Mä voin perustella. Tää voidaan matemaattisesti laskea, minkä takia tää on yksi maailman parhaimmista suomennoksista. No ensinnäkin se ohjelmointi. Se viittaa niin kuin futuristisuuteen, älykkyyteen, taidokkuuteen, tehokkuuteen. Lihakset puolestaan, se viittaa voimaan, maskuliinisuuteen ja äärimmäiseen niin kuin voittamiseen. Joten nämä kaksi sanaa kun yhdistetään, on yhtä suuri merkki kuin maailman paras suomennos. Ohjelmoidut lihakset. No niin, tässä elokuvassa Daniel Green, eli oliko se Falcon Crestissä? Saippuasarjojen mies. Näyttelee tämmöistä robottia nimeltä. Mä en ymmärrä, minkä takia tämä robotin nimi on Paco Cueruac. Minkälainen nimi on Paco Cueruac? Mä en ole löytänyt mitään selitystä, miksi tämä nimi on Paco Cueruac. Ei tää ole mikään meksikaani edes. Niin. Ja minkälainen nimi on Cueruac? Okei. No se robotti sitten palkataan tai siis on ohjelmoitu tappamaan tämmönen ympäristöaktivisti nimeltä Johan Moseley. Ja mä luen teille jännittävän takakansi-tekstin. Tääkin on ihan sikahyvä tää Transworld-videon takakansi-teksti. Tässä lukee. No niin. Eräs päivä lähitulevaisuudessa. Päivä kun syborgit hallitsevat. New York 1990-luvulla. USA:n ilma on saastunutta ja tappavaa. Ympäristönsuojelija ja kansanjohtaja Alfred Mosley valmistelee puhettaan. Muutamaa tuntia myöhemmin hän kamppailee elämän ja kuoleman välillä jouduttuaan murhayrityksen kohteeksi. Mosley on sokea. Ainoa kuvaus, jota hän voi antaa murha-aseesta on jotain kovaa kuin terästä. Jotain kovaa kuin terästä. Turner, murhayrityksen takana olevan suuryrityksen johtaja, aloittaa epäonnistuneen murhan yrityksen tehneen palkkamurhaajan etsimisen. Tämä oli koulutettu, ohjelmoitu ja rakennettu mies, jonka ainoana tehtävänä oli murhata Mosley. Ilman asetta, vain suunnattomalla voimallaan ja nopeudellaan, poliisit etsivät johtolankoja ja saavat tietokoneen avulla kuvauksen epätavallisesta aseesta, kädestä, jossa on ohjelmoidut lihakset. Se on kyborgin käsi. Chef Kiss, aivan täydellinen takakansiteksti. Siis täydellinen suomennus, täydellinen takakansiteksti. Mutta valitettavasti elokuva nyt ei ole kyllä ihan niin hyvä. Tää on vähän ehkä tylsä elokuva. Että mä en tajua, miksi tää keskittyy niin paljon niin esittämään tätä kädenvääntökisaa. Niin mikä siinä kädenväännössä nyt on niin hienoa sitten? Tää robotti niin haluaa vääntää kättä näiden paikallisten junttien kanssa, kun se pakenee sinne Arizonaan. Joo. Se pitää myös huomauttaa tässä, että sitten kun se loppurähinä alkaa, se alkaa se sota. Ja hei muuten, Miikka Nieminen, tervetuloa tasolle tukija. Tervetuloa! Hei, Miikka Nieminen, tervetuloa tasolle tukijaa. Niin.
minkä takia, tai siis se alkaa se loppusota, ja siinähän oli Claudio Cassinelli, tämä näyttelijä Italiasta, kuoli siinä, kun se oli helikopterin kyydissä, vaikka hän ei olisi tarvinnut olla siellä, niin jostain syystä helikopterin kuski ajoi päin niin kuin sitä siltaa, ja kaikki kuoli siellä. Eli Claudio Cassielli ja sitten helikopterikuskaaja. Ja katsoin tämän nyt sen takia George Eastmanin Rauha hänen siedulleen, eli sehän, oliko se keskiviikko vai torstai sitten, kun Eastmani heitti niin sanotusti vitut kiukaalle. Vanha veteraaninäyttelijä kyllä, oliko se 82-vuotias ja näin kyllä, joo. Mutta joo, vähän ehkä, tiedätkö, siis Sergio Martin on siis paljon parempi elokuva on 2019 After the Fall of New York. On tässä pöljää menoa ja hönöä menoa ja näin, mutta aina vähän semmoinen, tiedätkö, haluaisin ehkä tykätä tästä vähän enemmän kuin mitä tää oikeasti on kyllä. Tässä muuten Future-filmin DVD, mä voin kyllä pistää tämän arpajaispalkinnoksi, jos joku haluaa nyt nähdä tämä elokuva, mutta tää on se aarre kyllä, tää ohjelmoidut lihakset, kyllä se on saakeli hyvä. Rip Yrjö Itämies, tässä on hyvä se happosade. Joo, se on hyvä, kun se tutipuntti, hei kiitos tosi paljon, niin siinä on hyvä, kun se saapuu sinne, siinä on kyltti, että varoitus edessä happosadetta. Niin mä en tajua, miten se toimii, että siis tietyssä paikassa niin kuin vaan niin kuin aavikkoa on joku pilvi, mistä sataa happosadetta, niinkö? En mä tajua. Siis tää on muutenkin niin vitu halppis elokuva, että mä en niinku tajua, että siis niinku futuristisuus tässä on esitetty sillä lailla, että joka paikassa on vaan niinku jotain siis letkua. Siellä talon seinistä roikkuu letkua ja mitä sillä letkulla tehdään? Niinku? Miksi on joka paikassa helvetisti letkuja? Mä en tajua kyllä. Keskivaihe on tylsä, joo, niin on. Niin on kyllä, joo. Mutta joo, vähän piippuu jää, mutta en mä nyt voi tämän päälle kyllä mitenkään paskantaa, mutta vähän ehkä piippuu jää kyllä koko filmin, mutta sanotaan näitä mieluummin, jos pitää yksi italialainen tämmönen futuristinen toimintaelokuva katsoa, niin paljon parempi elokuva on toi saman ohjaajan 2019 After the Fall of New York. Mä annan tälle 2,5 tähteä kyllä. Joo, sillä mennään. Excalibur heittää hyvää iltaa ja nostoa elokuvalle Aliens! Yes, Aliens! Aliens hyppäsi sinne sitten mitä? 5. Eikö Aliens ollut vielä listalla? Pitikö Aliensin nousta vielä enemmän? Ai kato, joo, kuule. Siinä on kirjoitusvirhe, siinä on se on nyt 2 Aliensia vissiin lista. Ei, kun ei oo. Sanokaa, jos ei se mennyt oikein. Putketonan skifi. Elokuvamaailma on tehnyt äsken live-lähetyksen Aliens-elokuvasta 47, mutta eihän Aliens ole kyllä 47 vuotta. Tarkoitit varmaankin ensimmäistä Alien-elokuvaa kyllä. Joo, ja Aliensista ei puhuta, mulla ei ole täällä virallisesti tässä lähetyksen listalla Aliensia, mutta aivan taatusti me puhumme tästä kyseisestä elokuvasta myöhemmin sitten. Myöhemmissä 86 vuoden lähetyksissä sitten kyllä. Sitten videosäkissä on lisääkin elokuvia, toinen elokuva ainakin. Ja se on tämmönen kuin Terror Vision. Ja tässähän nyt herkutellaan oikein nyt sitten. Niin tää on yksi meikäläisen VHS-kokoelman kulmakivihelmistä tämä Westron Bestron erittäin harvinainen Suomi-kasetti sitten. Mutta tässä on tämmönen perhe Putterman ja niiden iskä sitten on tämmöinen suuri televisiofriikki ja se on asentanut heidän perheeseen sitten tämmöisen satelliittilautasen ja sitten se on aika tehokas ja se ottaa vastaan semmoinen ulkoavaruuden lähetyksen, jossa sitten joku avaruuden kaatopaikka on lähettänyt semmoinen monsterin niin kuin radioaaltoina
se piti lähettää roskikseen, mutta jostain syystä se nyt sitten tuleekin maan pinnalle ja sitten siellä talossa tämä monsteri sitten alkaa lisääntymään, tai siis sillä niin kuin kasvattaa kehoa ja tällä alkaa syömään ihmisiä. Tämä on niin kuin tämmöinen yhden huoneiston elokuva ja muistaakseni tämä kuvattiin Full Moonin Rooman studiolla. Se oli ensimmäinen elokuva, mitä ne siellä teki. Ja sen huomatetaan studiolla kuvattu elokuva. Tämä on hyvin kieliposkessa tehty kauhuelokuva, mutta ihan hauska sellaisena, että tehosteet on huonoja, mutta ihan niin kuin asiaan kuuluvia. Tämä monsteri on hauska, se on vähän niin kuin osittain The Thingin, saanut Thingistä inspiraatioa. Ehkä vähän myös Videodromesta kyllä kans. Tämä on just tämmönen Midnight Movie ja tässä näyttelee muun muassa toi Mary Voronov, joka on kuuluisa kauhukinkku siinä sitten, niin se on tää perheen äiti siinä ja nasevaa dialogia ja siis tämmönen elokuva voi helposti mennä päin persettä, mutta mun mielestä tässä on hyvin ohjaaja Ted Nicolau on osannut niin kuin tasapainotella siis komediaa ja siis tämmöisen body horrorin välillä sitten. Ja tää ei ollut mikään pitkä, että olisiko tää justiin ollut tyyli just kuin 78 minuuttia tällä. Että ihan hauska tämmönen kauhuvälipala sitten oli tää Terror Vision sitten kyllä. Ja pöljäjuoni kyllä. Ja yhtäkkiä se taloon tulee erilaista porukkaa, tulee poliisia, tulee perheen tytär ja sen poikaystävä ja mitä kaikkea. Että saa monsteri vähän enemmän syödäkseen siinä sitten kyllä. Onko siellä nyt 2 aliensia? No kun mä katoin, miksi mä mukaan nähnyt tässä sitä? Miksi tässä mä en näe 2 aliensia täällä lisää? Ei kun kato, nyt mä näen sen, noniin. Elikkä poistetaan tämä aliens, tää 2 euroa ja lisätään toiseen aliensiin. Hyvä, kiitos kun sanoitte. Lisätään toiselle aliensille. No mitä vittuun persettä saatana? Nyt se meni taas. Mitä vitun persettä? Miksei se nyt mene tähän? Mitä helvetin persettä? Miksi tää nyt? Jos mä lisään aliensin tähän, se tekee uuden aliensin. Se ei pitäisi toimia näin. Ai onko Anthony Zerbe vielä elossa? No niin, nyt vielä 1. Ei 3. No niin, nyt aliensia. Nyt poistetaan toi. Mä en tajua mikä tässä nyt on. Mutta nyt aliensia pitäisi olla 1 enää listalla. Tärsky sanoo, että vaikea päättää, annetaanko äänen Uunolle vai Crittersille. Paha valinta. Joo, kyllä se sikäli tukee se putkisto tuolla ohjelmoidussa lihaksessa se, että siellä katsoo niin paljon ilman saasteita, niin tarvitaan helvetisti putkia joka paikkaan, että tulee tulee räitistä ilmaa. Joo, kyllä ensimmäinen Alien on 47, se tuli 79 vuonna, ensimmäinen Alien, niin itse asiassa, no se on varmaan nyt, 47 vuotta ja Aliens on 40 vuotta sitten. Joo, mutta hei, kannattaa katsoa, mä suosittelen enemmän Terror Visionia kyllä kuin ehkäpä ohjelmoitua lihaksia, että mitäs mä annan ohjelmoidun lihakselle 2,5, niin kyllä mä varmaan, 3,5 annettu, okei, en muistellut noin paljon. Kai mä sitten tykkäsin vielä enemmän siitä sitten. Pöliä elokuva. Alien Ass on lista. Alien Ass. 257 ihmistä katselee. Todella hyvä suoritus. Kiitos teille kaikille. Äijäskin sano, Elisabetra. Niin äijäskin sano, kun vittu sua väänsi. Niin, äijäskin sano. Satana.
Sitten kaikki, mitä tätä on, kaikki siellä on kerääntynyt odottamaan, kun tämä ohjelma palaa ruutuun. Ja minähän puhun nyt sitten tietysti Sex Cornerista. Sex Corner, 86 vuoden Sex Corner. Mulla on oikeastaan... James Bande 006 006. Tässähän mulla on porno-elokuva Ranskasta. James Bande 006 ja sitten James Bande contre OS Sex 69. Tää on Pulse-videon tuotantoa. Joskus tilasin Vinegar Syndromelta. Ja, no mä en nyt pistä tätä tohon niinku pikkukuvaan, koska siellä on aika ronski kuva niin sanotusti. Niin mä nyt selitän vaan mikä on 006 idea. Niin tässä elokuvassa on, siis tää on ranskalainen James Bond parodia ja sitten tässä oli semmonen juoni, että tää James Bande, niin se saa tehtävän, että se menee presidentin tallolle, tutkii jotain, mä en muista mitä se oli, jotain ihan hevon paskaa, mutta sen mä tiedän, että siihen liittyy paljon erilaista panemista kyllä. Ja lisäksi sillä oli semmonen pyssy, mistä lensi, mitäs tää nyt sanoo? No mitä nyt yleensä tämmöisessä elokuvassa voisi lentää, niin se lensi sieltä pyssystä. Joo. Niin tässä oli hyvänäköisiä naisia, mutta ei siis kamalan eroottinen kyllä ollut. Näin mä oon kirjoittanut tähän arvosteluun. Mutta hauska kalkkuna elokuva. Lisäksi tässä kyseisessä Blu-rayssa sitten James Bande 006 006, niin tässä oli myös jatko-osa, jonka nimi on 062. Yllättäen. Ja 062 niin sitten mitäs mä siitä olin sanonut? No tässä lukee, että James Bande matkustaa Thaimaahan ja kohtaa kauniita valokuvamalleja. Okei, siis kyllä mä oon kattonut tää James Bande 2, mutta mä en oo jostain syystä nyt kirjoittanut tänne arvostelua siitä. Ei kun oo muuten. Ei kun en oo. En oo antanut edes arvosanaa. Mä oon pistetty, että on katsottu. Tässä muuten Brigitte Lahaie näytteli kanssa. Kaikkihan tietää Brigitte Lahaien. Niin. Ja Prince Hakeem heittää 5 euroa ja there can be only one Highlander. Oi Highland. Hicklanderi on kyllä niin kova. Hicklanderi on. Joo. Yes. Hicklander. Mutta sit mä oon myös antanut arvosanan tälle kolmaskin, oli James Bande kontra 00669. Tää oli siis osa 3. Tässä oli 3 elokuvaa. Ja tässä olin sanonut siitä sitten, että tässä oli paljon käytetty samoja kohtauksia ja kierrätetty materiaalia, että sitä mä en kattonut. Mä johonkin kirjoitin sen. Niin siihen ensimmäisen filmin arvostelta. Se jäi nyt katsomatta sitten kyllä. Mutta joo, James Bande 006 on Sex Cornerin tää... Mä yritän nyt tanssia tän ympäriltä, että mun täytyy näyttää tätä. Ja sitten seuraava semmonen toinen asia, mitä mä halusin teille näyttää Sex Corneriin liittyen, niin on mitä? Dildo ja ampuva konnari kuulostaa kovalta setiltä. Joo, Rokolla oli kans hyvä agenttijuttu kyllä. Tätä mä en ole nähnyt, mutta tän mä haluaisin nähdä ja mä puhun nyt tästä elokuvasta Black to the Future. Black to the Future. Tässä juonikuvaus sanoo näin, että nuori kaunis professori on löytänyt keinon matkustaa tullakseen kauniiksi seksijumalattareksi historiassa ja kokea villit ja ilkeät ja wanton ways of those erotic women. Hän jakaa salaisuuden 3 kauniin naisen kanssa ja yhdessä sitten menevät
vaaleanpunaisen autoon, joka on täynnä eroottista voimaa. Tämä auto onkin seksikone ja hän matkustaa ajassa taaksepäin Mata Harin aikaa ja toisesta tuli Marilyn Mansfield ja toisesta tuli Cleopatra aikaan menee. Kuulostaa todella hyvältä. Black to the Future tämä elokuva, kyllä. Mutta tätä en ole nähnyt, niin, mutta halusin ilahduttaa teitä tässä. Mä haluaisin nähdä Melosinelta kyllä Black to the Future. Eli tosiaan 3 muijaa lähtee ajassa taaksepäin. Cleopatra ja mikä Jane Mansfield ja sitten toi joku toinen. Mä haluan nähdä. Siinä oli Sex Corner sitten tältä osaa sitten kyllä. Mutta mennään nyt eteenpäin sitten tässä meidän ohjelmassa nimittäin. Hei, Eiks mä mukaan ottanut VHS tohon esiin? Kyllä varmasti oot. Ottakaas nyt. Mä menen hakee VHS. Ihan varma, että mä otin sen tuolta ylhäältä. Ottakaas nyt vähän. Jaa, no en mä ottanut. En mä ylety tonne nyt. En mä nyt ota tikkaita. Mä näytän nyt vaan teille Blu-rayta. Blu-ray-boksi, mistä maksoin 2 euroa tuolta Kodin 2 kirpputorilta. Olisiko tää joku 5 vuotta, 6 vuotta, 7 vuotta sitten. Mä puhun nyt sitten tämän sarjan 3. osasta, eli Poliisiopisto 3 jatkokoulutuksessa. Tosiaan piti hakea VHS, mutta se on tuo ylhäällä, niin ei nyt siitä hae. Mutta tässähän sitten tutut kumppanit palaavat sitten poliisiopistolle, koska tämä poliisiopiston johtaja, kommandantti Lazard, soittelee sitten, että settänä on kyllä kusessa meinaa. Nyt on poliisiopistojen kisa. Mä en tiedä, siellä kaupungissa on ilmeisesti 2 poliisiopistoa ja molempien opistojen nimi on poliisiopisto. Niiden välillä on kisa, että kumpi niistä lopetetaan sitten ja nämä eri joukkueet sitten yrittää sitten saada oman niin kuin opistonsa voittamaan. Ja Lazard kutsuu sitten Mahoney ja sitten kaikki vanhat tutut kumppanit sinne sitten tonne poliisiopistoon jeesaamaan uusien alokkaiden kanssa. Eli Mahoney, Hightower, Tackleberry ja Jones ja Hooks ja Callahan. Oi Callahan. Ja palaavat sitten opettamaan uusia oppilaita. Ja sittenhän siellä uusia oppilaana on tämä punkkari Chet, jota esittää toi Bobcat Goldthwait. Tää hauska äijä. Se, joka kiljuu tällä lailla. Niin. Ja sitten Sweet Chuck, se nörttiäijä, mikä oli pahimpia verivihollisia, niin ne saapuu tänne kouluun muun muassa. Ja koko joukku uusia kadetteja sitten. Ja kyllähän siellä sitten paljon hauskoja tilanteita tapahtuu ja muun muassa sitten huippukohtauksessa sitten tämä japanilaisen miehen pää pistetään Callahanin tissien väliin ja sitten myös sitten mies nimeltä, kuka se nyt oli, se Proctor joutuu sitten alasti vahingossa menee homobaari Blue Oysteriin ja ilmeisesti joutuu homomiesten raiskaamaksi siellä. Se on hauska. Joo. Täytyy kyllä sanoa, että tämä on, no ei kamala hyvä filmi, mutta tavallaan niin kuin, tämä on niin kuin täydellinen poliisiopistofilmi. Mä sanoisin, että tässä kohtaa poliisiopisto on hiottu täydellisyyteen. Hahmot on täydellisiä ja siis niin kuin sketsit on tyhjänpäiväisiä, mutta hyvinkin tämmöisen kotoisan tuntuisia siinä. Ja se täytyy vielä sanoa, että silloin kun Japen kanssa katsottiin tämä yhteiskatselu, mitä se oli 4 vuotta sitten, niin se loppukohtaus, mikä tapahtuu siellä, mikä se on se joku purjehdusklubilla siinä sitten, mikä rosvot hyökkää sinne ja Mahomey ja Mahomous ja sitten nämä kaikki kaverit hyökkää sinne
ja pelastaa ne tyypit, niin se musiikki on ihan mahtava siinä. Ja se vesiskootterikohtaus ja kaikki, se on ihan top notch kamaa kyllä. Kyllä tää on viihdyttävä elokuva. Minä annan tälle elokuvalle arvosanaksi 3 tähteä ja parastahan tässä on tietysti Bobcat Goldthwait ja se kiljuva punkkari, niin se on mun suosikki. Ja mä muistan aina sen, että jostain syystä, siis mä oon killinän, että tosi monta kertaa kyllä. Ja se oli kaikista hauskin just ja se kiljuu ja se impaa sitä kyynelkaasua ja kaikkea. Ja sitten tässä oli Commodore 64, se oli se niiden liikenneohjausjärjestelmä, niin en tiedä miksi, mutta se oli jotenkin hirveän hauskaa kyllä tässä. Ja kattelin tämän tosiaan uudestaan ihan tätä lähetystä varten. Ja se täytyy muuten sanoa tästä Blu-raysta, siis okei, siis ei vitsi, siis tää on niin DNR-pilattu Blu-ray kuin vaan voi olla. Siis tää on ehkä paskin kuvanlaatu, mitä mä oon ikinä nähnyt. Että siis kaikki filmirae on siivottu pois ja siis mun piti oikeasti kelata yhdessä kohtaa taaksepäin. Se oli kohtaus, missä Mahoney ja nämä kumpparit tulee vesiskootterilla. Ne on kaukana, ne tulee kohti kameraa. Onko se 5 vesiskootteria tällä? Nyt mä piti kelata oikein. Siis hetkinen, oliko ne käyttänyt visuaalista efektiä tossa? Mä kelaan taaksepäin sitä. Ei oo kyllä, ei. Tää ei ole mikään ILM-efekti, vaan siis se yksinkertaisesti se on vaan se niiden hahmojen figuuri on muuttunut. Se näyttää siltä, että ne on niinku piirretty siihen kuvaan, ne punaiset, tiedätkö, ne vesiskootterit. Siis tää on uskomattoman paska kuvanlaatu tässä. Ja siis mun piti oikein katsoa, että mikä tässä on, niin muissa poliisiopistossa ei ole tämmöistä käsittelyä kuin tässä 3. Mikä kenties on tämä Quite Essential poliisiopisto-elokuva sitten kyllä. Joo, mutta 3 tähteä ja hyvä loppumusiikki ja Chet, niin ai. Ai niin, ja se piti muuten, mä kirjoitin muistiinpanoihin tossa, niin se oli hassua kanssa, että siellä ne tyypit, jotka tekee muistiinpanoja, mitä siellä poliisiopistossa tapahtuu, niin se oli Videodromesta se Dr. Oblivion oli se yksi niistä, niin se oli jotenkin. Mä haluaisin etsiä tästä jotain meta-elokuvallisia tasoja, mutta I don't think so, että ne tuskin on miettinyt tätä asiaa. Tämähän on siis kuvattu Kanadassa, Torontossa vai missä, niin eiköhän ne ottanut paikallisia kanadalaisia näyttelijöitä siihen vaan, ei ole miettinyt sitä, että joo, toi äijä oli muuten Videodromessa, niin se on hauskaa se, että se tulisi ottaa muistin. Ei todellakaan, mutta poliisiopistolle 3 tähteä ja varmastikin kaikki on nähnyt kyllä poliisiopisto-elokuvat vai onko? Eli tää on 86 1,5. Mitä tarkoitat, diumies? Siis poliisiopiston ensi-ilta on ollut keväällä 86. Siis mulla nyt ei ole semmoista varsinaista järjestystä tässä, että mä saatan ottaa sieltä täältä. Mähän teistä aikaisempia vuosia on tehnyt sillä lailla, että ne on ollut järjestyksessä ensi-ilta päivämäärän mukaan, mutta mä oon nyt vähän unohtanut se. Mä koitan pysyä siellä keväässä, mutta joku näistä saattaa olla, tiedätkö, vähän sieltä sun täältä kyllä. Kyllä, vauva synnytyslaitoksessakin on nähnyt Poliisiopisto 3 elokuvan kyllä. Joo, ja sit kun siellähän Tutipuntti sanoo, niin 3 jälkeen menee tosi huonosti. Se on kyllä kiva juttu, että mä tein näitä ohjelmia, koska ensi vuonna mä pääsen katsomaan Poliisiopisto 4. Ja myöskin tänä vuonna pääsen katsomaan Uuno muuttaa maalle sekä Visa Mäkisen elokuva Pekka ja Pätkä poliiseina. Ai, kun odotan kyllä. Niin joo, joskus mulla on tapana muuten soittaa arpajaisissa Blue Oyster-temeekö. Se opistorakennus oli entinen mielisairaala, nykyinen yliopiston kampusalue. Muistutuksena vielä, että uudet markkasetelit otettiin käyttöön Suomessa. Niin 86 vuonna.
En ole kuullutkaan. Mutta mä en vieläkään ymmärrä tätä kysymystä. Poliisiopisto 3 on 86 1/2. Niin siis lähetys 1/2. Niin siis mä en tiedä, tää on ensimmäinen, ainakin 2 tulee. Ainakin 2 tulee, voi olla, että tulee enemmänkin. Kyllä se siltä näyttää, että nyt on niin hyvin katsojia kyllä ja noita äänestyksiä on tosi paljon ja myöskin tykkäyksiä tullut tosi paljon. Kyllä varmasti tulee ehkä 3. jakso sitten kyllä. Supilta alkaa just Red Dawn. Ai niin joo, oliko se nyt niin, että Elisan verkko on pois? Ei muuten mullakaan näy nyt Maikkarin kanavat, koska meillä on Elisan toi verkko, kaapeliverkko. Eipä sillä, että mä olisin telkkaria kausti kattonut, mutta joo, ei, siis ei näy. Ei voi olla yhteiskatsella nyt Red Dawnia kyllä. Ai niin, tuliko vihreät 100 markan setilet? Ai että, se oli kyllä hyvä seteli. Ai että, Sibelius-seteli ja sitten tonnin seteli. Oi kun oli hienoja. Ja 500 markan seteli, saatana. Semmonen kun oli perstaskussa ja lähti ravintolaan, niin jumalauta, sä olit kingi kyllä. Ihan taatusti. Joo. Mutta se oli poliisiopisto elokuva sitten kyllä. Siinä oli joku, Tutipontti kysyy, siinä oli se juttu, että siinä on joku Elisalla ja Maikkarilla joku kiista siitä niin kuin lisenssihinnoittelusta, että ilmeisesti Maikkari pyytää liikaa rahaa ja Elisa ei suostu maksaa, niin sen takia että Elisan verkossa ei näy nyt Maikkarin kanavat. Mistäs kanavalta tulee Seagalin Black Dawn? Se on varmaan DVD-kanavalta se. Mutta mennään nyt eteenpäin poliisiopiston maailmasta ja siirrytäänpä sitten ydinsodan jälkeiseen maailmaan. Ja tämähän oli pitkään semmoinen elokuva, mikä vaan että tää pitää katsoa uudestaan. Ja niinhän siinä kävi, että sieltä tulee justiin Kino Lorberilta tuli toi Blu-ray. Ja meikä poika puhuu nyt sitten tämmöisestä elokuvasta kuin Amerikka 3000. Semmonen. Siinä on Amerikka 3000 Kino Lorbersin uunituore, kohtalaisen uusi. Tätähän mä muuten kattelin sen jäsenvideossa, siinä mun kebab-videossa, missä mä olin alasti, niin kattelin siitä. Nyt siellä varmaan joku ihme, että kebab-video, missä saat alasti. Kyllä, siinä justi. Kattelin Amerikka 3-tonnisen ja tämähän mulla aikaisemmin oli sitten tää, ehkä tää on aika harvinainen kyllä tää Cannon Groupin Showtime VHS sitten kyllä. Huomatkaa, että sama kans. No, mutta tässä elokuvassa on tämmönen tuhon jälkeinen maailma. Oliko se nyt 1000 vuotta ydinsodan jälkeen sitten ja siellä on naiset sitten vallassa. Ne orjuuttaa miehiä ja käyttää heitä seksiorina. Voi, kyllä se olisi kamala kohtalo joutua seksiorjaksi tämmöiseen Amazonifarmille, missä muun muassa on sitten tämmöisiä hottiksia kuin Laurene Landon ja sitten Victoria Barrett hallitsee siellä brutaalilla otteella ja käyttää häikäilemättömästi miehiä hyväksi. No sieltä sitten semmoinen ukkeli karkaa ja ne menee pakoon autiomaahan ja sieltä sitten vahingossa tipahtaa semmoiseen luolaan, missä on sitten semmoinen vanha ydinsotajärjestelmä, joku keskus tällä, ja siellä on laserpyssyjä ja kaikkea siistiä tulevaisuusrompetta siellä. Ja se ottaa ne aseet mukaan ja sitten niiden avulla sitten hänestä tulee tästä miehestä, joka sinne joutui, niin tulee semmoinen niin kuin uuden ajan messias sitten, niin kuin se tuomaan niin kuin menneisyyden sanomaa tulevaisuuden sodan jälkeiseen maailmaan tällä. Maailma, joka on siis taatunut tällä ja kaikki uskoo niin kuin tämmöistä taikavoimaa ja tämmöistä. Tämä on hyvin satiirinen elokuva ja tämmöinen, mikä sanoisi, semmoinen rock-vaikutteinen, vähän niin kuin rehvakkalaotteella tehty tällä. Ihan ok, siis sinänsä, tämä on sinänsä niin kuin aika virtaviivainen niin kuin tyyliltään kyllä ja ihan hyviä toimintakohtauksiakin on muutenkin ja hyvännäköisiä muijia tällä, mutta
ei tää nyt ole oikeastaan niin mikään sellainen ehkä kauhean mikään klassikkoelokuva kyllä missään osa-alueellaan ei todellakaan. Että sitä on tämmöinen ihan hyvän päivän, niin kuin semmoinen ihan hyvän mielen elokuva. Ja kyllähän se on niin kuin ihan kiva loppu tämmöinen opetus siinä ja näin. Mä niin kuin montako kertaa mä sanon, että hyvännäköisiä muijia, niin kyllä sitä ihan helposti katsoo ja oli ihan kiva nähdä tää uudestaan, mutta ei tää nyt kyllä mikään Mad Max-elokuva, ei tää nyt mikään semmonen niin kuin klassikko ole kyllä, mutta ihan tämmönen keskiyön kulttielokuvaksi ihan ok. Meikäläinen antaa Amerikka 3 tonniselle kyllä sitten, niin annetaan sille 3 tähteä. Ja se vielä, mikä piti mainita tässä, niin tässä on mielenkiintoinen ehkä tämä, kaikista mielenkiintoisen tässä ehkä tämä kielen käyttö. Eli ne on vähän niin kuin tämmöinen uudenlainen kieli, eli president on niin kuin presidentti. Ja siis niin kuin muitakin tämmöisiä slangisanoja, että niin on oikeasti mietitty tätä kieltä, mitä ne puhuu. Ja viittauksia apinoiden planeettaa oli viljelty tässä niin kuin tämän. Ei ole mikään ihan tavallisin niin kuin tuhon jälkeinen elokuva, mutta kuitenkin, niin kuin sanottu, 3 tähteä, ihan ok. Kellä pipari sillä valta, sanoo Oisku. Milloin saadaan Blu-ray siihen kebab-videoon? Ai mitä, Blu-ray? Mitä? Visan ja Uunon lisäksi tuli 86, kolmaskin kotimainen leffa nimeltä Elämän vonkamies. Pitäisikö sekin katsoa kyllä? Mikään ei ole muuttunut 40 vuodessa, kun leffa tai ihmemies jäi näkemättä TV-kanavan omien sekoiluiden takia. Niin, joo, aivan. Ei olisi kiva paikka olla orjana, kun alkaa paikat olemaan kulunnan raastamisen jälkeen. Kyllä. Ihmemies on peruttu. Labout tilalle. Labout on aika toksinen. Kuplassa sentään on gay-kulma. Joo, okei. Mä en ole nähnyt Elämän vonkamiestä, mutta kai se pitää katsoa kyllä jo. Joo. Se on muuten totta, niin kuin diskursiivinen sanoo tuossa JM5, että 86 oli ala-asteella. Telkkari hemmetin jännä juttu, ihan mitä tahansa se tuli. Joo, siis se oli ihan niin kuin, niin kuin event, se oli niin kuin tapahtuma, että telkkarista tulee oikeasti joku hyvä ohjelma. Mä muistan Tripodien aika tai V tai Lemmen laiva. Ihmemies, se oli semmoinen, niin kuin mä odotin tosi paljon koko viikon, että vitsi, kun se ihmemies tulee takaisin, niin oi saakeli, se varmaan taas menee vittu painaan persuksiin jotain saatana Murdockia, niin sitä mä odottelin pikkuvesselinä kyllä jo. Back to the Future. Ja tietysti elokuvia kanssa, niin kun, miettikää sitä, niin kun nythän tulee periaatteessa niin kun joka ilta, tulee monta elokuvaa. Joka päivä tulee telkkarista monta elokuvaa eri kanavilta. Niin nyt varmaan tulee päivässä niin paljon elokuvia, kun tuli varmaan koko kuukautena siihen aikaan 2 TV-kanavalta. Ihan oikeasti. Sehän oli, kun mä muistan, oli niin kuin viikon elokuva, tiedätkö, saattoi olla. Ehkä saattoi tulla 2 elokuvaa per kanava viikossa. Ääriraja, se oli ihan sika hyvä kyllä. Leo oli 86 ekalla luokalla Highlanderin näin vanhempien ja Cobran vielä myöhemmin. Peli tuli tutuksi ennen elokuva. Joo, 6 vaan peli. Tiesitkin muuten Le 17, että se biisi piti olla alun perin elokuvan lopputekstin musiikki. Se on toi Vincent DiColan biisi Skyline. Se oli pitkään niin kuin workprintissä. Ja ilmeisesti pelintekijät on nähnyt tämän workprintin, koska ne on pistänyt sen musiikin siihen peliin, mutta se oli viime hetkellä muutettu sitten siihen. Oliko se nyt, mä en muista mikä siinä lopputekstit on tällä hetkellä se biisi. Ai saatana, Jape Leffa-vlogi. Onpa hienoa nähdä, että täällä on äänestetty vain hyviä filmiä, eikä esim. Mitään tyhmiä ankkailukuvia. Asiantunteva
Ai saatana Jape, perkele. Satana, kun mä saan sut kiinni, niin mä näytän sulle Howard the Duckin, saatana. Eikö joo, hei joo, sori, mä sekoitin. Ei ollut Vincent Nicol, vaan Sylvester Levay biisi. Joo, niin olikin. Anteeksi. Otetaan nyt Japelle tästä. Näytetään Japelle, miten juodaan slämmeriä. Mulla on tässä otetaan Jape slämmerit tässä nyt. Noniin, ja siitä se lähti. Elikkä pistetty tekilaa tänne lasiin ja joo. Nyt oli huomattavasti inhimillisempi cocktail kuin se edellinen. Missä oli puoli lasia tekilaa. Jep, Vilho näyttää ankan munat, säkeli. Rauli ja Jape kattelee Howard the Duckia. Miettii sitä. Kaiken näköisiä juttuja. Mutta joo, mennään nyt tässä ohjelmassa eteenpäin. Ja ennen kuin tulee uutisia segmentti, niin puhutaan tästä elokuvasta. Black Moon Rising. Kyllä vaan. Olin nähnyt tämän pitkä aikaa sitten tämän Tommy Lee Jonesin ja ton Linda Hamiltonin tähdittävän futuristisen, tai onko tämä edes futuristinen elokuva? Mutta siis 80-luvun action-elokuva, ja tässähän Tommy Lee Jones näyttelee tämmöistä company mania, tai joku tämmönen niinku, ammattivaras, tai joku vähän tämmönen shady äijä, mikä ottaa tehtäviä vastaan, ja se saa tehtäväkseen pölliä joku firman niin kun, tilitiedot tai jotain semmoista, ja se pöllii ne, ja sitten se piilottaa sen, onko se nauha vai disketti, piilottaa sitten sen Black Moon-nimiseen superauton sisään sitten, joka oli just testiajossa siinä aavikolla tällä, ja sitten joku tyypit, jota johtaa justiin tää Linda Hamilton, jolla on sitten tämä Sugar Daddy, joka työskentelee vielä isommassa korporaatiossa. Ne pöllii sen Black Moon-auton ja niin kuin vie sen huippuvartioituun pilvenpiirtäjään sen auton. Ja sitten Tommy Lee Jones lyöttäytyy sitten tämän autoporukan kanssa yhteen, että ne menee ryöstään sen Black Moon-auton takaisin. Siis tää on tarpeettoman monimutkainen juoni tässä, mutta ei se mitään. Tää on ihan ok elokuva. Siis, tää on ihan jännä tämmönen, niin kun, tulee hirveästi niin semmoinen Terminator-vibat tästä mieleen. Ei vähintänkään sen takia, että tässä on Linda Hamilton, mutta vähän samantyyliset värimaailmat. Ja vittu, mä oon ihan varma, että se yksi tunneli on sama tunneli, missä kuvattiin Terminator. Se tunneli, missä Terminator ajaa päin seinään ja sitten kytät tulee sinne ja sitten Terminator häviää sieltä. Se on lähtenyt vittuun sieltä pakoon. Niin mun mielestä tässä filmissä on ihan sama paikka. En ole tarkastanut tätä, mutta niin veikkaan tasan tarkkaan, että se silleen on. Joo. Tommy Lee Jones on jotenkin vähän epätavallinen äijä tämmöiseen toimintaelokuvaan ja heist-elokuvaan, mutta ei, siis se on sen verran kova äijä, niin mä veikkaan, että Tommy Lee Jones pystyy minkä tahansa rooliin kyllä pistämään tosi uskottava. Se tässä tosi hyvä. Ja myöskin Linda Hamilton on jälleen kerran, niin kun, no koko ajan tulee mieleen Sarah Connor, mutta mun mielestä niin kun, sopii tähän elokuvaan tosi hyvin kyllä. Ja siis tää vähän tulee mieleen, että tää on niin kun tämmönen tulevaisuuselokuva, mutta ei tää varmaan sijoitu tulevaisuuteen, mutta ehkä tää auto justiin on se tulevaisuus aspekti tässä elokuvassa sitten. Robert Vaughn oli se kusimuna, joka johtaa sitä futuristista korporaatioita. Tiesitkö sitten, mitä tämä oli minuutin leikattu elokuvateattereissa? Ja tämä sama leikattu versio tuli sitten Suomessakin videolle. Mulla on muuten siisti molokantinen versio. Mä en tiedä, onko tässä mikään. Tässä ei mitään kauhean hyvä takakansiteksti kyllä, mutta kuitenkin. Ihan ok elokuva. Mä annan tälle ihan solidi 3 tähteä kyllä ja ehkä voisi jopa olla 3,5 tähteä. Nyt kun mä alan tarkemmin ajattelemaan tätä, niin ei klassikko, mutta ihan ok kyllä. Ja siisti auto.
se auto oli kuulemma semmoinen, että se oli tosi siistin näköinen, mutta se oli ihan sikapaska. Se ei toiminut niinku yhtään. Ai niin joo, niin, joo, melkein unohdin, mutta hei, kiitos Tabukissa. Siis tässä on se uskomattoman käppäinen kohtaus, missä se auto lentää sieltä pilvenpiirtäjän katolta sinne niin kuin toisen pilvenpiirtäjän ikkunasta. Samanlainen kohtaus muuten oli Fast and the Furious, oliko se 7. elokuvassa sitten kyllä. Olikohan ne Fast and the Furious ukkelit kattonut tämän? Täytyy kyllä siis kaikella kunnioituksella Tommy Lee Jonesia ja Harley Cokelissia kohta, joka siis oli ohjaaja tässä, niin että sanoo, että kyllähän se oli paljon parempi tehty kyllä tuossa Fast and the Furiousissa, mutta nämä oli 86 vuoden tekniikkaa, mitä nämä teki siinä. Ja myöskin se, että tässä on Lalo Schifrinin musiikki ja myöskin se, että John Carpenterin käsikirjoitus oli tässä. No. Kyllä se varmaan kannattaa katsoa. Jos siellä nyt, kuten LL kyselee, niin kannattaako kattelee? Kannattaa, kyllä mä sanon, että kyllä joo. On tää plussan puolella. Siis, sanotaan näin, että jos pitäisi valita, että kumpaa mä suosittelisin enemmän, niin Amerikka 3 tonnista vai tätä, niin mä melkein sanoisin, että ehkä tää kannattaa ennemmin katsoa. Vai mitä ootte mieltä? Hei, 180 videokasettimään heittää 10 € ja sanoo, että vaihdetaan vapaalle Ferris, ei jää piippuun. Tiedätkö, mä en ole ikinä nähnyt sitä, mutta mä oon iloinen siitä, että nyt on tää ohjelmasarja käynnissä, niin mä pääsen katselemaan sen seuraavaan jaksoon sitten. Sinne meni 10 €, se pomppas heti sinne 3. sijalle sitten kyllä. Voi samperi. Ja hei, otetaanhan vähän lisää kultaharkkoviskiä sitten. Hei, minkä takia sä elokuvamaailma kyselet koko ajan, että mitä mulle kuuluu? Eikö sä nyt näe, että mitä mulle kuuluu? Mä teen tässä live-lähetystä. Sitä mulle kuuluu tässä. Joo. Alright. Mutta nyt sitten seuraavaksi on kaikkien odottama ohjelmanumero, ja sehän on tietysti, tää on ainakin meikäläisen suosikki sitten kyllä. Meikäläisen suosikkiohjelmanumero tässä näissä, ja mun mielestä nämä 80-luvun lähetysten suola. Ja se on tietysti uutisia, eli tässä ohjelmasegmentissä haluan sivistää teitä ja kertoa uutisotsikoita maailman tapahtumista, uutisotsikoita vuodelta 1986. Jep. Ja pysytellään tässä alkupäässä sitten vuodessa. Ja mä oon suuri historia-buffi, niin mä tykkään näistä jutuista kyllä. Ja mä aina itekin opin kaikkea uusia juttuja, kun mä teen näitä koosteita sitten kyllä. Kyllä, 3. tammikuuta vuonna 1986. Uutisia. Libya kiisti osallisuutensa Rooman ja Viinin lentokentälle joulukuussa 85 tehtyisiin terrori-iskuihin. Arabiliitto tuki lausunnollaan Libyaa ja Yhdysvaltojen syytöksiä vastaan. Kyllä, siellä oli mahtavia vapaustaistelijoita, oli räjäyttänyt sen. Muistetaan se, että Rooman ja Viinin lentokentällä oli räjäytetty ja ihmisiä kyllä kuoli siellä sitten. Niin. Mutta Libya sanoi, että vittu me ollaan mitään tehty ja Ronald Reagan sanoi, haistakaa te satanan paskat vittu. Niin, siitä alkaa sota. Sitten seuraavaksi 8. tammikuuta Yhdysvallat katkaisi kaikki suhteensa Libyaan määränsä siellä olevat kansalaiset poistumaan maasta. Kyllä, se on sota tulossa. Se on sota nyt. Mutta sitten, tämä ei ollut mitään verrattuna siihen tragediaan, mikä tapahtui 14. tammikuuta. Voi jumalan kautta, ja tästä me puhutaan vielä kohta lisää. Okei. Kotimaassa. Tragedia. Muistaako kukaan 14. tammikuuta kotimaisen tragedian? Päivä, joka jää historiaan. Päivä, jota me suremme tänäkin vuonna, 40 vuotta myöhemmin. Kohta 40,5 vuotta myöhemmin.
Hot Tub Time Machine, se menee 86 vuoteen kyllä. Mutta mitä traagista tapahtui 14. tammikuuta? Commando Libyä. Se oli kyllä hyvä peli. Ai että. Ei, Urho Kaleva Kekkonen ei kuollut. Se ei ollut mitään verrattuna tähän tragediaan. Ei, koko kansakunta suri. Lentävät luupäät ilmeisesti. Hei, oiskulla on hyvä vinkki, että Black Moon Risingin voi katsoa Rakuten TVn kautta ilmatteeksi suomiteksi. Olisinpa tiennyt. Mä en edes varmaan tilannut, koska mä tilasin tätä varten tuon. Okei, nyt jo riittää tyhmä hölmöily. Elikkä 14. tammikuuta herran vuonna 1986 valtion elokuvatarkastamo kielsi Renny Harlinin ensimmäisen elokuvaohjauksen Jäätävä polte. Suomessa, koska sitä pidettiin liian raakana ja ulkopoliittisesti arvelluttavana, elokuvan leikattu versio koki maaliskuussa saman kohtalon, mutta korkein hallinto-oikeus kumosi esityskiellon vasta lokakuussa. Kokonaisuudessaan Jäätävä polte vapautui esityskiellosta vuonna 2006, jolloin se julkaistiin Suomessa DVD-muodossa. Puhutaan tästä kohta lisää. Ja Marko Kuivamäki 2 €, koska Ville alkoi katsoa loput Fast and the Furious. Ei ole vielä tiedossa, mutta pitää saada ne jostain vielä. Eikö niitä ole 4 elokuvaa vielä olisi kyllä, mutta hei, kiitos tosi paljon. Kyllä, siis ihan varmasti jonain päivänä kyllä aion tehdä se. En jätä se siihen. Kyllä, Jäätävä polte kiellettiin elokuvatarkastaman toimesta. Sitten 20. tammikuuta päätettiin asia. Englanti, Yhdistynyt kuningaskunta sekä Ranska ilmoittivat, että nyt on päätetty rakentaa tunneli Englannin kanaalin ali. Tässä mun mielestä kesti 20 vuotta vai mitä se kesti? Ihan sikakauan, mutta kyllä se, no ei se niin kauan kestä, mutta 10 vuotta ainakin kyllä. Onhan se, no okei, ei ole tieto, mutta kyllä siinä helvetin kauan kesti kyllä. Sitten 24. tammikuuta Voyager 2 luotain ohitti sinun anuksesi. Uranus, se meni sen ohi. Right past your fucking anus, man. Sitten seuraavaksi tapahtui 24. samana päivänä, kun Anuksen ohi mentiin, niin tasavallan presidentti Mauno Koivisto vahvisti kirkkolain muutoksen, jolla niin sanotusti arkipyhät, loppiainen ja helatorstai, siirrettiin takaisin omille paikoilleen. Lain oli alun perin ollut tarkoitus tulla voimaan jo 87, mutta Koivisto muutti voimaan tulla vasta vuoteen 92. Ai vasta 92. Ai vittu mikä homma. Koivisto moitti opetusministeri Gustav Björkstrandia lain huonosta valmistelusta. Presidentin päätös synnytti vilkkaan valtio-oikeudellisen keskustelun. Eli tosiaan loppiainen helatorstai on ollut niin kuin siirretty viikonloppuun, mutta sitten tosiaan 92 ne vasta palasi sitten kyllä. Nuo elokuvatekstien nimet oli ihanaa. Elokuvatekstien nimet. Se mikä elokuvan tekstien nimet. Sitten, sieltähän joku jo tämän väläytti, mutta kyllä tämä oli tosi niin kuin traaginen juttu kyllä, joo. 28. tammikuuta avaruussukkola Challenger tuhoutui onnettomuudessa. Koko miehistö sai surmansa. Lähtö televisioitiin laajalti. Sukkula räjähtää. Ja Yhdysvalloissa sitä seurattiin muun muassa kouluissa, koska siellä on mukana Krista McAuliffe, eli se oli ensimmäinen opettaja avaruudessa projekti.
jonka tavoitteena on innostaa koululaisia matematiikkaan, luonnontieteeseen ja avaruustutkimukseen. Sen jälkeen NASAn Sukkulo-ohjelma oli jäissä syyskuuhun 88 asti, jolloin tehtiin seuraava lento. Eli 2,5 vuotta tuli jäähyä sitten, kun Challenger räjähti. Kaikki on varmaan nähnyt se uutispätkän, kun se Challenger räjähtää kyllä. Ai se tunneli valmistui jo 90. Se on kyllä hyvä suoritus sitten kyllä. Joo. Murheellinen tapaus. 30. tammikuuta henkilöjuna tavarajuna törmäsi toisensa Lapuan rautatieasemalla, 15 loukkaantua. Tämä nyt ei sinänsä ole mitään kummallista, mutta mä otin sen tähän uutisiin sen takia, mä sanon tästä lisää kohta. 5. helmikuuta libanonilainen muslimiryhmä kaappasi YK:n helikopterimiehistön ja matkustajat. Joukossa oli 2 suomalaista. Kaappaajat luulivat helikopteria israelilaisiksi. Eli jos kuvittelet, että nykyään nämä ongelmat johtuu nykyajan ongelmia, niin ei, nämä on pitkän ajan ongelmia kyllä. Siellä on aina ollut tätä samaa nahistelua kyllä, että siellä on kaiken sorttista taistelijaa on tehnyt hyvin selväksi sitä, että he eivät tykkää toisistaan kyllä. Okei, 94 on otettu käyttöön se kanaalitunneli. Okei. Anaalitunne. No niin, samana päivänä sitten presidentti Mauno Koivisto ja eduskunnan puhemies Erkki Pystynen ottivat yhteen valtiopäivien avajaisessa arkipyhäkiistan vuoksi, eli tämä helatorstai ja helluntai. Koivisto syytti eduskuntaa vastuun pakoilusta kirkkolain muutoksen valmistelussa. Pystynen puolestaan piti Koiviston moitteita aiheettomena ja sysäsi osavastuun kiistata presidentille. Lisäksi Pystynen potkaisi roundhouse-kickillä Mauno Koivistoa päähän, jolloin Mauno Koivisto raivostui ja vastasi vahvalla kung-fu-iskulla suoraan Erkki Pystysen kasseille. Erkki Pystynen lensi eduskuntatalon ikkunasta läpi ja hänen päänsä murskautui asfaltiin. Tästä uutisesta uutisoitiin laajasti ympäri maailmaa. Koska sitä harva tietää, että Mauno Koivisto oli tosi suuri kung fu asiantuntija, ekspertti. Näin, ihan paskaa heitän tässä. Niin, sen takia 30. tammikuuta puhuin tästä, koska kummallisesti niin kuin vähän reilu viikko myöhemmin tavarajuna ja henkilöjuna törmäsi Hintonissa, Albertassa ajata. Okei, unohtakaa tämä uutinen. Tämä oli ihan toisella puolella maailmaa. Mä jotenkin katsoin, että se oli Suomessa. Antaa mennä ohi vaan. Mutta joo, junaonnettomuuksia silti tapahtui. 23 kuoli tossa. Sitten suuria tapahtui 13. helmikuuta, päivää ennen ystävän päivää. Tiedättekö sitä? Tätä ei varmaan moni muista, mutta tämä on semmoinen merkittävä asia Suomen historiassa. Eli Suomen evankelais-luterilaisen kirkon kirkolliskokous hyväksyi uuden virsikirjan otettavaksi käyttöön ensimmäisenä adventtisunnuntaina vuonna 1987. Hallelujah. Jumalauta, hallelujah. Tämä oli vitsiuutinen jo. 19. helmikuuta Neuvostoliitto laukaisi avaruusasema Mirrin ensimmäisen moduulin. Oliko se Lapinlahden linnuissa, kun se oli se avaruusasema Mirri? Oi vitsi. Jan Mikael Jarren piti äänettää saksofonisoolisia Challengerista. Mutta eihän se siellä kyydissä. Miten se olisi voinut äänettää se, jos ei se ollut? Vai oliko se ollut Challengerin seuraava lento sitten? Kun mä tarkoitin helatorstai ja sitten toi loppiainen. Mä sanoin äsken helluntai. Joo.
Avaruusasema Mir. Sitten 28. helmikuuta, tämä ei ole mikään vitsiuutinen, tapahtui traagisia Ruotsissa. Pääministeri Olof Palme pamautettiin seuraavaan valtakuntaan. Sitä ei tänä päivänäkään selvitetty, että kuka sen tappoi. Tuntematon henkilö ampui Ruotsin pääministeri Olof Palmen hänen ollessaan kävelemässä teatterista kotiin vaimonsa kanssa. Jotenkin hämärästi mä muistan tämänkin uutisen. Ja meillä sattui olemaan kyllä tuolla Hervannassa silloin, kun videoita vaihdeltiin, niin sattui olemaan kyllä semmoinen videokasetti, jossa luki, että Olof Palme, en nyckel till mysteri. Niin siinä oli äänitetty jotain muuta kyllä. Se oli TV1000 yöohjelmistoa oli siinä kyllä, mutta se oli just semmoinen, tiedätkö vanhempia hämäävä tai kylkikuvaus siinä sitten, että Olof Palme, en nyckel till mysteri. Hei, Anneko, en mä käy jokaista kuukautta läpi. Mun uutiset päättyy Tšernobyliin. Eikä siihen enää kauaa kyllä. 3. maaliskuuta. Tiedättekö mitä silloin tapahtui? Metallica julkaisi Master of Puppets-levy. Kyllä, se on aika klassikko omalla sarallaan. Ei siitä pääse yhtään mihinkään. Sitten kuukausi myöhemmin, 3. huhtikuuta, IBM esitteli ensimmäisen kannettavan tietokoneen, PC Convertible. Olikohan se just toi sama, mikä oli tuossa mainoksessa, minkä mä aikaisemmin teille näytin? Se ei ollut kyllä ihan mikään pieni sekään, että sehän vaati ainakin niin kuin, siis semmoisen salkun. Niin kuin, sitten 5. huhtikuuta yhdysvaltalaissotilaiden keskuudessa suosittu Le Bell-disko räjäytettiin Länsi-Berliinissä. 3 kuoli ja 230 loukkaantui. Libyaa, urheita, sotureita pidetään syyllisinä. Kyllä, Libyan miehet, rauhan miehiä. Avain mysteeriin, mutta lukkua ei ole edelleenkään löytynyt. Kymmenes huhtikuuta Ronald Reagan nimitti televisioidessa puheessaan Libyan johtaja Muammar Gaddafia Lähi-idän hulluksi koiraksi. Ja sitten rätisee meinaan 15. huhtikuuta Yhdysvaltain pommikoneet iskivät brittiläiset tukikohdasta Libyaan ja pommittivat pääkaupunkia Tripolia ja Bengasin aluetta. Noin 100 henkilöä tapettiin. Yhdysvaltain presidentti julisti 2 tuntia myöhemmin iskun ollen itsepuolustusta. Pommikoiden oli kierrettävä Välimeren Atlantin Gibraltarin salmen kautta, koska Ranska ei sallinut ilmatilan käyttöönsä. Neuvostoliitto yllättäen tuomitsi tämän. Jep. Sitten 26. huhtikuuta viimeinen uutisrekisteröinti tässä lähetyksessä. Kyllä. 26. tämän minäkin muistan kyllä. 26. helmikuuta Tšernobylin lähellä Ukrainassa V.I. Lenin ydinvoimalan reaktorissa syttyi grafiittitulipalo, jonka aiheutti historian vakavimman ydinonnettomuuden. 30 ihmistä kuoli heti ja suuria määriä radioaktiivista pääsi ympäristöön. Kyllä on nähnyt Tšernobylin. Ja mua vähän vitutti se, että mä en muistanut kokonaan tätä juttua. Tuossa voinut tehdä jonkun spesiaalin tuosta Tšernobylistä, koska sehän oli tuossa kuukausi sitten vähän vajaa, niin siis 40 vuotta Tšernobylistä. Näin, silloin se tapahtui. Se oli tosi hyvä sarja ja tosi hyvä onnettomuus. Jo. Kyllä. Tähän päättyi meidän uutisia maailmalta -osasto. Ja palataan sitten seuraavissa uutisissa sitten lähetyksen puitteissa sitten palataan uutisia sarjaan sitten.
tai tapahtumiin. Ja sitten mulla on jäljellä enää 4 elokuvaa tähän lähetykseen sitten, ja kuka arvaa, että mitä ne voisi olla? Eikö suurin laskelma ole just Pirkanmaalla? No aina kun Rauli tulee kylään. Kyllä siellä varmaan on vaikka mitä ongelmia tullut Tšernobylin säteilystä kyllä. Ja Commando Lipyä, se oli kyllä hieno peli, 6 pala. Sitä voisi pelata vaikka juhannuksena. Commando Lipyä. Muistan, kun olin hiekkalaatikolla ja täti tuli huutamaan mulle ja äitille, nyt äkkiä sisälle, että laskeuma tulee tänne. Joo. No joo. Niin. Onhan se vähän semmoinen, tiedätkö, kun pelottava asia toi ydinsäteily, koska et sä voi maistaa eikä haistaa sitä. Siis ainoa miten sä tiedät sen, on vasta se, kun se alkaa vaikuttaa. Kyllä, mutta ei jäädä nyt sitä pohtimaan enää sen enempään Tšernobyliä, vaan mennään sitten eteenpäin tässä lähetyksessä sitten kyllä. No otetaan vielä P. Viinikano ja sanotaan, nykyinen maailmantilanne näyttää siltä, että kohtaa saadaan hyvää lähdemateriaalia tulevaisuuden menestyssarja. Vaikkapa Iran. En nyckel till mysteri. Puhutaan kylmästä sodasta seuraavaksi ja sitten päästään tähän Suomessa kiellettyyn elokuvan, eli Arctic Heat tai Born American, eli Rennie Harlinin ensimmäinen elokuva sitten. Ja nyt mä oon tosi ylpeänä esittelen teille mun Arctic Heat-kokoelman, eli mulla on tässä tää suomalainen DVD tietysti, jäätävä polte. Sitten mulla on australialainen videokasetti. Tämä on unrated-versio, toisin kuin tämä DVD, joka on siis leikattu 2 lyhyestä kohtauksesta, se kun poro saa kirveen päähän ja sitten kun yksi ryssä on siellä verisenä on auton konepellillä. Sitten mulla on vielä kreikkalainenkin kasetti siitä, joka on sama unrated leikkaamaton versio. Ja sitten mulla on tietysti suomalainen VHS, joka on leikattu 5 minuuttia tämä kyseinen jäätävä polte sitten jo. Että tämmönen jäätävä poltekokoelma, mutta mikä tässä nyt voi olla sillä lailla, että tämä on niin järkyttävä elokuva, että tämä piti kieltää 3 kertaa Suomessa. Että ensin ulkopoliittisin perustein, seuraavaksi raaistavin perustein ja sitten se sallittiin 5 minuutin leikkauksena. No. Alunperin tässä piti olla Chuck Norris pääosissa, mutta siihen päätyikin sitten Mike Norris, eli Chuck Norrisin poika päätyi sitten pääosan esittäjäksi. Eli 3 amerikkalaista poikaa tulee Suomeen matkalle USAsta ja sitten ne keksivät sitten eräänä päivänä sitten kun ne Lapissa matkalla, niin keksivät mennä Neuvostoliiton rajan yli siis Suomesta sinne ja sitten ne eksyy siellä ja sitten yhtäkkiä ne onkin sitten tässä kylässä, missä on tämmöinen raiskaaja pappi sitten, joka on raiskannut muijia siellä ja sitten se syyttää näitä amerikkalaisia siitä raiskauksesta ja siitäkö sitten meinaan soppa syntyy ja nämä miehet sitten lähtevät yhdessä sitten ensinnäkin räjäyttää sen kylä ja sitten ne jää kiinni ja sitten ne joutuu vankilaan ja sieltä sitten paetaan loppujen lopuksi. Kyllä. Kimi Räikkönen. Ei sentään ole Kimi Räikkönen. Se olisikin hyvä. Olisi Kimi Räikkönen siitä kunnon joo. Mutta joo, tää ei ole kauhean hyvä elokuva, näin niin kuin suoraan sanottuna, mutta tämä on hirveän mielenkiintoinen elokuva näin niin kuin tässä omassa kontekstissaan. Siis että se on tehty Suomessa aikana, kun todellakaan tämmöistä ei katsottu hyvällä, niin kuin tämmöistä neuvostovastaisuutta. Ja oliko se vielä niin, että Neuvostoliiton suurlähetystö oli lähettänyt jonkun kysymyksen, tai mikä tämä juttu on, satana? Teikäläiset tekee tämmöisiä amerikkalaisia propaganda-elokuita, mikä juttu tämä on, satana? Niin ottaen huomioon vielä se, että Rambo 2, mikä oli edellisen vuoden suurmenestyselokuva, mä väittäisin, että Rambo 2 on huomattavasti enemmän vielä neuvostovastaisempi kuin tämä jäätävä polte. Toki siinä ei ole Neuvostoliitossa, mutta
siinä kuitenkin tapetaan paljon enemmän venäläisiä kuin tässä elokuvassa yhteen. Ja lisäksi tämä niin kuin ehkä antaa kummallisen kuvan kyllä koko Neuvostoliitosta. Eli siellä on sellainen vankila, ja tämä vähän niin kuin yhdistelee myös niin kuin Keskiyön pikajunaa tässä kohtauksessa, missä ollaan vankilassa. Ja sitten ja hei, tiedätkö mikä? Mä katsoin tänne uudestaan, niin tiedätkö mikä mulle tulee mieleen, että tämä ajantaju on tässä tosi kummallinen. Se, että ne joutuu sinne vankilaan, se yksi niistä on haavoittunut ja siellä on rillit paskana. Sitten yhtäkkiä kuluu puoli vuotta. Sanotaan, että okei, mä oon puoli vuotta täällä. Se on ihan samassa kunnossa vielä sen kaveri. Ja ne samat veriset rillit on vielä sen päästä. Niin kauanko te nyt ootte ollut siellä? Kauan tässä on lusittu nyt sitten, että en taju. Lisäksi siinä samassa vankilassa on tämmönen, mikä The Admiral, jota muuten näyttelee mies nimeltä Talmus Rasulala. Mä tykkään tästä nimestä, tää on ihan sikahyvä nimi. Talmus Rasulala näyttelee tämmöistä mustaihoista CIA-miestä, joka on ollut vankina siellä neuvostoliittolaisella niin vankilassa. Ja se on kirjoittanut sen jonkun CIA-paljastuksia kirjo. Ja se sitten auttaa nää pojan sieltä sitten pakoon. Mike Nori lähtee Suomen puolelle pakoon. Tosielämässä varmasti Neuvosto-Suomen niin kuin viranomaiset ihan taatusti luovuttanut tämän karkurin sitten takaisin Neuvostoliittoon kyllä. Joo, kuten sanottu, ei kauhean hyvä filmi, mutta todella mielenkiintoinen elokuva kyllä. Kaikessa niin kuin kummallisuudessa. Ja se, että tämä on Suomessa kuvattu. Tämä on suomalaisia näyttelijöitä. Vesa Vierikko on tässä ja Pauli Virtanen, Jone Takamäki. Sari Havas on yksi niistä horatsuista siinä ja Mats Helgekin näyttelee tässä pappia. Joo, Mats Helge Olsson näyttelee tässä. Oi jumalauta. Ja hei, Mats Helgestä tuli muuten mieleen toinen Mats Helge-elokuva. The Ninja Mission. Siinäkin tapetaan tosi paljon ryssiä. Se on paljon enemmän neuvostovastaisempi elokuva kuin tämä konsanaan, niin jostain syystä sitä ei kielletty ulkopoliittisin perustein tosi raistavana. Mutta jotenkin niin kuin valtion elokuvatarkastamo otti niin kuin tämän elokuvan silmätikukseen, että tätä ei meinaan päästetä, ei millään päästetä sitten. Mutta kyllä se sitten pääsi. Ismo Kallio on kanssa tässä, joo, kyllä. Joo. Kyllä tämä on vanha elokuva. Tämä on 86 vuoden lähetys, niin tämä on vanha elokuva kyllä. Olisiko tullut elokuussa 86 videolle? Mä en oikein usko, koska tämä ei varmaan video ihan tullut vielä silloin, koska tämä pääsi lokakuussa vasta niin kuin elokuvateattereihin. Että mä luulen, että olisiko tämä ollut 87 alussa videolle sitten ja silloinkin tämä oli K18. Että se on varmaan vedetty sitten videolta heti pois sitten. Okei, en voi olla tästä varma, että voihan se olla, että se on tullut samana, siis ennen elokuvateatterin ensi-iltaa videolla, mutta kyllä se paskaisesti kävi nimittäin Renni Harlin ja Markus Selin tuottaja, niin ja hän oli vähän satsannut sen perään, että ne sai niin kuin kaikki tuotot Suomen myynnistä ja kaikki muut tuotot meni sitten rahoittajille. Mutta jumalan kautta siinä melkein vuosi meni, että tarkastamo salli tämän näyttämisen, niin vähän niin kuin se momentum meni ja sitähän se Selinenkin sanoi, että saatana, että silloin kyllä, niin kuin, kyllä meinaan otti ohraleipä niin sanotusti kyllä. Malta kenraali sanoi, että Jäätävä polto pitäisi kyllä nähdä. Kiinnostaa elementtänä ainakin. Taitaa olla ainoa Harlinin elokuva, miten on nähnyt. Joo. Niin kuin sanottu, tosi kiinnostava elokuva. Ja tämän oikeastaan, no en mä tiedä, kyllä mä pidän tämän DVDn kuriositeettina kyllä. Mä en niin kuin tajua, siis tässähän lukee leikkaamaton versio tästä. Ei se ole todellakaan leikkaamaton versio. Tämä on Jenkkien R-rated-versio. Born American lukee siinä alkuteksteissä. Jos siinä alkuteksteissä lukee Born American, se tarkoittaa sitä, että se on Jenkkien R-rated-versio. Näissä molemmissa lukee Arctic Heat, joka tarkoittaa taas sitä, että se on se niin kuin Jenkkien ulkopuolinen versio. Siinä on ehkä 2-3 sekuntia lisää, kun poro lyödään kirveellä päähän ja
Ja sitten se, kun venäläisen päästä valuu verta, kun se on nokkapellillä kuolleena tällä. Joo, ei, siis en mä nyt sano sitä, että taas niinku paska elokuva. Ei tää nyt sinänsä paska elokuva on, mutta niinku, siis ei kamala hyväkään elokuva. Ja siis ehkä se tekee niinku, ehkä tästä vähän niinku silleen... Mä väittäisin, että tämä on ensimmäinen Suomessa kuvattu toiminta-elokuva, siis ainakin tässä skaalassa. Että oliko se peräti Suomen kallein elokuva silloin, kun tämä tuli? Että Tuntematon sotilas tuli edellisenä vuonna, mutta olisiko tämä ollut ehkä jopa vieläkin kalliimpi, johtuen siitä, että se oli ulkomaista rahoitusta, se oli niin paljon siinä, ja ulkomaille suunnattu elokuva kyllä. Joo. Mutta ei sinä, mä annan siis kyllä mä annan kuitenkin solid 3 tähteä tolle, ja ilman muuta Fairlaneille, mutta niin kuin ilman muuta Renny Harlinin faneille tää on ihan pakko katsottavaa kyllä. Siitä ei pääse mihinkään. Ja myöskin kaikille, jotka yleensäkin niin kuin haluavat tietää suomalaisista toimintaelokuvista, niin tämä on pakko katsottavaa kyllä. Prime-videosta löytyy, mutta veikkaisin Raasei Spiritwood ja sitten Tutti Puntti, niin veikkaisin, että sielläkin on versio, jossa alkutekstissä lukee Born American, joka on siis se leikattu versio sitten. Veikkaisin. En voi tietää. Joo, ja siis Tabukissa niin mä oon ihan samaa mieltä, että joo, ei tää Rennyn paskin filmi ole. Ei todellakaan. Että kyllä Renny on paskempiakin elokuva. Tulee mieleen Skip Trace, se Jackie Chan ja Johnny Knoxville elokuva, niin oi saakeli. Mä katsoisin, ihan koska tahansa mä katson mieluummin Jäätävän poltteen kuin mieluummin ton Skip Trace. Ja monta muuta Renny Harlin elokuvaa. Täytyy muuten sanoa vielä se, että mä joskus killinä, mä niinku aina kuullut juttu, että jäätävä polte, Renny Harlin, niinku, mitä? Ja siis mä jotenkin aina sekoitin sen siihen niinku polten veressä. Mä en tiedä minkä takia. Siis se Richard Gere elokuva. Onko tää niinku Renny Harlin elokuva? Onko tää joku Pano-elokuva? Onko tää joku porno-elokuva? Jäätävä polte. Mutta tämän sanottua, niin mun täytyy sanoa, että Jäätävä polte on ihan älyttömän hyvä nimi. Se on todella kiehtova niin kuin elokuvan nimi. Mitä te olette mieltä? Mun mielestä on kyllä. Arctic Heat. Joo. Niin ja ihmissäkkikohtaus, se on kans mielenkiintoinen kyllä. Joo. Mutta joo, semmonen Arctic Heat ja kyllä siinä on mun Jäätävä polte-kokoelma sitten kokonaisuudessaan kyllä. Skip Trace on ihan karmea. Joo, kyllä. Koska Arctic Heat on Cinemark. Se olisi kyllä hauska näyttää, jos olisi niinku kopio saatavilla. Mä en tiedä, onko edes niinku elokuva-arkistolla, onko siellä niinku printtiä siitä. En tiedä. Joo, Driven on ihan sika. Mä mieluummin paljon enemmän katsoisin Jäätävän poltteen kuin Drivenin kyllä. Joo, siis. Joo, mutta se oli tosiaan Renny Harlin ja sensuuritragedia. Ja sitten Who wants to live forever? Who wants to live forever? Se on muuten katsojienkin top-listalla ykkösenä tällä hetkellä, mitä on äänestetty Superchatilla tai jäsenviestillä. Hicklanderi, Christopher Lampertti, tuleva Camembertti, entinen ekspertti, mutta nykyinen Lampertti. Ai että, saakeli Russell Mulcahy'n ohjaama elokuva tosiaan vuodelta 86. Ja voi saakeli, tämä onkin jännä vilmi kyllä, että tässä on semmoinen mies, joka on skotlantilainen mies ja
sitten se kuolee taistelussa, mutta ei kuolekaan, koska hän saa myöhemmin selvitä, olenkin kuolematon. Ja sitten semmoinen äijä kuin Ramirez tulee kouluttaa tätä McCloudia, eli Ramirezia näyttelee Sean Connery. Ja yhdessä sitten hän selittää siinä sitten, kun miekkailuja harjoittelee sen kanssa, että hän on kuolematon. Ja sitten tämä on jostain syystä tämä kuolemattomien turnaus on sitten käynnissä ja sitten lopulta turnaus päättyy luvatussa maassa, kaukaisessa maassa käytävään taisteluun, and there can be only one. Ja nämä Highlanderit sitten käy tätä taistelua miekkailmalla sillä lailla, että päät lähtee irti, ja kun pää lähtee irti, niin se on ainoa keino, miten tapetaan Highlander. Mitähän muuten, jos pommi putoo päähän, niin jos pää räjähtää, joku ampuu pumppuhaulikolla vaikka pään paskaksi, niin kai se nyt siinäkin kuolee sitten. Tai miten jos sä joudut auto-onnettomuuteen ja niin kun keho menee ihan paskaksi ja pää lentää irti, niin kai silloinkin kuolee sitten. No joo, ei tämmöisiä asioita tämä elokuva ei perää, mutta sen mä tiedän, että tämä on erittäin viihdyttävä elokuva. Voisi sanoa jopa tämmönen MTV-vaikutteinen tämmönen, voisiko sanoa rock-musikaali, niin kuin siis Queenihän teki musiikin ja tarinahan kertoo, se oli tässä dokumentissa, tää on muuten hieno tää 4K-julkaisu, niin dokumentissa sanovat, että Queen oli sovittu, että tehdään 1 biisi, mutta Queenin äijät, kun näki tää elokuvan, niin ei vitsi, me halutaan tehdä enemmän biisejä. Lopultahan ne teki 6 biisiä tässä, että It's a Kind of Magic ja Who Wants to Live Forever ja pari muutakin siellä sitten, mutta Highlander, klassikko elokuva ja muistan elävästi vielä, kun näin tämän silloin, tää tuli telkkarista joskus 90-luvun alkupäässä. Mä en muista, mä olisin sitä ennen nähnyt tämän tyylistä elokuvaa, mikä niin kuin menee niin kuin hyppii aikakaudelta toisille ja on välillä tämmöinen Terminator-henki. Joo, tässä tulee hirveästi mieleen Terminatorkin tästä, kyllä monista näistä kohtauksista kyllä joo. Että on välillä tätä kasariestetiikkaa ja sitten välillä on tämmöistä Barry Lyndon tyylistä estetiikkaa, ollaan keskiajalla tällä. Jotenkin älyttömän hyvä kokonaisuus ja älyttömän hyvin rullaava elokuva. Ja siis mä en voi mitenkään muuta niin kuin reitata tätä kuin täydet 5 tähteä kyllä niin kuin Michael Kamenin musiikki, Queenin lisäksi, niin se on ihan älyttömän hieno se teemabiisi, mikä tässä on se justiin se ai vitsi, ai. Ja tämähän oli leikattu mitä minuutin. Kaikki päänkatkaisut on leikattu tästä VHS:stä kyllä. Ja muistan silloin, se oli hienoa, kun tuli se Warner Brosin se myyntikasetti joskus 90-luvun alussa se, missä oli widescreen kuva peräti. Ja se oli leikkaamaton versio. Oltiin että yes torille, nyt on sensuuri piesty kyllä joo. Miten se jos upottais? Niin ja mitä jos Highlander lähettäisi vaikka avaruuteen? Sukkulalla? Johonkin Apolloon ja sitten ohjaisi sen sillä lailla, että se lentää jokin avaruuteen. Niin eihän ne voisi ikinä käydä sen taistelua loppuun, koska niin yksi niistä äijistä on Jumalan kautta ulkoavaruudessa jossain niin aurinkokunnan ja toisen aurinkokunnan välissä. Niin ne olisi varmaan, että okei, missä se yksi äijä on saakeli? Niin miksei se tule tänne taisteluun? Tässä on niin paljon kysymysmerkkejä kyllä. Mutta tämä on ainoa hyvä Highlander-elokuva. Sitten tulee 2 parin vuotta myöhemmin ja ehkä me puhutaan siitäkin sitten. Itse asiassa tekisi kyllä mieli tehdä joku tämmöinen paskasaavi kaikista Highlandereista kyllä. Että. Joo, onhan siinä vähän huonoja efektejä, nämä optiset efektit ehkä. Joo, mutta kaiken kaikkiaan niin kun praktikaalit on tosi hienoja tässä, miekkailukohtaus on tosi hienoja ja sitten erikoisefektinä täytyy sanoa itse Kurgan, eli tämä pahis, mitä näyttelee Clancy Brown, niin maalauta, siis mun mielestä Clancy Brown, mikä on todella loistava näyttelijä, se on monessa hyvässä filmissä, Starship Troopersissa ja kaikissa, niin kyllä jumalauta, Clancy Brown mun mielestä vetää tässä niin kuin elämänsä rooli. It's better to burn out than just fade away. I got something to say. It's better to burn out than just fade away. Jotenkin näin se huutaa siellä kirkossa. Kuumottava äijä kyllä. There can be only one. Ja only one, niin siis there can be only
mun täytyy mennä kuselle, mutta There Can Be Only One, ja siis se on niin kuin... Ei tää nyt mun mielestä maailman paras elokuva ole. Mikäs on se Will Ferrellin elokuva se, kun joku sanoi, että tiesitkö, onko sä nähnyt Highlander-elokuvaa, että se sai parhaan elokuvan Oscarin koskaan maailmassa. Ja sen jälkeen sitä ei enää jaettu sitä Oscaria. No joo, anyway, ei tää mun mielestä maailman paras elokuva, mutta kuitenkin siis äärettömän hyvä filmi, äärettömän viihdyttävä elokuva. Täyttä niin kuin kasarikultaa kyllä ja niin kuin, tää jaksaa aina katsoa kyllä. Ja Christopher Lambert, vaikka oli ranskalainen äijä, näyttelee skottilaista, niin en mä voi mitään paskaa sanoa siitä. Kyllä se toimii. Toimii oikein hyvin tässä pääosissa kyllä. Että. Joo, ja oisko siellä sanoa, että tykkää niistä kohdista, kun siirrytään menneestä. Joo, ne on nokkelasti tehtyjä ne transitiot kyllä. Ja ne on niinku hyvin rakennettu sekä käsikirjoituksellisesti että visuaalisesti. Se, että siis se tarina se avautuu pikkuhiljaa siinä. Ja myös ne takaumat on rakennettu sillä tavalla, että ne tukee sitä, mikä on se päätarina siellä, mikä tapahtuu nykyajassa. Mikä johtaa siihen viimeiseen taisteluun sitten. Joo, mä annan täydet 5 tähteä kyllä tälle Highlanderille kyllä. Ei sitä pääse mihinkään, että vuoden parhaimpia filmejä, siis 86 vuoden parhaimpia. Ja nyt on pakko mennä kusita, hirveä kusita. Oi. There can be only one peace. There can... Who wants to peace forever? Who wants to peace forever? Woo! I want to peace forever. I want to drink forever. Woo! Whoops, whoops, whoops. Noin. Excellent. Flawless victory. Who wants to peace forever? Who wants to peace forever? Ei, yes. Mulla oli yksi sooli täällä. Yes. Otetaan sooli. Yes. Highlander 2 on muuten kanssa tosi pahasti leikattu VHS. Ehkä vielä enemmänkin. Eikö se ollut joku 2,5 minuuttia leikattu? Ainakin se kohtaus, kun Sean Conneria ja sitten Lambertia ammutaan siellä autossa. Nehän ammutaan tosi kauan, ihan seulaksi siinä, niin ne oli leikattu kyllä. Janneas, I don't think so. Niin jos, tässä on monta kertaa Christopher Lambert. I don't think so. Se ei tarvitse sanoa kyllä I don't think so, mutta se sanoo monta kertaa. It's a kind of magic. Hei dude, mä oon näyttänyt kaikki mainoskatkot. Mulla oli 2 mainoskatkoa tässä, mä oon näyttänyt molemmat, mutta voidaan me vielä katsoa lopussa näitä mainoskatkoja. Mutta hei, ei, siis oli niin kova hätä, että nyt oli pakko juosta kyllä. Joo, täytyy sanoa, että vaikka tää nyt 4K on ylivertainen joka suhteessa, hyvät ekstrat ja aika hyvä kuvalautu. Lukuun ottamatta niin joitain kuvia siinä on ihan niin kuin VHS:ltä otettu. Mä en tajua minkä takia. Mutta se täytyy sanoa, että kyllä tämä Suomi-kansi, tämä kyllä pieksee. Se kyllä pieksee tämän 4K-kansi. Tämä on ihan sikahyvä kansi kyllä joo. Euron maksanut jostain kirppikseltä tästä. Nyt olohuonetta koristaa Skifi-trilogia, Videocop-julisteet sekä Videospace-lasinaloitukset. Ai niin joo, mä unohdin sanoa, mulla on myös Videospace-lasinaloituksia, jota saa sieltä toi kaivera.comista sitten jo. Ja
mä unohdin myös pistää Kuselle taas kyltinkin siitä sitten Näkösälle sitten. Sitäkin saa sieltä kaivera.comista. Joo, mä unohdin kokonaan, mutta näitä saa sieltä kaivera.comista. Ja Tutipuntti, 10 €. Mitenkä hän on saanut Sean Connerin tähän? Ja varsinkin kakkosen, kun se sanoi, että ei tule Sormusten herran, kun ei ymmärrä kästä. Se on helvetin hyvä kysymys. Ja siis mua niin harmittaa se, koska niin kun, mä oon vittu helvetin iso Sean Connery-fani. Ja tosiaan kiitoksia Tutipuntti, otetaan sille. Helvetin iso Sean Connery-fani. Niin minkä takia Sean Connery ei ole lähtenyt Lord of the Rings, ei sillä, etteikö toi nykyinen Gandalfi, sanonut Ian McKellen, oli Gandalfi siinä. Mutta varsinkin se olisi pitänyt lähteä Matrixiin, se olisi pitänyt olla se, sitähän kysyttiin siihen arkkitehdiksi. Mä en tiedä kuka se näyttelijä siinä on, mutta mieti jos se olisi Sean Connery. Malauta, James Bond on arkkitehti. Mutta kyllä. Jännä, että Salvadoria ei vielä laitettu. Eiköhän Diumies pistä siihen. Mutta ensin käy hakeen Kommando-kellarista. Pistä se, että Kommando-kellarista, niin Salvador tulee sinne kyllä lista. Anne K. Tilaa sieltä kaivera.comista. Video Space, lasin aluksen. Anne K. tarvii myös Kuselle taas kyltin WC:n oveen sitten. Kuselle taas. Näitä tekee virallinen Trash Video Space suomalaisyrittäjä sitten. Siellä Video Space-kanavan katsoja Jori Asikainen. Onko paikalla muuten Jori? Niin, se on muuten aina mysteeri myös Highlander-elokuvasta. Minkä takia skottilainen näyttelee egyptiläistä, kun taas sitten ranskalainen näyttelee skottilaista? Tämä on niinku... Siis... Tätä mä en ymmärrä. Mutta ei se mitään. Ei mulla mitään, siis okei, Christopher Lambert ei välttämättä ole maailman paras näyttelijä, mutta mulla ei oikeasti mitään pahaa sanottavaa Christopher Lambertin roolisuorituksesta tässä elokuvassa. Mä en vois kuvitella ketään muuta näyttelemässä Highlanderia kuin Christopher Lambert. Siis tää on vaan niinku jäänyt mulle niinku, se on definitiivinen Highlanderi kyllä. Ja hei, Tutipuntti, otetaan tätä fishshottia nyt. Mä odotan, että mä pääsisin juomaan tämän loppuun nyt sitten, kun Tutipuntti heitti tuon. Tulisiko meille toinen leffaralli vielä? Mutta se on ihan taattua, että pari filmiä vielä ja sitten otetaan 86 Visa. Ekstra vaikea, taatusti kukaan ei selvitä sitä. Aika muuten hyvin katsoja vielä. 264, vaikka nyt on 3 tuntia. Yleensä 10 aikaa alkaa laskea, mutta hieno juttu, että siellä vieläkin jaksaa ihmiset olla paikalla. Joo, nyt alkaa energiavirta ja nyt mennään viimeisiin hittielokuviin ja arvakkaas mikä on siellä meikäläisen toisena sitten. Hei! Miksei mulla ei ole listalla ollenkaan sitä toista. Okei, mulla on vielä 3 elokuvaa. Siis, voi herranjumala. Okei, nyt otetaan se 3. elokuva. Mä en tajua, miksi mä lisännyt tuohon listalle. Voi vitsi, mä oon tyhmä. Okei. Top Gun. Miten mulla mulla ei tässä topic-listalla ollenkaan? Mä oon vaan unohtanut sitä. No. Mutta ei mitään. Top Gun. Kyllä, 86 vuoden elokuva. Jerry Bruckheimer ja Don Simpson tuotantoa. Tom Cruisen, voisi sanoa ehkä niin kuin läpimurtoelokuva. Joskin Tom Cruise oli jo todella nouseva tähti, mutta tämä elokuva, varmastikaan kukaan ei ole sitä mieltä, etteikö tämä olisi rikkonut Tom Cruisen rajat kaikki ja päästänyt sen A-listan näyttelijöihin kyllä. Joo.
Danger Zone. Ja tosiaan, tämä on niin kuin maailman yksinkertaisin elokuva sinänsä juonelta, että siis mies ja hänen kaverinsa sitten ovat Intian valtamerellä tekemässä jotain hävittäjälentoja. Sitten ne tekee uhkarohkeen lennon ja lopulta sitten tämä kapteeni kyllästyy näihin mulkkuperseisiin ja sitten passittaa ne tänne Myanmarissa tapahtuvaan, siis se on Amerikassa, se oli joku Myanmar paikka kuitenkin, tämä ei ole Arabiassa. Amerikassa tapahtuvaan Top Gun lentokoulutuksen ja sitten hän alkaa ahkera koulutus ja siellä tosiaan Val Kilmer on Iceman. Ja yhdessä sitten kilpailevat keskenään, kuka on kovin Top Gunin lentäjä. Ja sittenhän siellä tulee erilaisia mutkia matkaan, muun muassa tämä Kelly McGillisin näyttelemä daami, joka sitten on tämän Rand Corporationin tämmöinen neuvonantaja, niin rakastuu palavasti Tomppaa ja sitten alkaa nussimaan siellä ja sitten vähän menee pieleen sitten yksi lento ja tämä Tom Cruisen kaveri kuolee, jota näyttelee toi Anthony Perisen reikä. Mulla on kato se muistilista tässä, nyt kun mulla on se nimi, mulla ei ole. Mä en lisännyt sitä tällä listalla. Niin. No, joo. Goose kuolee ja sittenhän myös sitten Tom Cruise saa paskahalvauksia ja lähtee vittuun sieltä, mutta ei se mitään. Onneksi hän tulee toisiin aatoksiin ja sitten pääsee sotaankin siellä. No. Kyllä, siis okei, Top Gun, siis tää on semmoinen elokuva, mikä mä en ihan kauheasti arvostanut silloin vähän pienempänä, silloin kun tää on nähnyt tän aika nuorena kyllä, silloin tuli joskus telkkarista, mä sanoin, että okei, tämmönen lentoilu, tää on ihan hyvin. Mutta siis tää on aina, joka kerta kun mä katselen tän uudestaan, niin tää on aina parempi ja siis tää on ehkä se elokuva, joka niin kuin kaikki muistaa 80-luvulta. Useimmat ihmiset varmaan, kun kysytään nimeä yksi 80-luvun elokuva, varmaan useimmilla ihmisillä tämä tulee ekana mieleen sitten kyllä. Tämä on niitä elokuvia, missä kaikki menee niin kuin täydellisesti. Ihan kaikki. Tony Scotti, hänen toinen elokuvansa. Edellinen elokuva Hungary oli hirveä floppi, mutta tämä räjäytti pankin. Tony Scottin visuaalinen tyyli, tämmönen tosi aggressiivinen, päällekkäyvä kuvakerronta, musiikkivideomainen lähestymistapa, vähän sama kuin Highlanderissa, mutta eri tavalla. Mutta niinku, tällainen niinku mainos- ja musiikkivideotyylinen leikkaus. Tom Cruise on juuri sopiva henkilö tähän näyttelemään tätä Maverickia tähän. Val Kilmer, ihan loistava tässä. Siinä on heti sähköä, kun Val Kilmer ja Tom Cruise tapaa. Lentopallokohtaus, jumalauta, se on niin paljon, tässä on niin paljon homoenergiaa kuin vaan voi missä elokuvassa ikinä olla kyllä. Ihan saatana hyvä soundtrack, Giorgio Moroderin tekemät biisit, toi Danger Zone ja sitten toi Berlinin esittämä Take My Breath Away, maalauta. Tää ei ole mikään niin kuin sanottu, mikään niin kuin, kauhean hieno tarina tai monimutkainen tarina, mutta Jumalan kautta tämä toteutus on. Tämä on just semmoinen niin ultimaalinen 80-luvun toteutus kuin voi olla. Ja tärkeä kylmän sodan instrumentti, nimittäin propagandan niskalenkki kyllä neuvostorealismista nimittäin. Paitsi, että tässä näytetään myös amerikkalainen vastustamaton sotakoneisto, isolla rahalla ostetut huipputekniset hävittäjät. Sen lisäksi tässä näytetään myös amerikkalaiset sankarit, jotka jyräävät sekä viholliset ilmasta ja naiset maasta. Vaikea kyllä sitä vastaan on taistella, koska siis kaikki tiesi, että Neuvostoliitossa myös katsotaan tämmöisiä elokuvia. Siis vaikea kyllä kuvitella mikään neuvostoelokuva olisi kilpailut tämmöisen viihdepommin kanssa. Ei jumala, näillä äijillä on kaikki tekniikka ja kaikki naiset ja mitä helvetti, ne on ihan vitusti rahaa. Niin, ja mitä mulla on, satana purkillinen papusoppaa saatana ja baabuskasia ulisemassa saakeli jossain tuvan nurkassa. Niin. Siis amerikkalaisen sotakoneiston ja voisiko sanoa niinkin, että fasismin riemuvoitto kyllä.
Ai. Siis viihdearvot on ihan täyskymppi. En pysty sitä kiistämään. Joka kerta kun mä katselen tää, niin tää on aina yhtä viihdettä. Täytyy kyllä sanoa, että valittelin vähän siellä Discordinkin puolessa, niin tää saakeli 4K ei meinannut millään toimia. Että mun piti 10 kertaa varmaan ottaa luukku auki, pistää uudestaan kiinni, luukku auki kiinni. Sitten se suosto pyörii ja sitten se toimii ihan hyvin, mutta en mä tiedä mikä diskrotti tähän on iskenyt kyllä. Joo. 10/10. En mä tälle mitään muuta voi antaa. 10/10 kyllä, että Kasarin kyllä yksi kunkkuja kyllä. Mighty Wings oli hieno biisi. Danger Zone, Take My Breath Away, you name it. Tässä on ne kaikki kyllä. Joo, siis Trash-videon hävittäjälentoilu, huippupyssyt. Apassi lähtee. Satana, mä aloin mennä tappaa ryssiä. Vittu, mä liityn tähän hävittäjäohjelmaan, saatana. Mennään sitten ja sitten mennään vähän lentopallo. Huomasitte muuten siitä, tuli muuten tästä mieleen, että siinä kun toi Tom Cruise pelaa lentopalloa, niin siis se ei käy edes suihkussa. Se pistää takin päälle suoraan ja sitten lähtee treffeille. No okei, se sanoo siellä treffeillä kyllä, että hei, saanko mä käydä suihkussa, mutta Tom Cruise, tää niinku Maverick on tosi lapsellinen äijä tässä. Ja kai se lopussa vähän kasvaa kyllä, mutta niinku, tavallaan sekin lisää vähän tätä charmia kyllä tähän. Thunderbolt heittää 5 euroa, 9,5 viikkoa, ihan vaan Kim Basiningin takia. 5 euroa, kiitos todella paljon Thunderbolt. Ja hei, mun täytyy toi kattoo, se ei ole tässä jaksossa vielä mukana. Mutta aivan taatusti minä katson tämän elokuvan kyllä, koska se on mulla VHS ja se on mulla do-listalla kyllä. 9,5 viikkoa ja nyt otetaan tästä no, ensinnäkin paukut loppuun. Take my breath away, take my breath away. Danger Zone. Oi, mikä vilmi. Ja siis sehän oli se, mä kattelin, täytyy sanoa, että tässä on ehkä parhaita ekstroja, mitä mä oon ikinä nähnyt kyllä. Nimenomaan tää on vanhat DVD-ekstrainen vissiin on, mutta siis se lähes 3-tuntinen dokumentti tupla, Danger Zone Making of Top Gun. Siinä on about kaikkien haastattelut, ketä oli tekemässä sitä. Ja siis se, että niinku, ei ollut mikään helppo projekti edes lähteä tekemään. Että niinku, nykyään niinku näin retrospektiivinä kun miettii, niin Top Gun, totta kai se on niinku ihan varma nakki näin, mutta siis ne joutuu oikeasti tekemään tosi paljon niinku duunia, että tämä filmi ylipäänsä tehtiin. Ja kaikki nämä erikoistehosteet, niin täytyy kyllä sanoa, että siis tässä ei ole mitään CG:tä tietenkään käytetty, koska ei pystytty tekemään, mutta tässä ei taida edes olla mitään green screenia eikä mitään visuaalisia efektejä, että kaikki on tehty joko oikeasti kuvattuna tai pienoismalleina kyllä. Se on jotenkin niin kuin hämmästyttävä suoritus kyllä, täytyy sanoa. Joo, Top Gun peli oli Nintendolla. No, ei nyt mennä tässä lähetyksessä siihen. Voisi itse olla hauska, mä varmaan jo lupasin viime vuonna, mutta olisi ihan hauska sellainen 86 vuoden elokuva lisenssipelit lähetyksi sitten, että Cobra, Top Gun on ja sitten varmasti jotain muitakin kyllä. Ihanaa laulua kyllä, kiitos vaan. Highway to the danger zone. It's the DT highway to the crazy zone. Joo, hei, okei. Vielä ennen kuin mennään, niin Diumies, sä saat hyvän pointin. Mä unohdin kokonaan mainita tämän, että siis toi Harold Faltermeyerin tää score, se on ihan älyttömän hyvä.
Siis mulla menee aina kylmät väreet. Okei, mä sanon toinen. Toinen kylmät väreet alkuteksti on Total Recall. Kun ne alkaa tulee ne tekstit tällä. Siinä menee kylmän väreet. Mutta toinen on kyllä Top Gunin se. Kun näytetään se. Se on vielä hienosti tehty se ääniefekti. Varsinkin tuossa kun kattelin, niin toi Dolby Atmos äänellä, niin se kaikuu sillä niin kuin ympäri. Ja sit se muuttuu. Ai, siinä on kyllä sellainen. Top Gun Anthem oli kaveri häissä. Aika hyvä maku kaverilla kyllä. Uno on numero 1. Joo, ja sitten se ääni vielä siinä, mä vielä selitän tästä alkubiisissä, se kellon ääni, mikä siinä on, se on ihan älyttömän hyvä. Joo. Mutta nyt sitten hei, oikeasti, siis Top Gunin, jos et ole nähnyt, niin olet varmasti asunut tynnyrissä. Ja suosittelen raskaasti, että katsot Top Gun ja Highlander myös. Mutta nyt sitten meillä on enää 2 elokuvaa. Sehän muuten hyllyssäkin ne näkyy. Niin joo, otetaan sieltä sitten se toiseksi viime. The Hitcher, hitsaaja. Mies hitsaa ihmisiä kuoliaaksi valtatiellä. Ei vaiska. Ei todellakaan. Siis Rutger Hauer. Onkohan muuten te? Minkä takia semmoista slasher-elokuvaa, että hitsaaja? Hitsaa äijä naamaa. No joo, mä hyvinkin ymmärrän, että siis hitsipilli ei toimi niin. Et sä voi ketään hitsata naamaa, mutta niin kuin ajatustasolla. Sorvaaja. Pitäis Abassi näytellä sorvaa. No joo, anyway. The Hitcher, liftari, eli Rutger Hauer näyttelee John Ryder-nimistä miestä, joka liftaa pimeällä tiellä. Ja sitten sen ottaa semmoinen Jim Halsey-niminen mies, ottaa hänet kyytiinsä. Ja tämä elokuva paljastaa karvansa hyvinkin nopeasti. Nimittäin John Ryder ei ole tavallinen mies. Hän on jonkin sortin demoninen murhamies. Ja se sanoo, että vittu mä tapan sut satana persereikä. Ja Jim Halsey sanotaan, haista sä vittu. Ja heittää sen autosta ulos. Ja siitä alkaa semmonen aavikon läpi menevä kissa- ja hiirileikki, joka on aivan älyttömän kuumottava. Siis mä en voi edes selittää sitä teidän ymmärtävän, jos ei joku on nähnyt sieltä tätä elokuvaa, kuinka jännittävä ja kuinka hyvin rakennettu jännäri elokuva tämä on. Vähän kuten Steven Spielbergin toi elokuva, toi Duel. Niin tää on vähän niinku se, mutta 80-luvulle sijoitettuna ja niinku ei autoilla, vaan niinku 2 tämmöistä vähän niinku, voisiko sanoa, hai, joka saalistaa uhriaan siellä niinku, tiedätkö, aavikolla. Se menee kahvilaan, se irtosormi on siellä hampurilaisella tai siellä ja ranskalaisien seassa ja sit poliisiasemalla jumalauta, koira syö äijän pään irti. No melkein. Jumalauta, hotellissa muija saakeli, kiinnitetään rekka, kädet lähtee irti, jumalauta. Tää on kyllä niin hyvä. Ja niin intensiiviset roolikuvaa voi ikinä olla. Rutger Hauer, jumalauta. Siis mä en edes tiedä, vittu. Tää jätkä näytteli Blade Runnerissa 2 vuotta aikaisemmin ja saakeli, ja nyt se on hitsai. Siis miten voi olla tämmönen mies niin kuin, okei, edellisenä vuonna se näytteli itse asiassa Jennifer Jason Leighin kanssa, joka myös näyttelee hitsaajassa, niin näytteli tuossa Flesh and Bloodissa 2 nää, mutta mä en kyllä tiedä, onko tää mitenkään liitännäinen siihen, mutta kuitenkin niin siis Rutger Hauer elämänsä vedossa, siis jumalan kautta mikään rooli. Mutta nyt katsottuin ja tämän uudestaan tätä lähetystä varten tältä hienolta 4K megasaatanalta, niin
täytyy kyllä sanoa myös, että C. Thomas Howellkin, niin siis se on vähintään yhtä hyvä roolisuoritus kuin Rutkulta meinaa. Jumalauta, tää jätkä, nuori sälli, niin se pystyy vetämään niinku kampoihin Rutku. Itse Rutkulle niinku, ei kukaan oikein pysty. Niinku, oi jumalan kautta. Mä en edes tiedä, mistä mä lähtisin tämän Hitcherin. Niinku, siis, tää on niin loistava. Robert Harmon on ohjannut sen ja se musiikki, Mark Ishamin musiikki. Se vähän niin kuin Tangerine Dreamin musiikki ja jotenkin hirveän, tulee mieleen Near Dark tästä. Monellakin taas. Eikö tää muuten ollut Eric Redin käsikirjoittama? Eli sama, joka on käsikirjoittanut ton Near Darkinkin kanssa. Siis tää on jotenkin älyttömän eteerinen musiikki ja siis semmonen niin kuin ajatuksia. Tää on ajatuksia herättävä ja mä niin on iloinen siitä, että kun tää elokuva loppuu, niin ei ole tullut niin kuin oikeaa jatko-osaa. Me emme puhu jatko-osasta, mutta ei tullut mitään sellaista jatko-osaa, missä olisi ollut Rutku tai C. Thomas Howell. Että tää on niin hyvä, että tää jää täysin mysteeriksi. Mistä tässä edes on kyse? Se ruokkii mielikuvitusta. Että mitä nää, oliko tää tää C. Thomas Howell, oliko se jotenkin myös mukana? Tai siis joku tämmönen telepaattinen yhteys, voiko se olla näin? Ja mä en jos siellä on ihmisiä, jotka ei ole nähnyt tätä koskaan, niin mä en halua kauhean paljon paljastaa tätä, mitä tässä tapahtuu, että isoin mahdollinen suositus. Mä veikkaan, että useimmat ihmiset on varmaan katsonut Top Gunin, mutta isoin mahdollinen suositus, jos et ole nähnyt Hitcheria, niin vittu, jumalauta, siis jos ei tälle 5 tähteä anna, niin en mä tiedä sit mille antaisi siis top notch elokuvaa kyllä, että ei muuta kyllä. Huhhuh. Joo. Hitcher. Jennifer Jason Leigh. Maalauta, sekin on kova roolisuoritus. Just semmonen Jennifer Jason Leigh. Ai, ihana, mutta kohtalokas. Ai. Ja siis se loppukohtaus se oli se Billy Greenbush, sama äijä mitä on Crittersissä se iskä, niin se sitten ottaa yhteen ton kanssa, ton C. Thomas Howellin kanssa. Ja sitten Rutku en mä lähde spoilaan yhtään kyllä, että siis. Mutta kyllä varmaan uskoisin, että useimmat ihmiset varmasti on katsonut tämän Hitcher-elokuvan kyllä, ainakin kerran elämässä. Lähetäpä tänne, niin katon, sanoo Anneko, hei, mä voin lähettää tämän DVDn arpajaispalkintona kyllä. Ja Anneko, jos voitat tämän, niin tietovisasta tai sitten leffarallista. Otetaan vielä yksi leffaralli sitten tossa, niin kuin kohta varmaan tulee 200 menee rikki, niin otetaan leffaralli. Niin sieltä löytyy Liftari DVD. Tää on muuten tyhmä kansi. Mä en tykkää kyllä yhtään tästä kannesta kyllä. Tää on se oikea kansi. No okei, ei tää huono tää 4K kanssa. Ei tää todellakaan huono, mutta kyllä se mun mielestä tää on oikea kansi. Siis yksi parhaiten kuvattuja amerikkalaisia elokuvia kyllä. Mä en ole ikinä nähnyt Hitcherin remakea. Mä oon muistaakseni kattonut sen Hitcherin se kakkosen. Tai no, siis se missä oli Sean Bean. Sen mä oon nähnyt ja vittu. Ei saakeli, se oli kyllä persettä. Robert Harmonin T ja vähän vähempi Highwayman on molemmin. Oliks muuten se Highwayman? Se taisi olla muuten lyhyt elokuva ekstran tuossa 4K. Oli muuten hyvä. Se oli tosi hyvä. Joo. Ja siis Hitcheri tuli elokuvateattereihin Suomessakin. Ja se olisi ollut niin kova juttu nähdä se. Ja elokuvamaailma, hei, ihmeessä, katso The Hitcher. Jos voitat palkinnoksi arvonnassa, niin lähetään sinulle Liftari DVD:n kyllä, niin
Näet vilmin saakeli. Oikein vilmi. Joo. 5/5. Ei sitä, ei hyvää päivää. Ei hyvää päivää. Sitten Feel the Heat. Feel the Heat. Illan viimeinen elokuva ja elokuva, jonka katselin niin sanotusti puhki tuossa viime kesän loppupuolella, kun tuli tämä Arrow Videon 4K Ultra HD. Niin mä kattelin tämän 4K, missä on ihan sikahyvä kuva, totta kai Arrowin tyyli. Ja sitten mä kattelin vielä se TV-versio, mikä on siis se pitkä versio. Eli vaikka se on leikattu väkivallan osalta, niin siihen oli lisätty kohtauksia, mitä ei ole ennen nähty virallisissa versioissa. Ei mitenkään tärkeitä kohtauksia, mutta kuitenkin katsoinpa senkin vielä. Mutta Cobra varmaankaan ei ehkä kaipaa sen kummempia esittelyitä. Siis, okei. Aloitetaan nyt ensin sillä lailla, että aletaan puhun soundtrackista. Siis soundtrack, eli toi Feel the Heat ja sitten toi Sylvester Levine score, kyllä. Ja sitten se robottibiisi, toi Angel in the City. Niin, siinä on. Ja musiikkimontaasi, ja Stallone oli just tehnyt Rocky 4 elokuva ja musiikkimontaasit olivat 80-luvun juttuja. Stallone otti ne tähän George Pan Kosmatuksen ohjaamaan toimintaelokuvaan. Ja mistä tämä Cobra sitten kertoo? No se kertoo siitä, että on tämmönen The Way of the New World -porukka, joka tappaa ihmisiä talossa ja puutarhassa sitten ja supermarketissa. Ja kukaan muu ei oikein ole kiinnostunut tästä asiasta paitsi eräs mies, Zombie Squadin Marion Cobretti, jota näyttelee Sylvester Stallone. Ja sitten kun haaviin tulee sitten kaunis nainen, en muista nimeä, mutta jota näyttelee toi Brigitte Nielsen, niin sitten Sylvester Stallone ottaa daamin kainaloon ja lähtee sitten suojapaikkaan maaseudulle, mutta valitettavasti tämä Brian Thompsonin johtama New World Order seuraa heitä sitten syvälle erämaahan ja siellä alkaa lopullinen välienselvittely ja siinä ammutaan varmasti 80 ihmistä kyllä ainakin. Ei siitä mihinkään pääse. Kyllä Stallone Cobra on toimintaelokuvan valio ja klassikko ja ehdottomasti hieno soundtrack. Ja myöskin niin kun, se kiinnostava tuotantohistoria. Tämähän on ihan niin kuin bare bones versio, tämä teatteriversio. Että ne joutui typistämään sitä vaikka kuinka kauan, että ne sai lyhyemmän niin kuin teatterislotin. Se oli niin kuin 85 minuuttia se pituus, että ne pystyi saamaan yhden näytöksen lisää ja epätoivoisesti yritti taistella sitten Top Gunia vastaan. Mutta tämähän, siis Top Gun oli kiistatta vuoden 85 vuoden suosituin elokuva, mutta kyllä muistaakseni tämä taisi olla kolmanneksi suosituin, että ei tämä kauheasti jäänyt Top Gunin 4. suosituin. Eli yhteinen gross Cobralla oli $111 miljoonaa, 160 miljoonaa dollaria, mutta okei, Top Gunilla oli $360 miljoonaa. Eli Top Gun tienasi $200 miljoonaa enemmän kuin Cobra. Mutta ei toi nyt mun mielestä 4. sijoitus ole yhtään huono sijoitus kyllä niin kuin box officessa. Joo. Tosiaan, jos et ole ikinä nähnyt Cobraa, niin tämä on sinun valintasi tämä Arrow-videon julkaisu, jos osaat puhua englantia, siinä ei suomenkielistä tekstiä. Ja sitten tässä nyt on tämä VHS-kaksikko, tämä on tämä K18-versio, mitä on leikattu se, 56 sekuntia vai mitä. Mutta sitten, mä mainitsin siitä sillä videolla, mikä mä tein silloin viime kesänä, siis tämä K16-video. Tämä on huomattavasti enemmän leikattu kuin ilmoitettu, mikä 5 minuuttia. Siis tämä on enemmän kuin 15 minuuttia leikattu. Ja mä tiedän sen siitä, kun mä vertasin näiden kahden pituutta. Tämä on 10 minuuttia, 15 minuuttia pidempi tämä K18 versio. Jotain semmoista kuin tämä.
Tästä puuttuu kokonaisia kohtauksia. Tästä ei tajua yhtään mitään tästä versiosta, tätä K16-versiosta. En tajua, että mikä... Se on varmasti... Mä veikkaan, että toi masteri on tullut tähän 16-versioon. Se on tullut sieltä Ruotsista. Mä en muuten ymmärrä, miksi se olisi noin paljon leikattu. Se on ihan vitu. Se on niinku... Ihan mummujen leikkaama kyllä. En ole kyllä koskaan nähnyt Cobraa, sanoo Juso, mutta se todellakin kannattaa katsoa. Minusta Cobra on vähän tyhmä. No eikä oo, se on Cobra on vitu, siis Cobra on ihan vitun kova. Elokuva on me, no eikä oo. Siis okei, no mä en muista mitä mä pistin tuohon arvosanat, mutta kyllä mä veikkaan, että aivan 4 tähteä. Ei, kyllä se on 5/5. Kyllä me otetaan kuule 5/5. Se on muuten Cobran kotelo on vähän ruotoisessa kunnossa. Se on hyvin bongattu muuten Niko sieltä. Pitää varmaan vaihtaa. Tää on kyllä Warner Bros. Kotelo, mutta tää taitaa olla kyllä ihan alkuperäinen kotelo kyllä, mutta täytyy kyllä varmastikin vaihtaa. Joo. Mutta joo, ei. Ja hei, tämä kuva, tää on aivan legendaarinen tää kuva. Aivan legendaarinen. Joo, Cobra ja Kuusnepan peli, se on legenda myös sinänsä. Tää muuten oli tuolla Cinemadromessa. Isolta kankalta oli hieno nähdä Cobra kyllä. Se teki vaikutuksen kyllä. Joo. Tuleeko olla mitään? Siis se on vaan harmi toi, että tosta kaivattaisi kyllä semmonen definitiivinen leikkaus tuosta Cobrasta, että kumpa Sylvester Stallone nyt innostuisi tekemään samalla lailla kuin Rockissa, että menee sinne alkuperäisen negatiiville ja kaivaa siitä ne puuttuneet kohtaukset, koska sitä lyhennettiin tosi paljon ja myös väkivallan osalta sitten. Niin kuin. Ja kyllä täytyy sanoa, että siis toi teatteriversio, mikä siis toi Arrovikin 4K, niin se tuntuu leikatuksi varsinkin siinä kohtauksessa, kun toi Night Slasher menee lopussa sinne uuniin, niin se tuntuu, että se on niinku ristikuvilla vähän niinku pehmennetty se, että ne on oikeasti pistänyt niinku nuken sinne niinku uuniin tällä, ja se on varmaan tosi brutaalin näköinen, kuten The Exterminator-elokuvassa, mutta sitten ne on joutunut varmaan sitä vähän niinku pehmentää sitten. Ihan paskaa tuommoinen. Mutta niinku, toivottavasti sitä tulisi sitten joku kunnon versio sitten. Mutta toistaiseksi toi on paras. Arrovi toistaiseksi paras, mitä Hei, Niko sanoo, että onko vielä viskiä? Ja hei, kiva, että tulit tänne. Kyllä on vielä viskiä. Mun on vaikea tietää paljon täällä on. Tää on aika raskas tää pullo, mutta kyllä siellä vielä löytyy. Pistetään kunnon ja kyllä Heartbreak Ridge. Ai vitsi, seuraavassa jaksossa puhutaan Heartbreak Ridgeistä sitten. Ai vittu, Clint Eastwood. Mikäs se oli se Clint Eastwood? I think the war has just been declared. Se vetää sitä yhtä äijää siellä turpaan, se kaljupäinen kusipää, niin se vetää sitä turpaan siellä putkassa. Here son, hold my cigar. I think the war has just been declared. Tsh. Niin vetää se pään sitä kaltereesta läpi. Mun täytyy sanoa, että mun yksi suosikki Clint Eastwoodin elokuvista on kyllä Heartbreak Ridge. Mä en tiedä, siinä on jotain, siis se on semmonen niinku, tiiäksä, voisiko sanoa Rilluma Ray-elokuva, mutta aika rumaa kielenkäyttöä, se on kauttaaltaan täynnä kyllä. Niin, Saman Tre sanoo, että löytyy iso Cobran suosikin juliste seinältä ja se on pöllitty kaverin naapurikellosta. Iso juliste, 120 kortea ja varmaan 80 leveä. Kiss-yhtiöt toisella puolella. Oi. Joo.
Ja Nobody siellä kyselikin, että oliko tämä alun perin piti olla paljon pidempi muutenkin kuin sensuuritakin. Kyllä piti. Siis se oli alkuperäinen leikkaus oli 2-tuntinen ja siitä on leikattu paljon sitä niin kuin, tiedätkö, muiden hahmojen juttuja. Kyllä. Ja siis mä oon ihan samaa mieltä. Mun mielestä Cobran just hienointa Cobrassa on se on niin bare bones sen tarinan kerrolta. Mähän varmaan siinä videossakin sanoin, mikä mä tein viimeksi viime vuonna. Niin, siis se on jotenkin niin riisuttu kaikesta niin kuin hahmokehi. Se on niin pintapuolinen elokuva kuin vaan voi olla. Mutta jotenkin se, niin kuin, se sopii koko niin kuin, siis tähän estetiikkaan ja kaikkeen niin kuin tämmöiseen, voisiko sanoa 80-luvun hedonismiin ja tämmöiseen niin kuin, tyylittelyyn, musiikkivideomaiseen tyylittelyyn, niin kuin se, että meillä ei ole niin kuin 2 tunnin filmiä, että ei selitetä, että minkä takia se yksi poliisimuija on se petturi ja tällä. Ei mitään semmoista. Pidetään se niin tiedätkö, pelkät luut talla. Jep. Kyllä, hei. Tässä olisi mun ohjelmisto niin kuin elokuvien osalta tällä kertaa nyt sitten. Toivottavasti nautitte tästä. Otetaan vielä visa. Me otetaan tietovisa, erittäin ekstra vaikea tietovisa. Ja sitten otetaan vielä supersäkkijäsenten leffaralli sitten. Otetaan tähän vielä loppuun. Mutta nyt saa antaa palautetta ja kyselyitä ja kaikkea niin kuin tähän vielä hetken aikaa. Mä oon tosi tyytyväinen, siellä on tosi paljon ollut porukkaa nytten, 263, ottaen huomioon on helle ja nytten se voisiko sanoa, että kesän ensimmäinen päivä, ensimmäinen lauantai ainakin, niin hienosti olette jaksanut ja tää rohkaisee mua kyllä niin kuin jatkamaan. Painakaa sitä tykkää ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä tykännyt, siellä on 117 tykkäystä, niin kai siellä nyt pitäisi enemmän olla tykkäystä, jos siellä on 253 ihmistä vielä katsomassa. Seuraavassa jaksossa todellakin puhutaan eräästä Japen ja Raulin suosikkielokuvasta ja sieltä oli monta hyvää muutakin, Wrightia, Manhunter, Aliens, From Beyond, Kärpänen, Uno muuttaa maalle. No en mä tiedä, kyllä Kosmatoisilla on huonompiakin filmejä kyllä. Mikko Heinen kiittelee, odottaa innolla seuraava jakso. Paljonko pidät kirjallisuuden lajista mistä vai? Mitä? Kyllä mä tykkään kirjallisuuden lajeista. Joo, Rene Santoni on Cobrassa näyttelee myös. Joo. Kärpänen on Kärpänen. No niin. Nyt sitten, ootteko te valmiina 86 vuoden leffat visaan? Oi jumalauta, tää on niinku... Nyt mä oon vähän niinku terottanut tätä visaa, että siinä on pidempi se downtime siinä välissä. Saattaa olla, että mä joudun vieläkin muokkaan sitä, mutta se on vaikea tietää ilman tosi tilannetta siinä sitten. Niin katsotaan nyt sitten 86 vuoden 8 kysymystä ja se, joka vastaa eniten oikein, on voittaja. Jos siellä on useampi eniten oikein tai saman verran voittajia vastauksia, sitten otetaan heidän välillään deathmatchi. Ja muistakaa se, että jos te alatte näkee vastauksia, te ette näe kysymyksiä, teidän lähetys on jäljessä, joten nyt kelatkaa niin mahdollisesti eteenpäin, kun vaan saatte sen aikajanan, kuin mitä nyt katselette, millä ikinä laitteella oottekin sen. Ja muistakaa myös se, että nämä saattaa olla kompia, joten älä vastaa ensimmäiseen, mitä sä luulet. Älä kopioi muiden vastauksia, vaan ajattele omilla aivoilla, niin sillä lailla saatat menestyä eniten. Erittäin vaikea. Voi vitsi, Nikola on kauhean pitkä läki puhelimella. Pystytkö sä vetämään sitä niin paljon eteenpäin? Siis 20 sekuntia pitäisi olla se niin kuin normaali lägi. Se pitäisi riittää kyllä.
Martti Ahtis. Noniin. Mä veikkaan, että tässä ei varmaan kerkiä esittää kysymystä tekoälylle kyllä. Kunhan ei tule Top Gun kysymys. Aivan taatusti tulee. No niin. 86 Visa. Kysymyksiä 86 vuoden leffoista. About niistä, mitä tänään ollaan puhuttu. Ja siitä se lähtee. Kyllä, ensimmäinen kysymys. Ja siitä se lähtee. Elokuvassa Cobra. Mitä työkalua Stallonen esittämä Cobra käyttää leikatakseen pizzaa? A. Jatimatikia. B. Moottorisahaa. C. Dildoa. D. Saksia. Kaikki ovat nähneet elokuvan Cobran, mutta mitä tämä Cobra käyttää leikatakseen pizzaa? A. Jatimatic konepistoolia, B. Moottorisahaa, C. Dildoa, D. Saksia. Sieltä tulee hyvin vastauksia. Järjestelmä toimii, pettämätön järjestelmä toimii. Mutta tästä puhuttiin tänään jo, että mitä työkalua käytetään sitten Ja se on 5 sekuntia aikaa sitten enää, mutta teillä se aika on varmasti jo loppunut, kun te kuulette mun äänen. Mutta oikea vastaus on tietysti D. 45 oikein vastaus, eli saksia käytetään. Siellä on 2 irvileukaa varmastikin vastannut jatimatikkia ja se vie dildoa. Mä kyllä itse haluaisin nähdä tämän version, missä Stallone ampuu pizza suomalaisella jatimatikalla. Mutta siellä on 45 oikeita vastausta ja kaikki ei varmaan tuossa näy, mutta onhan siellä saakelin kova kattaus oikeita vastaajia sitten Kalifornia ja Nikoset. Mutta seuraava kysymys sitten. Elokuvassa Top Gun Maverick oikea nimi oli Pete Mitchell. Mikä oli Icemanin oikea nimi? A. Martti Ahtisaari. B. Mike Metcalf. C. Tom Kaczynski. D. Bob Bukowski. Tää on vaikea kysymys. Top Gun, mikä siis oli Icemanin oikea nimi? Martti Ahtisaari, Mike Metcalf, Tom Kaczynski, C. Bob Bukowski. Martti Ahtisaari. Muistakaa, nämä voi olla kompa-kysymyksiä. Ja oikea vastauksen paljastaminen lähenee siitä sitten, ollaan nollassa nyt. Ja oikea vastaus on C. Tom Kaczynski, Icemanin oikea nimi, eli Val Kilmerin hahmi. Siellä on moni vastannut Martti Ahtisaari ja 1 Mike Metcalf. Mike Metcalf oli se Tom Skerritin hahmo ja sitten D. Bob Bukowski on täysin mun keksimä nimi kyllä, mutta Martti Ahtisaari on kyllä aina hyvä vastaus, että se on hyvä. Mutta 48 ihmistä vastasi oikein. Siellä on tietoa, mutta peli on vasta alussa, nimittäin seuraava on sadistisen vaikea kysymys kyllä. Kuka seuraavista suomalaisista näyttelijöistä nähdään Renny Harlinin esikoiselokuvassa Jäätävä polta? A. Vesa Vierikko. B. Matti Pellonpää. C. Åke Lindman. D. Satu Silvo. Ville Väliaho, taidat olla perässä, joten kelaa lähetystä eteenpäin. Kuka seuraavista suomalaisista näyttelijöistä nähdään Renny Harlinin esikoiselokuvassa Jäätävä polta? Vesa Vierikko, Matti Pellonpää, Åke Lindman, Satu Silvo. Tiukka kysymys. Ja oikea vastaus on Vesa Vierikko ja suurin osa ihmisistä tiesi tämän aivan oikein. Satu Silvo on hyvä vaihtoehto, mutta se oli Sari Havas, joka oli siellä yksi Horatsu siellä Ja Åke Lindman oli siinä Bronsonin elokuvassa, mutta ei Renny Harlinin elokuvassa sitten.
49 oikeaa vastausta. Mutta ei se mitään. Peli tiukkenee. Kuten Kuoropojan perärööri. Elokuvassa Poliisiopisto 3. Kuka hahmoista joutuu vasten tahtoaan Blue Oyster Barin? Mahoney A. B. Proctor C. Mauser D. Sweetjack. Blue Oyster. Hänellä on kaivon kannet kilpenään, kun hän menee alasti Blue Oysteria. Sitten tipahtaa ja sitten alkaa soimaan. Ja oikea vastaus on tietysti B. Proctor. Ja 39 ihmistä tiesi tämän. C. 8 ihmistä vastasi Mauser. Mauserilla sitten leikataan toi ripsikarvat pois, mutta Proctor on se Mauserin hännystelijä, joka joutuu Blue Oyster Bariin. Mutta 39 oikeaa vastausta. Aika hyvin tiedetty kyllä. Mikä näistä Queen-yhtyeen kappaleista ei kuulla elokuvassa Highlander? A. Princess of the Universe. B. Who Wants to Live Forever? C. A Kind of Magic. D. Show Must Go On. Mitkä näistä kappaleista ei, tai mitä näistä kappaleista ei kuulla elokuvassa Highlander? Niin se oli kulmakarvat, se oli kulmakarvat. Mitä näistä Queen-yhtiön kappaleista ei kuulla elokuvassa Highlander? Princess of the Universe, Who Wants to Live Forever, A Kind of Magic, Show Must Go On. Ja aika loppuu tuota pikaa. Tämä on vaikea kysymys, kyllä. Ja oikea vastaus on Show Must Go On. Se ei ole tässä elokuvassa. Sehän kuvattiin vasta paljon myöhemmin. Eikö se julkaistu sitten vasta, kun Freddie Mercury kuoli? Ja Princess of the Universe, Who Wants to Live Forever ja A Kind of Magic. Ne on kaikki Highlanderin biisejä, kyllä. Kyllä. 41 oikeaa vastausta. Säkeli, nyt on liian helppoja kysymyksiä. Useimmat ihmiset kyllä tietää kaikki koko ajan, mutta ei se mitään. Tämä oli vasta toiseksi viimeinen kysymys. Montako ihmistä Jim Halsey tappaa elokuvassa Liftari? 19 on A, B 14, C 1, D 11. Montako ihmistä Jim Halsey tappaa elokuvassa Liftari? 19, 14, 1, 11. Montako ihmistä Jim Halsey tappaa elokuvassa Liftari? Vaikea kysymys. Kyllähän Liftarissa ihmisiä tapetaan. Ja oikea vastaus on 1, koska Jim Halsey on elokuvan sankari, eikä se onkaan John Ryder. Tämä oli kompakysymys. John Ryder tappaa 19 ihmistä tässä elokuvassa, mutta me emme puhu siitä. 14 ihmistä vastasi kuitenkin, 8 vastasi 14 ja 11 vastasi 10, mutta 32 vastasi sitten oikein. Eli Jim Halsey on Liftarin tappaja. Joo, tää oli kompa ja nyt olkaa varuillaan. Minkä niminen artisti esittää Top Gun elokuvan kenties tunnetuimman kappaleen Take My Breath Away? A. Giorgio Moroder. B. Kenny Loggins. C. Blondie. D. Berlin. E. Chlamydia. F. Madonna.
Take my breath away. Take my breath away. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Take my breath away. Ja oikea vastaus on Berliin. 51 ihmistä vastasi oikein. Yksi vastasi Kenny Loggins. Kenny Loggins on tehnyt Danger Zone ja sitten toi Mighty Wings, mutta Berliini on semmonen bändi, joka vastasi Take My Breath Away. Mutta tietysti Giorgio Moroderin sävellys oli. Ja Klamydiakaan ei ole kauhean huono vastaus. 51 ihmistä vastasi oikein kyllä. Siellä on paljon ihmisiä hereillä kyllä siellä pelissä kyllä. 200. No niin, Top Gun oli vuoden 1986 menestyneen elokuva maailmassa, mutta mikä oli toiseksi menestyneen elokuva? A. Crocodile Dundee, B. Aliens, C. Cobra, D. Uno Turhapuro muuttaa maalle, E. James Bond, A View to a Kill, F. Platoon. Toiseksi menestyneintä elokuvaa haetaan. Elikkä mikä oli toiseksi menestyneen elokuva? Crocodile Dundee vai Aliens vai Cobra vai Uno Turhapuro muuttaa maalle, View to a Kill, Platoon. Toiseksi menestynyt. Tämä oli viimeinen kysymys. Viimeinen kysymys on tämä. Viisi sekuntia aikaa vastata ja aika loppuu juurikin nyt. Ja oikea vastaus on Crocodile Dundee ja hirveä box office menestys, vain $10 miljoonaa vähemmän kuin Top Gun ja taatusti halvempi elokuva. View to a Kill on edellisen vuoden elokuva, Platoon on aika hyvä vaikkaus ja Aliens taisi olla, oliko se nyt 3. vai 4. elokuva tässä ja Cobra taisi olla joko 3. tai 4. Uno Turhapuro ei ollut. Tämä oli vaikea kysymys, 13 oikeaa vastausta ja kieltämättä se oli kyllä very difficult kysymys kyllä. Okei, kilpailua nyt ei voittanut Elisabeth Ronia kyllä. Tää mun järjestelmä sekoilee. Me mennään tästä raatteen tielle sitten ja aloitetaan kisan. Joo, mun täytyy vaihtaa tää se näyttää edellisen kisan voittajan vielä kyllä. Mutta jos mä painan tätä raatteen tietä nyt sitten niin mun täytyy kirjata tää bugi ylös. Täällä on meillä on nyt meillä on 6 voittajaa. Korodei, Tutipuntti, Oisku, Patkajape, Lauri ja Pierain. Kaikilla on 8 oikein. Nämä miehet on tiennyt kaikki 8 kysymystä oikein. Joo. Jos mä nyt painan tätä raatteen tietä, niin mun mielestä sinne pitäisi tulla nämä kaikki herrasmiehet siihen listalle. Varmuuden vuoksi minä kopsaan tämän listan tästä copy-pastella sitten. No niin, painetaan tätä raatteen tietä. Korodei, Tutipuntti, Oisku, Patkajape, Lauri, Pierä. Sieltä Patkajape kaatui, Korodei Kevlar suojasi, Oisku Kevlar suojasi, Lauri kaatui perkele, Tutipuntti kaatui perkele, Pierain kaatui perkele, siellä Korodei ja Oisku, kun viheltää ja Oisku. Mun täytyy ruuvata vielä tätä peliä, mutta Oisku voitti. Ja Oiskun vastaus oli D. Oiskun vastaus oli D. Tämä oli vaikea kisa. Älkää olko vihaisia. Tämä oli todella vaikea kisa, kyllä. Mutta mä oon iloinen siitä, että siis siellä on noinkin monta ihmistä, että tiesi kaikki kyllä. Joo. Oiskulle palkintoa. Ja mä kirjoitan ylös tämän bookin, että näyttää edellisen pelin voittajan, kun on voitettu toi.
Ja sitten vielä viimeinen loppuhuipennus, niin otetaan Supersäkki jäsenten tervehdys. Ja sitä ennen mä otan kyllä runsaasti alkoholijuomaa. Pitäisiköhän mun lähteä kaupungin? Onkohan noi Annukka ja Milla, niin onkohan ne palannut sieltä Lempäälästä jo takaisin? Täytyy kysyä niille kyllä. Joo. Mutta älkää olko vihaisia, jos hävisit. Nämä on vaikeita Nämä on vaikeita. Helvetin vaikeita. Very extra difficult. Niin Bugi näyttää visan lopuksi leffarallin voittaja. Joo, se pitää se voittaja resetoida. Tää ei ole helppo tehdä. Terveiset Satamakadulta. Olisiko väliviski? No siis todellakin. Mitäs meinaanko Satamakatu lähtee johonkin ravintolaan sieltä? Antti joskus asui Satamakadulla. Se oli semmoinen tosi pieni yksiö siinä vastapäätä, missä oli ennen se ravintola Palomar baari. Niin siinä asui ja oman kautta se oli kyllä pieni. Se oli ehkä 24. Se oli jopa niinku 2. Siinä oli olohuone ja sitten makuuhuone, mutta ne oli todella pieniä huoneita kummakin. Mutta nyt sitten viimeinen ohjelmanumero ennen kuin poistun täältä, niin otetaan nyt sitten Supersäkki-jäsenet lauteille siitä sitten. Minä kiitän teitä. Ja muistakaa, että peräaukkoni on aina avoinna Supersäkki-jäsenille kyllä Ai niin, nyt tää lista on tässä vähän poistetaan toi lista. Onko paikalla The Wayne muuten palas Supersäkki? Vitsi, mä menen miksi toi kilpailu on tuossa päällä saakeli? Ei perhana. Noin. The Wayne, Rkm, Elisabeth Ronia, P. Jalonen, Juhani Mäki-Ainani, Kalifornia Jani, Niko Räsänen, Ossin Los Angeles, Harri Jokinen, Samuel Dre, mitäs koikkari, Jannes, ja CB Fin ja Niko 75 ja Zamde ja Korode ja Mies Velatasta ja Te Sampola, Markus Kansakangas ja Dream Evil, Mikko Heinonen, Koneero, Jakke Rautio, Savikko 24, Niko 24, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippa ja Kerran 2, Einari, Keskiaho. Otetaan vittuun tää satana vinjet tästä saakeli. Team Ketunleipä. Voi vittu kun tää on paskaa satana. Team Ketunleipä. Henk Meisters. Taisi olla paikka. Baritonisti Kuko. Freakazoid 85. Dunked. Yläpelti. Nappioilla. Epis 33. Oisku 10. Kiitoksia Supersäkki-jäsenille. Dominic Toretto joi kans koren. Kyllä, niin teki. Kiitoksia Supersäkki-jäsenille ja siis muistakaa peräaukkoni on teille ikuisesti avoinna. Ja nyt saatte pistää sitten Supersäkki-jäsenen kisassa, niin kaikki saa osallistua tähän. Nää nykyään pitää olla näin. Mutta se varmaan on ihan kiva kaikille. Niin nyt kun mä painan nappia, niin otetaan 86 vuoden toinen leffaralli sitten. Että mietipä jotain, mitä sanoisit terveisiksi tai jokin muuksi niin tohon niin chattiin. Ja kun mä sanon luvan, niin painahan sitä chattinappia sitten, lähetä se viesti. Niin olet mukana tässä leffarallissa sitten, mikä tahansa vastaus käy tähän. Vaikka sanoisit, että satana paskanaama pitkätukkainen kusimuna, niin sekin sopii kyllä erittäin hyvin kyllä. Olis. Joo. Mutta joo.
Joo, ei tuossa kisassa nyt mun mielestä mitään muuta vikaa ollut kuin se, että se voittajan nimi näkyy väärin siinä toisessa kisassa sitten. Mun mielestä toi aikaväli on aika hyvä. Mitä olette mieltä siitä? No niin. Teraateen tie. Ja peli alkaa NYT nyt. Ja sieltä lähtee. No niin, pistäkää mitä tahansa viestejä, niin oot mukana leffarallissa. Go ahead, make my day. Se on hyvä, se on erittäin hyvä. Terkku sieltä sitten, Niko hei, ja liftari pistää ja suotana tulee sieltä, oisko. Ai. Mä olin pistänyt, mulla on tässä nyt tää mitä mä nyt on tässä selännyt, niin mä koodasin tähän järjestelmään, missä mä näen ton Videospace-arvostelun, mitä mä oon kirjoittanut. Te ette näe sitä, mutta siinä on tärkeitä muistiinpanoja, mitä mä näen siinä. Joskin mä en nyt juurikaan lukenut sitä arvostelua, koska kyllä mä pystyn nyt saakeli jostain liftarista tai Cobrasta puhua niin kuin vaikka 1 000 000 vuotta, teekö, ilman mitään muistiinpanoja. Mutta se mikä tässä on, niin on myös se, että toi uutuutena on se, että niin, okei, nyt kuka voittaa? Aika loppuu nyt. Niin. Tää muuten on kans tässä tää nolla-aika, joo. 21 vastausta. Kiitos kaikille vastausta. Tässä nyt ei tässä ruudussa näe kaikki, mutta nyt kun mennään tohon, tiedätkö, mennään tonne Raatteen tielle. Aloita nyt, joo. Kato, tässä on se bugi. Kun tätä peliä pelaa monta kertaa, niin se näyttää edellisen pelin voittaja. Tää on se ongelma, mikä mun pitää korjata tässä. Mutta nyt kun mä aloitan Raatteen tie, niin kaikkien nimien pitäisi näkyä siinä, kyllä. Ja nyt mä painan Raatteen tie, NYT nyt. Ja sieltä go! Siellä on Mikko Heinonen, Korodei, Kevlarsuoriset. Tätä mun pitää hidastaa. Volvo Tommi, Kevlarsuoriset. Oisku, Pieräin kaatui. Niko 75, Kevlar suojasi. Niko on vielä penssissä. Tutiputti, Korodei kaatui, Juuso Paakka, Kevlar suojasi, Grandex, Kevlar suojasi, Jaakonen, satana Kalle Hyvänen, sieltä kaatuu, jumalauta äijää kaatuu, Nikokin kaatuu, perkele, Tutipuntti kaatuu, satana, Volvo Tommikin kaatuu, kaikki kaatuu, Raatteentien, satana, armoton perkele, tapporyhmä on Raatteentiellä, siellä on enää 3 miestä jäljellä, California, Jani, Esko Asko ja Freakazoid, ja sieltä Freakazoid ja Kevlar suojasi, ja sitten Freakazoid kaatui, Esko Asko ja Kaiva viheltää, PAM! California Jani voittaa. California, no time for Jani. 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 Is the spirit. California Jani voitti Supersäkkin jäsenten superpelin siitä sitten. Kyllä. Se oli jännittävää ja California Jani ja ketäs muita siellä voitti nyt? Elisabeth Ronia ja sitten Oisku, niin pistäkää, jos oli jotain tässä näitä 86 vuoden elokuvia, niin mitä haluatte palkintoa, niin pistäkää sinne. Niin niin hoidetaan. Mutta muuten, kyllä, hei, tää on ollut jälleen kerran, ilo on ollut meikäläisen puolella kyllä, että todellakin meikäläisen puolella ilo ja kunnia, ja mä oon tosi iloinen, niin kuin sanottu, tosi iloinen siitä, että tosi paljon katsojia, enemmän katsojia kuin mun mielestä edellisessä 80-luvun lähetyksessä. Astuin miina.
Mutta nyt mä ajattelin, että mä lähden tästä eteenpäin sitten. Niin kiitos kaikille katsojille, kaikille supersäkkijäsenille, kaikille ujuju-jäsenille, kaikille tukijajäsenille ja kaikille superchattajille ja kaikille sinne katsojille ja kaikille tilaajille kyllä. Ensi viikolla palataan lähetykseen. Mä en ole ihan vielä varma mikä se on, mutta huomenna videotalkia taas. Ei live-lähetys, mutta video sitten. Mun täytyy sekin editoida. Mä en sitä vielä editoida. Mutta nyt meikäläisen on aika poistua ja palataan asiaan. Hyvää yötä kaikille ja hyvää viikonloppua ja onnimyötä ja kaikkea hyvää kaikille. Oikeasti. Ilman teitä minä en olisi täällä ja se on ihan taattu.